No niin, hyvät ystävät, aloitetaan kaupunginvaltuuston talousarviokokous. Tervetuloa. Ja todetaan kokous aluksi lailliseksi ja päätösvaltaiseksi ja todetaan läsnäolijat. Kukas puuttuu? Anteeksi? Johanna Kasu on tulossa. Aha. Otetaanko se oikein, mutta otetaan kyllä kaunista. Vartutta. Oli, tulee. Kukas sitten vielä puuttuu? No niin, hyvä. No niin, Hyvä. ei näy Rittaa tuossa vielä. Nyt näkee ja Johanna kun tulee. Vartutaanko mä? Vartuta, pakkohan se tulee. Meidän täytyy se tulostaa. No tulee nyt sieltä, niin päässään ääneen. Odotetaan sen verran, että Johanna tuolta pääsee painamaan läsnäolon nappulaa, niin sitten me päässään jatkamaan. No niin, todetaan, että paikalla on 51 valtuutettua ja poissaolosta ovat ilmoittaneet Ilari van Steen, Pasi Hirvonen, Riku Pirinen, Tero Flink, Katri Paatero, Kim Suores, Sami Hohti ja Noora Järvikangas. Ja tilalle on kutsuttu sitten järjestyksessä Susanna Blomberg, Päivi Leijamaa, Milla Tuomela, Kimmo Duffa, Kari Niininen, Raija Keveri, Matti Koski ja Mikko Hauhia. Näin pykälä 118 käsitelty, tai 116, ja sitten mennään pöytäkirjan tarkastajiin 117, ja täällä on merkitty ehdotukseksi Karina Jäntti ja Arttu-Petteri Klammi. Sopiiko molemmille? Sopii, eli Karina Jäntti ja Arttu-Petteri Klammi ovat pöytäkirjan tarkastajia. Ja sitten käsittelyjärjestys, pykälä 118. Ja tässä yhteydessä haluan kertoa, kuinka me juoksutetaan tuo talousarvioasia. Eli 119 ja 121 käsitellään yhdessä niin, että ensin kuullaan kaupunginhallituksen puheenjohtajan puheenvuoro, sen jälkeen ryhmien puheenvuorot, sitten pidämme riittävän pituisen tauon, jossa ryhmät ensin puheenjohtajan johdolla kokoontuvat ja ryhmät keskenään. Ja sen jälkeen sitten jatketaan yleiskeskustelulla tätä pykälää. Ja kun se on saatettu päätökseen, niin sitten avataan pykälien 119-121 pykäläkohtainen käsittely.
Ja 120 pykälän yhteydessä suoritamme tämän äänestyksen sen listan mukaan, mikä meillä on. Ja merkitään sitten pöytäkirjaan tuo äänestyslista plus tulokset. Eli sopiiko käsittelyjärjestys näin? Sopii. Ja sitten käymme pykälien 119, 121 käsittelyyn ja aloitamme sen näin. Eli siirrymme pykälään 119 ja siinä aloitamme sen Sami Virtasen kaupunginhallituksen puheenjohtajan puheenvuorolla. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, läsnäolijat, oikein hyvää alkanutta viikkoa kaikille. Tämä on nyt meidän tämän valtuustokauden viimeinen talousarviokokous ja käymme taas siihen valtuuston ehkä tärkeimpään kokoukseen, mikä meillä aina vuosittain toistuu. Alkuun kiitokset talousarvion valmistelijoille, kaupunginjohtajalle, muille viranhaltijoille. Ja kuten meillä tässä kaupungissa on ollut nyt pidempään vallalla semmoinen käytäntö, että kaupunginhallitus ei tee siihen kaupunginjohtajan esitykseen muita muutoksia kuin korkeintaan korjaa, jos siellä jotain virheitä on, vaan on annettu tämä viranhaltijaesitys tulla valtuuston ja valtuustoryhmien pureskeltavaksi ja käsiteltäväksi sellaisenaan. Ja sanoisin, että mun mielestä tämä on ollut varsin hyvä käytäntö ja valtuutetut ja valtuustoryhmät sitten pääsee kokonaisuudessaan kaikki yhtä aikaa tämän asian kimppuun. Meillähän ei kaikki ryhmät kaupunginhallituksessa ole, niin tällä tavalla myös suodaan näille pienemmille ryhmille mahdollisuus ottaa kantaa niihin esityksiin ja asioihin, mitä sieltä viranhaltijoiden kautta on tullut. Kaupunginhallitus kesäkuussa antoi raamit, jonka pohjalta valmistelua on tehty. Raameja annettaessa tiedettiin, että ne on hyvin tiukat ne raamit. Osattiin ennakoida, että tietyillä vastuualueella toimialueittain niin saattaa olla jonkinlaista ahtautumaa edessä ja viranhaltijan valmistelussahan siellä vähän löysää raameissa annettiin sekä varhaiskasvatukseen että opetuspuolelle ja se on ollut meillä viranhaltijoilta ihan oikea ratkaisu, kun tiedetään varsinkin ne perusteet, minkä takia siellä sitä toimintaa oli vaikea saada siihen raamiin mahtumaan. Kun katsoo koko taloussuunnitelman kaudelta tätä talousarvioesitystä ja millä tavalla se meidän talouden kuva tämän taloussuunnittelukauden aikana on kehittymässä tai kehittyy, niin siihen liittyy jälleen kerran, se on tuttu tarina tältä valtuustokaudelta, liittyy jälleen kerran vahvoja epävarmuustekijöitä ja tällä kertaa ne on nimenomaan näihin valtionosuuksien liittyen. Tiedetään, valtionosuusuudistus on valtionhallinnon tasolla käynnistynyt ja valitettavasti myös siirtynyt. Ja tämä aiheuttaa sen, että todellisuudessa tänään tässä hetkessä, kun teemme talousarviota ensi vuodelle ja suunnitelmaa tuleville vuosille, niin meillä ei ole todellista käsitystä siitä, mikä meillä tulee olemaan se sopeuttamisen tarve koko tällä suunnitelmakaudella. Ja se tietenkin luo hankaluuksia. Se luo monenlaisia hankaluuksia, mutta ennen kaikkea sen osalta hankaluuksia, että kun me ollaan lähdetty tässä talousarvioesityksessä, tai kaupunginjohtaja on lähtenyt tässä talousarvioesityksessä siitä, että emme tee mitään äkkijarrutusta. Mutta se aiheuttaa tietenkin meille, kun meillä on ehkä siis valtuutettuna, voisi olla ja on ehkä tarpeita joitakin asioita painottaa ja tehdä menolisäyksiä sinne. Mutta mä itse henkilökohtaisesti näen, että tässä vaiheessa, tässä ajassa merkittävien menolisäyksien tekeminen käyttötalouden puolelle on sellainen riski, että siirrämme niitä vaikeuksia tulevalle valtuustolle. Koska meillä ei ole käsitystä siitä, mikä meidän
todellinen tilanne tulorahoituksen osalta on sitten vuosilla 26-27. Pelkään, että tänään mahdollisesti tehdyt käyttötalouden lisäykset niin aiheuttaa tilanne, että tuleva valtuusto joutuu sitten etsimään niiden edestä sopeuttamistoimia meidän toiminnan sisällä. Että tämä meidän tilanne ei poistu tai ole erilainen verrattuna muuhun kuntakenttään, että viimeksi torstaina ja perjantaina juttelin itäsuomalaisten kaupunkien luottamushenkilöjohdon ja myös viranhaltijajohdon kanssa. Ihan sama tilanne on itäsuomalaisissa kaupungeissa muuallakin. Myös sen osalta, että kun meilläkin on tämän vuoden ennuste parantunut tässä matkan varrella koko ajan suhteessa siihen, mitä viime syksynä tehtiin, niin sama tuntuu olevan myös muissa kaupungeissa. Kyse ei ole siitä, että meillä viranhaltijat esittäisi liian pessimistisiä lukuja vuosi toisensa jälkeen tuonne meidän tulorahoituksen puolelle. Tai sitten kaikissa Suomen kaupungissa toimitaan sillä tavalla, että se vaihtoehto tietenkin on. Mutta tämä vuosi näyttää toteutuvan parempana kuin mitä viime syksynä on arvioitu, ja tämä on laajasti ilmeisesti myös muussa kuntakentässä, ainakin samankaltaisten kaupunkien joukossa kuin me olemme, niin näyttää olevan trendi. Tämä meidän talousarvioesitys pohjaa pitkälti siihen, että me ollaan onnistuttu viime vuosina kerryttämään sitä meidän kumulatiivista ylijäämää. Se antaa meille mahdollisuuden tehdä vahvastikin alijäämäisen talousarvioesityksen ensi vuodelle. Mutta se ei tarkoita sitä, että kun meillä on se vahva puskuri siellä olemassa, että me voimme sen hutiloida miten vain tuosta vain. Pelkästään sitä kertynyttä ylijäämää tuijottamalla tai sitä tunnuslukua tuijottamalla ja tekemällä ratkaisuja sen pohjalta, niin on vaarana, että astutaan aika lailla suureen velkamiinaan tulevaisuuden osalta. Meidän pitää pystyä hallitsemaan sitä meidän vuosikatetta ja vuosikatetta suhteessa poistoihin ja vuosikatetta suhteessa investointeihin. Se, että syömme käyttötalouden puolella sitä alijäämää enemmän kuin mitä nyt tässä pohjaesityksessä on, tarkoittaa sitä, että kaupunkimme jatkaa velkaantumista. Itse ajattelin, kun tämä valtuustokausi aloitettiin ja taustalla oli korona, tai sehän taisi olla silloin vielä päällä, ainakin sen jälkimainingit. Taustalla oli se, että jo viime valtuustokauden loppupuolella niin talouden ennustaminen oli todella hankalaa. Niitä muuttuvia tekijöitä tuli ja meni ja perässä ei meinannut pysyä. Niin itse asetin tälle valtuustokaudelle semmoisen tavoitteen, että tämä valtuustokausi ja tämä valtuusto pystyisi jättämään sit seuraavalle valtuustolle sellaisen talouden perinnön, että me ollaan saatu tasapainotettu meidän talous sillä tavalla, että meillä on sitä talouden puskuria ja liikkumavaraa. Ja että pysyvällä tasolla näyttäisi tai oltaisiin saatu meidän perustoiminta semmoiselle tasolle, että me ei aina tarvitsisi olla siinä veitsenterällä kulkemassa. No siinä ollaan onnistuttu, että me ollaan saatu se talouden puskuri aikaiseksi, osin omin toimin, mutta osin ulkopuolisin tekijöin, mutta joka tapauksessa sitä puskuria on siellä olemassa. Mutta valitettavasti emme kyllä onnistuneet, emmekä onnistu siinä, että meidän menot ja tulot pystyttäisiin jättämään sillä tavalla tasapainossa, että seuraavalla valtuustolla ei olisi edessä sopeuttamistoimia. Kun katsoo, millä tavalla ollaan tämän valtuustokauden aikana talousarvioiden kautta pyritty kehittämään meidän kaupunkia, niin mä väittäisin, että me ollaan aika hyvin onnistuttu siinä, mitkä on keskeisimmät trendit suhteessa siihen, että millä tavalla niin kuin kaupunkien pitää pystyä elämään ajassa. Meillä on ne omat haasteet olemassa, ikärakenne, väestömäärän, asukasmäärän väheneminen, lapsimäärän pieneneminen, mutta me kuitenkin ollaan pyritty olemaan sillä tavalla aallonharjalla, että me ollaan panostettu meidän elinkeinoelämän mahdollisuuksiin. Me ollaan tehty esimerkiksi tämän vihreän siirtymän hankkeita varten niin määrätietoisesti maahankintaa, ollaan tehty tontteja
Ja ilman niitä niin meillä ei olisi näitä tulollaan olevia isoja investointeja. Ihmisten vapaa-aika ja mahdollisuus viettää laadukasta vapaa-aikaa korostuu tänä päivänä. Se korostuu kaikkien menestyvien kaupunkien strategioissa, se korostuu kaikkien menestyvien kaupunkien toiminnassa. Siihen me olemme pystyneet panostamaan ja olemme tehneet siihen panostuksia ja meillä on vahvaa kulttuuritoimijuutta täällä, meillä on vahvaa liikuntatoimijuutta täällä. Meillä on aktiivista kolmatta sektoria, joka tuottaa muun muassa kulttuuripalveluita, tuottaa liikuntamahdollisuuksia asukkaille. Me olemme pyrkineet vaikuttamaan siihen, että meillä ei sitä yliopistoa ole, mutta että meillä on täällä vahva, hyvämaineinen, korkeatasoinen ammattikorkeakoulu. Koulutukseen satsaaminen ja korkeakoulutukseen satsaaminen on asioita, mitä jokainen menestyvä kaupunki tänä päivänä tekee. Me ollaan havaittu, mikä merkitys on kaupungin ilmapiirillä. Me ollaan vahvaa osallisuustyötä tehty. Ollaan otettu kuntalaisia yhä paremmin ja paremmin mukaan meidän toimintaan aktiivisina toimijoina, ei pelkästään vain vastaanottavana osapuolena. Mun mielestä me ollaan tehty tosi paljon hyvää työtä. Ja mä sanoisin näin, että tämä talousarvioesitys antaa meille mahdollisuuden jatkaa tällä tiellä. Me ollaan käynnistetty nyt tämä strategiaprosessi sen skenaariotyön pohjalta, tai tehdään niitä skenaarioita strategiatyön pohjaksi, ja se etenee nyt sitten varsinaiseen strategiatyöhön. Ja mun mielestä meidän tulee pystyä jatkamaan näitä satsauksia näihin edellä mainittuihin asioihin, mitä me ollaan tehty niin myös tulevassa strategiassa. Mutta täytyy huomioida myös se, että siellä on ne tiukat talousajat meillä edessä ja tänä päivänäkin päällä, niin ehkä me joudumme sen strategiaprosessin yhteydessä entistä vahvemmin myös tekemään niitä valintoja, että mihin meillä on varaa satsata. Et siinä oikeastaan korostuu se, että löydetään ne oikeasti keskeiset tekijät, mitkä luo meidän kaupungille menestystä tai ainakin menestymisen mahdollisuuksia, ja meidän pitää löytää myös sitten resursseja niihin satsata. Sellaisia asioita on turha kirjoittaa strategioihin vain sen takia, että tuntuu hyvältä olla näiden asioiden puolesta, jos meillä ei ole oikeasti varaa niihin sit pelimerkkejä, aikaa ynnä muuta resursseja satsata. Näillä sanoilla niin vielä kerran kiitos viranhaltijoille tästä valmistelutyöstä, mitä olette talousarvio eteen tehnyt. Iso kiitos ennen kaikkea ryhmäpuheenjohtajille siitä taustatyöstä, mitä olette tehnyt tässä nyt viime päivinä, jotta tästä kokouksesta selvitään kunnialla, ja iso kiitos valtuustoryhmille panoksestanne tämän talousarvioprosessin eteen, ja toivon oikein antoisaa, hyvähenkistä talousarviokokousta meille kaikille. Kiitoksia Sami, ja sitten siirrytään näihin 10 minuutin ryhmäpuheenvuoroihin ja aloitetaan sosiaalidemokraateista. Tiina Montonen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kuvailisin Kotkan vuoden 2025 talousarviota yhteiskuntamme tämän hetken kuvaksi. Pitää tasapainotella, jotta nenä pysyy pinnalla, samalla kun kehitetään toimintaa, pidetään huolta hyvinvoinnista ja panostetaan elinvoiman kasvattamiseen. Ensi vuoden talousarvio on miinusmerkkinen, vaikka myös vuodet 2026 ja 2027 arvioidaan alijäämäiseksi. Taloussuunnittelu vuoden 2027 lopussa kumulatiivisen ylijäämän arvioidaan olevan melkein 25 miljoonaa euroa. Kriisikunnaksi joutuminen ei uhkaa, mutta kaikki toimialat joutuvat talousarvion tasapainottamisen takia luopumaan tärkeistä asioista. On oikein, että talousarviossa on tehty näkyväksi asioita, joista talouden tasapainottamisen vuoksi joudutaan luopumaan, kuten uusista vakansseista, hankerahoitusten päättyessä, resurssihenkilökunnasta varhaiskasvatuksessa ja opetustoimessa, materiaalihankinnoista, teiden ja siltojen korjausmäärärahoista, katuvalojen kunnosta,
mainostamisesta, liikuntapaikkojen ja rakennusten peruskorjauksesta. Lista on pitkä. On tärkeää, että korjausvelan kasvattaminen ei saa johtaa sisäilmaongelmiin eikä turvallisuuspuutteisiin. Vaikein tilanne näyttää tulevan investointien suhteen. Investointien 5-vuotissuunnitelman tavoitteena on kunnan talouden tasapainotilanne ja se, ettei lainamäärää entisestään kasvatettaisi. Jos vuosikate ei riitä kaupungin investoihin, velkaantuminen jatkuu. Kotitalouksissakaan ei remonttia tehdä, jos raha ei riitä. Ensi vuoden lainamääräksi arvioidaan 7 157 € per asukas. Hovinsaaren päiväkodin rakentaminen on ollut poliittinen näytelmä sinänsä. Nyt halutaan laittaa jopa rahaa uuden tarve- ja hankesuunnitelman tekemiseen. Varhaiskasvatuksen asiantuntijoiden mielestä päiväkotia tarvitaan, mikä perustuu paikkamäärälaskelmiin. Niitä ei uskota. Muutokset Hovinsaaren päiväkodin sulkeutumisen ja Merimarjan päiväkodin muuton takia vähentävät paikkoja ensi kesänä paljon Kotkansaaren ja Hovinsaaren alueella. Muistutan vain, että lähipäiväkodeilla voi tukea lapsiperheitä. Kotkan uimahallin tila, Karhuvuoren urheilutalon kunto, Luovien alojen keskus sisältäen musiikkiopiston tilat ja monet muut investoinnit puhuttavat kuntalaisia. Tasapainoilua riittää samaan aikaan, kun pitää tehdä tulevaisuuteen tähtääviä investointeja uusien yritysten ja sitä myötä tärkeiden työpaikkojen saamiseksi. Talouden epävarmuuden vuoksi sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä ei ole lähtenyt esittämään talousarvioon suuria muutoksia. Talousarviossa lisärahoitusta on kohdennettu varhaiskasvatukseen ja opetukseen, Kymi, Sinfoniatalle ja joihinkin tehtäviin sekä virkoihin muutaman mainitakseni. Yksi suurimmista epävarmuutta aiheuttavista tekijöistä on ensi vuoden alussa voimaan astuva TE-uudistus. Vastuun siirtyessä kunnille julkisista työvoima- ja yrityspalveluista valtion rahoitus vähenee noin 10 miljoonalla eurolla. Ihmisten on lisäksi päästävä nopeammin avoimille työmarkkinoille, ettei sakkomaksuja kertyisi, joita nykyään kutsutaan työttömyysetuuksien kuntaosuudeksi. Arvioidaan, että kunnalle kertyy jatkossa niitä reilusti nykyistä enemmän. Myös aika, jona pitää työllistyä, lyhenee, eikä muun muassa palkkatuki enää kerrytä työssäoloehtoa. Koko Suomen ja Kymenlaakson työllisyyskehitys aiheuttaa huolta. Työttömyysasteemme on ollut koko Suomen sekä nykyisen Kaakkois-Suomen TE-toimiston keskiarvoa korkeampi. TE-uudistuksen johdosta kaupungille siirtyy yli 80 työntekijää. Kotka vastuukuntana yhteistyössä Etelä-Kymenlaakson kuntien kanssa on hoitanut hienosti tähän asti uuteen haasteeseen vastaamisen. Kiitos siitä vastuuhenkilöille ja onnea uuden laajamittaisen tehtävän hoitamiseen. Muuten uusia tehtäviä ei henkilöstösuunnitelmassa paljoa näy. Taloussuunnitelmakaudelle osuva valtionosuus on yksi rahoituksen epävarmuustekijä. Ettei menisi synkistelyksi, niin pakko sanoa, että talousarvio sisältää paljon upeita asioita. Kehittämisen kulttuuri näkyy, joista muutaman mainitsen. Kulttuurihistorian säilyttäminen näkyy Sunilan ja Katariinan alueiden kaupunkisuunnittelussa. Kuntalaisten osallistumismahdollisuudet ovat lisääntyneet paljon, mikä näkyy toimialojen avautumisena kuntalaisiin päin. Sitä osataan myös vaatia, mikä on näkynyt muun muassa kirjastokeskustelussa. Osallistuvan budjetoinnin hienoa prosessia ja ohjeita pitää vielä kehittää siihen suuntaan, että ihmiset tietävät paremmin, mistä äänestävät. Koko henkilöstölle kuuluu iso kiitos palvelujen järjestämisestä ja infran ylläpidosta niin kaupungin kuin tytäryhteisöjenkin toiminnassa.
Kiitos myös valtuutettukumppaneillemme. Kuntalaisten hyvinvointi koostuu monesta asiasta. Yhteistyö hyvinvointialueiden kanssa on erittäin tärkeää. Työtä hyvinvoinnin eteen tehdään moniammatillisessa yhteistyössä ja yhdessä vaikuttaen. Esteettömyyden edistämiseen on tulossa määrärahaa aloitteemme mukaisesti, mistä olemme todella iloisia. On hienoa, että monet kaupungin toimialat ovat kirjanneet talousarvion toimimisen opiskelijoiden harjoittelupaikkoina. Aikana, jona työntekijöitä tarvitaan, on todella tärkeää, että opiskelijat saavat oppia työssä ja ennen kaikkea valmistua. Tässä vetoan kaupungin tytäryhteisöihin ja myös yrityksiin yhteiskuntavastuun toteuttamiseksi ja alueemme kilpailukyvyn kasvattamiseksi. Työtä ilmastotoimien ja luonnon monimuotoisuuden edistämiseen on tehtävä. Sosiaalidemokraattisella valtuustoryhmällä on 3 muutosesitystä. Ne löytyvät muutoslistasta. Ensimmäinen koskee tapahtumakeskuksen kannattavuutta sekä toiminnan lyhyen ja pitkän tähtäimen suunnittelua. Toisessa ehdotamme, että Kotkan nuorisotyön henkilöstö ja nuoret yhteistyöllä selvittävät ensi vuoden aikana, millaisilla työmuodoilla ja työajoilla nuoriso tavoitetaan parhaiten, jotta yksikään nuori ei jäisi ilman apua tai tukea. Hyvinvointilautakunnan tuella viedään nuorisotyön palvelut sinne, missä nuoret niitä tarvitsevat. Ryhmämme haluaa nostaa esiin nuorten asioita, jotta heidän hyvinvointinsa paranisi. Lasten ja nuorten ja aikuisten kohtaamiset ovat tärkeitä ja työtä pitää kohdentaa erityisesti niihin. Nuorisotyöhön on tulossa ensi vuonna 1 uusi tehtävä. Tämän nuorten ja nuorisotyön analyysin jälkeen perustellut esitykset toiminnan kehitykset ovat meille tervetulleita. 3. esityksessä nostamme esiin musiikkiopiston tilatarpeet. Näillä muutoksilla sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä hyväksyy vuoden 2025 talousarvion ja taloussuunnitelman vuosille 2025–2027. Kiitoksia. Ja sitten kokoomus, Riina Brufors, ole hyvä. Pitäisi sanoa. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja muut kokousta seuraavat. Kaupunki pitkäjänteisesti kehitettäessä tämä 1 valtuustokausi on yllättävän lyhyt ajanjakso, mutta tänä aikana me pystytään tekemään paljon tärkeitä ja kauaskantoisia päätöksiä, hyviä ja huonoja sellaisia, mutta toivottavasti tänään olemme näistä tekemässä niitä hyviä. Itse ajattelen myös, että vastuullista päätöksentekoa on se, että me jätetään tulevalle valtuustolle mahdollisimman hyvä perintö. Tämä valtuustokausi on sisältänyt alusta loppuun paljon taloudellisia epävarmuuksia ja muutoksia, ja tämä tulee jatkumaan yhä tulevina vuosina, muun muassa TE-uudistuksen ja valtionosuusuudistuksen myötä. Omasta mielestäni me ollaan kuitenkin onnistuttu tässä taloudenpidossa kohtalaisen hyvin, josta kertoo tämän kauden aikana kohonnut taseen ylijäämä. Kaupungin vastuualueet ovat myös hallinneet esimerkillisesti meidän heille myöntämää kulubudjettiaan viime vuosina, josta kiitoksemme koko kaupungin henkilöstölle. Mutta valitettavasti säntillistä kulukuria ja palvelutason tarkastelua tarvitaan myös tulevina vuosina. Tätä suurempaa huolta me kuitenkin vielä kannetaan tästä kaupungin erittäin tuhdista investointiohjelmasta, jota nykyisillä vuosikatteilla ei valitettavasti yksinkertaisesti pystytä toteuttamaan ilman merkittävää velanottoa.
Taloussuunnitteluvuosien kaupungin nettoinvestointitarpeet ovat jo nyt lähes 90 miljoonaa euroa ja toivon, että tätä kokousta seuraavat kuulijat ymmärtävät sen, että tässä summassa ei ole mukana edes montaa tärkeää tulevaisuudessa häämöttävää investointia, kuten Karhulan uuden yläkoululukion leasing-osuutta, Katariinan uimalan rakentamista, Karhuvuoren korvaavia liikuntahalleja, kaupungin vanhan sairaalan tai kirjaston remontointia, näin muutama mainitakseni. Kotkalla on tällä hetkellä noin 7 000 euroa lainaa jokaista kuntalaista kohden, ja väkimäärän laskeessa tämä luku uhkaa nousta yhä suuremmaksi. Näistä edellä mainituista syistä johtuen kokoomus RKP-valtuustoryhmä on päättynyt tekemään seuraavat muutosesitykset. Ryhmämme esittää Hovinsaaren päiväkodin investoinnin siirtämistä 2 vuodella eteenpäin. Me ollaan mediastakin saatu lukea sitä, kuinka lapsimäärät tulevina vuosina tippuvat Kotkassa jyrkästi. Nyt tähän talousarvioon oli sisällytetty uusi Hovinsaaren päiväkoti, joka oli valtuuston vasemmistosiiven muutosesityksen kautta läpiviemä päätös vastoin perusteellisesti laadittua palveluverkkoselvitystä, sen suositusta ja virkamiesten alkuperäistä esitystä. Tämä päätös on nyt avattava uudelleen valmisteltavaksi, joka tarkoittaa sitä, että suunnittelussa on otettava huomioon koko Metsola, Korela, Hovinsaari-alueiden varhaiskasvatustarve pidemmällä aikajänteellä, ja tähän tulee linkittää myös nykyisten Metsolan päiväkotien tulevaisuus. Optimaalinen sijainti uudelle päiväkodille ei välttämättä ole Hovinsaaren koulun pihalla. Ryhmämme näkee, että varhaiskasvatukseen panostaminen on erittäin tärkeää, mutta tunnustaa sen tilanteen, että näillä lapsimääräennusteilla kiireessä valmisteltu uusien seinien rakentaminen ei ole järkevää. Lapsen kasvulle ja kehitykselle kaikista tärkeintä on se, että rajalliset resurssit kohdistetaan siihen päiväkodin arjessa tapahtuvaan lasten ja aikuisten väliseen työhön. Nämä samat juurisyyt ovat laittaneet meidät tarkastelemaan myös perustettavia työtehtäviä kriittisesti. Kuten kaupungin hallituksen puheenjohtaja Virtanen oivallisesti tuossa omassa puheenvuorossaan totesi, niin käyttötalouden lisämenoihin kohdistuu merkittävä riski juuri tässä ajan hetkessä. Ja mekin näemme, että esimerkiksi kaupungin henkilöstömäärä ei voi olla ikuisesti kasvava. Siksi esitämmekin OSPU- ja messuassistenttien palkkaamatta jättämistä. Sinänsä mainio tapahtumamme Hyvän tuulen messut vaatii myös konseptina muuttamista, koska 140 000 euron tappio ja 2 ympärivuotisen työntekijän työpanos 1 viikonlopun messutapahtumasta ovat valitettavasti yksinkertaisesti liikaa. Tämän talousarviokokouksen alla kävimme jälleen pitkiä keskusteluja kaupunkimme korkeasta veroprosentista. Pohdimmekin jälleen vakavasti sitä, että olisiko ryhmällämme edellytyksiä esittää veroprosentin tiputtamista. Kuitenkin Kotkassa veroprosenttia pitäisi tiputtaa varsin merkittävästi, jotta pääsisimme kaupunkien välisessä vertailussa neutraalille tasolle ja jotta sillä olisi aitoa vaikutusta veronmaksajien käteen jäävään summaan. Kaupungin tapauksessa tämä tarkoittaisi miljoonien laskua meidän vuosittaiseen verokertymään ja samalla miljoonien lisävelanottoa. Näistä syistä olemme pidättäytyneet tästä veronalennusesityksestä. Katariinan uimalan kohdalla olemme kuitenkin päätyneet esittämään suunnittelun aikaistamista vuodesta 2029 vuoteen 2026. Pidämme uimahallia kaupungin tärkeimpänä yksittäisenä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen laitoksena ja kannamme suurta huolta siitä, että mikäli suunnittelun aloittamista lykätään yhä 5 vuodella, voi siitä seurata pitkäkin ajanjakso, jolloin
Tämä nykyinen uimahalli ei ole enää käytössä, mutta uusi ei vielä valmis. Todettakoon myös, että kokoomus RKP näkee, että uutta uimalaa ei tule rakentaa kaupungin omaan taseeseen, ja siksi valmistelua olisi hyvä jatkaa tästä eteenpäin tiiviissä yhteistyössä Kotkan julkiset kiinteistöt Oyn kanssa ja huomioiden laajalti muut mahdolliset tulevat hallia käyttävät sidosryhmät. Näillä tarkennuksilla kokoomus RKP-valtuustoryhmä hyväksyy talousarvion 2025 ja taloussuunnitelmat 26-27, ja kiitämme jälleen kaikkia tähän talousarviovalmisteluun osallistuneita henkilöitä. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten perussuomalaiset, Samuli Sipakov, ole hyvä. Arvoisa kaupunginjohtaja, puheenjohtaja, valtuutetut ja yksi henkilö siellä ylhäällä ja ehkä pari siellä YouTubessa. Tämä on viimeinen puheeni PS-ryhmänjohtajana talousarviokokouksissa, joten en puhu pitkään. Me perussuomalaiset nostamme esiin huolemme taloudesta ja sen hoidosta Kotkassa. Olemme huolissamme Kotkan kaupungin taloudesta ja taloudesta ylipäätään. Meillä ei nyt ole käytettävissä saksia, mutta investoinneissa tulee silti käyttää maalaisjärkeä, eikä ampua yli hankkeissa niin kuin taannoin tehtiin. Joka vuosi olemme puhuneet investointilistalla olevista turhakkeista. Mitä enemmän rakennetaan, sitä enemmän meillä on tulevaisuudessa korjausvelkaa ja kiinteitä ylläpitokustannuksia. Niitä tulee päinvastoin vähentää. Esimerkiksi rakennusomaisuuden korjausvelka Kotkan kaupungilla on nyt tällä hetkellä noin 74 miljoonaa euroa. Kuluvana vuonna korjausvelka on kasvanut noin 3,8 miljoonaa euroa ja tulevana vuonnakin tulee vielä 3,3 miljoonaa euroa lisää. Tilanne on tältäkin osin aika kestämättömällä tasolla. Tätä menoa olemme pian tilanteessa, jossa joudumme tekemään pikaisia päätöksiä väistöön siirtymisistä sekä uusien tilojen hankkimisesta, ja se kaikki maksaa. Pitäisikö oikeasti alkaa miettiä peruskorjausmäärärahan reilua ja pysyvää kasvattamista sekä henkilöstön lisäämistä kiinteistöjen kunnossapidon puolelle? Korjaamista kuitenkin tässä kaupungissa tulee riittämään, ja ulkopuolisten tekemät korjaukset maksavat entistä enemmän. Onneksi uusi tekninen johtaja on ottanut tiukasti oman tonttinsa haltuun. Hän on peräänkuuluttanut sitä, että Kotkan kaupungin omistuksessa olevien huonokuntoisten rakennusten purkamiseen tulisi vuosittain osoittaa reilusti nykyistä enemmän varoja. Kyllä purkukuntoisetkin rakennukset maksavat joka vuosi kaupungille. No sitten Kotkan kaupungin asukasluvusta, joka vähenee kaiken aikaa. Vähän niin kuin tuo aika. Kotkan kaupungin asukasluvun laskiessa alle 50 000 asukkaan on mahdollista vähentää valtuustoon valittavien valtuutettujen määrää 51-43 valtuutettuun. No, samallahan tietenkin voisi ajatella, että perussuomalaisten valtuutettujen määrää tulisi taas nostaa nykyisestä 11-22, jolloin olisimme enemmistö. Tämähän tarkoittaisi sitä, että tällä olisi kaupungin taloutta tervehdyttävä vaikutus, koska silloin ei enää tulevaisuudessa rakennettaisi noita kustannuksia lisääviä turhakkeita. Ei ole loppunut, vielä jatkuu. Lisäksi on puhuttu yli puoluerajojen elinvoimavaliokunnan lopettamisesta. Sehän tosin tarkoittaisi muutosta hallintosääntöön. Se toisi jälleen pysyviä säästöjä, kun kokouspalkkioista, kilometrikorvauksista sekä pullamössötarjoiluista luovuttaisiin samalla. Tosin kiitos Nina Rauhalan, siellähän on vegetarjoulut yleensä. Myös Kotkan energian hallintoneuvoston lopettamisesta on keskusteltu. Kyseinen hallintohimmeli on todettu täysin turhaksi.
No, perussuomalaiset myös kuuluttavat hallintomalttia tiettyjen toimialojen osalta. Isommissakin kaupungeissa on toimialajohtajien virkoja yhdistetty eläköitymisen yhteydessä. Palkkakustannuksia on näin saatu alaspäin, vaikka tehtäväkentän kasvaessa myös palkat ovat tietenkin suhteessa nousseet. Säästöä tulisi silti. Me perussuomalaiset haluamme kiittää kaupunginjohtajaa, talousjohtajaa ja hänen tiimiään sekä muuta virkamieskuntaa siitä, että teillä pysyy kaupungin kokonaiskuva todella hyvin hallussa. Ikävä kyllä näin ei aina ole ollut, vaan tietyt virkamiehet ovat saaneet luottamuksen puolelleen puhumalla ja lupailemalla yhtä sun toista. Siis ne kyseiset henkilöt ei istu tällä hetkellä täällä, älkää nyt pelätkö. En tarkoita teitä. Loppujen lopuksi kukaan ei ole enää ollut kartalla kyseisestä asiasta, mutta silti me olemme täällä valtuustossa, siis me valtuutetut, päättäneet esittelytekstin mukaisesti. Tässä vaiheessa on hyvä muistaa, että uusien johtavien viranhaltijoiden aloittaessa työnsä kaupungissamme ovat uudet ajatukset ja kehittämisideat aina tervetulleita, ainakin perussuomalaisten mielestä. No, huomiomme on myös herättänyt se, että kaupunki jakaa avustuksia, vaikka ei ole minkäänlaista varmuutta siitä, mihin avustusrahoja on käytetty. Ikävä kyllä eräänkin paikallisen yhdistyksen saama 100 000 euron avustus, sitähän ei ole koordinoitu millään tavoin, vaikka asiasta varoitettiin perussuomalaisten toimesta koko valtuustoa ja valmistelevia virkamiehiä. Sekään virkamies ei täällä tällä hetkellä istu. Yhdistyksellä, jolle tämä avustus myönnettiin, ei ollut esittää kuin nippu kopioituja laskuja, vaikka piti olla kuitteja. Ja niitä vastaan oli tarkoitus avustus myöntää. Osan laskuista oli laatinut yhdistyksen puuhamiehen oma firma. Mitä sanoisi Hotasen Niko? Ja se ainainen työttömyys meidän alueellamme, se on ongelma. Työttömistä jotkut passivoituu ja jäävät sohvan pohjalle. Jotkut taas aktivoituu ja lähtee aamukaljalle. Parhaita paikkoja ovat sellaiset niin sanotut keskikaljakuppilat, joissa happy hour on 9–11 aamupäivällä. Se olisi parasta työntekoaikaa, tosin silloinhan on lounastauko. Tähän meillä on kuitenkin tulossa pikainen muutos, sillä Suomessahan on minun käsittääkseni työvoimapula. Peräänkuulutamme siis sitä, että turhaa hankkia uusia veronmaksajia ulkomailta. Meillä on ihan tarpeeksi omiakin työttömiä. Lakuat tahaju. Se on arabia. Tarkoittaa, että minä olen puhunut. Vielä lopuksi perussuomalaiset haluavat kiittää valtuuston puheenjohtajistoa ja etenkin kaupunginhallituksen puheenjohtaja Sami Virtasta. Sami heräsi, hyvä, vitsi. Erittäin reilusta ja asiallisesta koko luottamushenkilöstön keskustelukulttuurin parantamisesta ja siitä työstä, mitä he ovat tehneet, etenkin kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Itse en kyllä muista, että näin hyvä keskustelukulttuuri olisi ollut ikinä tässä valtuustossa, ainakaan vuodesta 2017 asti, kun olen itse täällä istunut. Perussuomalaiset hyväksyy, ei nyt kaikkia muutosesityksiä, mutta hyväksymme pohjaesitykset näistä pykälistä ja pari sanaa vielä kun kerkeän, niin tuosta meidän muutosesityksistä, niitähän ei montaa ollut. Meillä on tämä 4. kohta investoinneissa Katariina Meripuiston WC-rakennus, että se poistettaisiin. Siinä oli 130 tonnia laitettu 3 vuodelle. Syytähän on se, että siellä ei ole meidän käsityksen mukaan minkälaista viemäröintiä, joten edelleen siellä joutuisi lokauto käymään ja niin kuin tälläkin hetkellä, niin se tilanne muuttuisi. Tarkoittaisimme sitä tällä muutosesityksellä, että kun sinne rakennetaan ja suunnitellaan joskus se kahvila, mahdollinen ravintolarakennus, niin siihen yhteyteen tulisi sitten nämä kunnon saniteettitilat. No sitten toinen asia on investoinneista konserttitalon tuolien uusiminen. Siinä on budjetoitu 160 tonnia ensi vuodelle. Ja se summa tuntuu meistä aika isolta. Meidän yksi varavaltuutettu on tämän laskenut ja ihmettelee summan suuruutta. Meidän käsityksen mukaan siellä on tammesta valmistetut tuolit, jotka voitaisiin kunnostaa jo verhoilla, ja se maksaisi noin 1/3 tästä nykyisestä.
Sitten meillä on muutama tekstimuutos, ja siinä se sitten melkein onkin. Kiitos ja anteeksi, ja har talat. Kiitoksia Samuli. Ja sitten Vasemmistoliitto Antti Hyyryläinen. No niin, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut kotkalaiset. Pessimisti ei pety, sanotaan. Tämä on nyt Kotkan 8. talousarvio, jota itse olen päättämässä, ja vaikka vuodet eivät veljeä olekaan, niin talousarvioiden suuri kuva pysynyt jokseenkin samalla kaltaisena. Kotkalla on näköpiirissään haasteita, joihin on varauduttava maltillisilla talousarvioilla ja toiminnan sopeuttamisella. Näitä kestohaasteita ovat muun muassa väestön vähentyminen, verrattain suuri työttömyys ja suuret investointitarpeet, jotka kohottavat velkaantumisriskiä. Tämän lisäksi vuosien varrella on ollut tietysti yksittäisempiä suuria haasteita, joihin on täytynyt reagoida. Esimerkkinä vaikkapa koronapandemia ja hyvinvointialueuudistus, joka pienensi merkittävästi Kotkan valtionosuuksia. Nyt näkymästä, kuten jo edellä todettiin, epävarman tekee erityisesti TE-muutos ja valtionosuusjärjestelmän remontti, jonka vaikutukset tietänemme vasta vuonna 2027. Tapa, jolla Kotka on suhtautunut taloussuunnittelussaan on, no jos ei nyt pessimistinen, niin vähintäänkin varovainen. Tällä on toki ansionsa. Johtava virkahenkilöstö ansaitsee kiitokset siitä, että talousarviot niin menneet kuin tämä nykyinenkin on laadittu välttäen ylioptimistimia, ja siksi olemme tälläkin hetkellä tilanteessa, jossa kaupungilla on yli 40 miljoonaa euroa ylijäämää ja koko konsernilla pitkälti toista 100 miljoonaa. Näin ollen voimme tänäänkin päättää talousarviosta ja suunnitelmasta, jotka ovat tulokseltaan negatiivisia, ja silti luottaa varsin suurella varmuudella siihen, että taloutemme nämä kestää. Kaupunginhallituksen pohjaesityksen mukaan olemme 3 vuoden päästä tilanteessa, jossa taloutemme on jokseenkin tasapainossa ja silti ylijäämäpuskuria on jäljellä 2-30 miljoonaa. Pessimistin ei siis ole tarvinnut pettyä. Arvoisa puheenjohtaja, pessimismissä on kuitenkin myös varjopuolensa. Tässäkin salissa olen eräältä veteraanivaltuutetulta kuullut, että 30 vuoteen ei Kotkan taloudesta ole varsinaisesti optimismi tihkunut, vaan aina kategorisesti salissa on maalattu synkkiä tulevaisuuden näkymiä. Senaattori Cato päätti puheensa aina lausahduksen: muuten olen sitä mieltä, että Karthago on hävitettävä. Ennustus toteutui ennen pitkää ja nykyään tuo lausahdus toimiikin arkkiesimerkkinä itseään toteuttavista ennusteista. Pelkään, että toistuva taloudellisilla uhilla pelottelu ja aina pahimpaan skenaarioon varautuminen voivat aiheuttaa sen, että emme vastaisi uudessakaan kykene osoittamaan arvioissamme optimismia. Optimismia, jota vaadittaisiin siihen, että talouden suuri kuva Kotkassa oikeasti muuttuisi. Kun tarkastelee vuosien 2017-2023 todellisia tilinpäätöslukuja vastaavien vuosien talousarviolukuihin ja vieläpä talousarviokokousten yhteydessä esitettyihin kuluvien vuosien ennusteisiin, on näiden välillä varsin suuri ero. Kyseisten vuosien arviot ennakoivat 1,3 miljoonan alijäämää todellisuuden ollessa 30,7 miljoonaa ylijäämäinen. Jopa loppuvuonna tehdyt ennusteet, jotka oletettavasti ovat aina arvioita tarkempia, ennustivat vain 2 miljoonan ylijäämää. Ero todellisuuden ja arviopessimismin välillä on siis lähes 30 miljoonaa parempaan suuntaan. Tämä ero ei selity yksittäisillä onnenkantamoisilla, vaan kyse on toistuvasta trendistä. Ainut vuosi, jolloin todellisuus toteutui 2 miljoonaa arvioitua heikompana, oli vuosi 2022, mutta se on varsin luonnollisesti selitettävissä Ukrainan sodan, energiakriisin ja näitä seuranneen inflaation kautta, puhumattakaan korkotason noususta tai koronapandemian vaikutuksesta. On erittäin epätodennäköistä, että vastaavia vuosia kovin usein sattuisi Kotkan kohdalle. Kuluvan vuoden talousarviossa ennustimme tulokseksi -13,4 miljoonaa, nyt ennuste näyttää enää -5,8 miljoonaa, ja kaupunginjohtaja toteaa esipuheessaan, että lopputulos tulee mitä todennäköisemmin olemaan tätäkin parempi.
Karkeasti teemme siis tänäkin vuonna 10 miljoonaa euroa paremman tuloksen kuin oli arvioitu, ja vastaava tulos, eli 10 miljoonaa parempi, on ollut esittää viimeisestä 6 vuodesta 4. Johtava virkahenkilöstö ei voikaan esittää talousarviossa kovin optimistisia arvioita. Se tehtävä jää meille poliitikoille. Olisiko nyt aika olla sen verran realistisempi, että voisimme esittää pohjaesitystä hieman poikkeavan esityksen sisältäen myös positiivisia panostuksia kaikkein kriittisimpiin kohteisiin? On huomattava, että talousarviot eivät voi sisältää koskaan niin sanottuja positiivisia riskejä. Kuitenkin saimme juuri viime viikolla kuulla Sunilan alueen positiivisesta kehityksestä ja hyvin suurella todennäköisyydellä myös akkumateriaalitehdas etenee suunnitelmakaudella toteutukseen asti. Voimme siis käytännössä varmuudella luottaa siihen, että Kotkan talous tulee toteutumaan nyt suunnitelmassa esitettyä myönteisempänä. Hyvät valtuutetut, mitkä sitten ovat näitä kriittisiä kohteita, joihin kaupungin olisi syytä panostaa? Kun asiaa kysyy asiantuntijoilta, on lähes aina vastaus se, että pitkällä tähtäimellä Suomen on panostettava osaamiseen ja koulutukseen ja tätä kautta innovaatioihin. Vain siten Suomi voi tulevaisuudessakin kilpailla maailmanmarkkinoilla ja varmistaa työllisyyden myönteisen kehityksen. Viimeksi koulutuspanostuksia peräänkuulutti viime viikolla IMF:n asiantuntijat, mutta viesti ei varsinaisesti ole uusi. Koulutukseen ja osaamiseen on myös Kotkan panostettava. Me kaikki tiedämme työmarkkinoilla vallitsevat kohtaanto-ongelmat, lasten ja nuorten syrjäytymisestä aiheutuvat kustannukset, inhimillisistä vahingoista puhumattakaan, ja toisaalta Suomen PISA-tulosten jo 10 vuotta jatkuneen syöksykierteen. Näille asioille on myös Kotkan tehtävä jotain. Suunta ei muutu, mikäli vain pikkuhiljaa supistamme kasvatuksesta ja koulutuksesta vuosi vuodelta osoittamatta sinne lisäpanostuksia. Etenkään, kun valtio samalla on leikannut meille erittäin arvokkaan OKM maksaman hankerahan, niin sanotun tasarahan, 1/3 aiemmasta. Tällä rahalla on rahoitettu varhaiskasvatukseen ja peruskouluihin paljon kiitosta saaneita ja elintärkeitä resurssilasten hoitajia ja opettajia yhteensä lähes 20 henkilötyövuoden verran. Nyt tätä resurssia ei ole. Vasemmistoliitto yhdessä vihreiden kanssa esittääkin tänään tämän resurssin palauttamista. On huomattava, että tämä ei sinällään ole suurimmaksi osaksi minkäänlainen lisäpanostus, vaan ainoastaan palauttaisi resurssien tason lukuvuoden 2023-2024 tasolla. Varhaiskasvatus- ja opetustoimi muilta osin edelleen menojen jäädytyksen vuoksi joutuu osallistumaan sopeutustoimiin, kuten muutkin kaupungin toimialat. Mikäli Kotka ei paikkaa valtion leikkaamaa resurssia tässä, on todella suuri riski sille, että lapset ja nuoret eivät tule saamaan tarvitsemaansa tukea riittävästi tai ainakaan riittävän ajoissa, ja tätä kautta niin oppimistulokset kuin syrjäytyminenkin kehittyvät negatiiviseen suuntaan. Arvoisa puheenjohtaja, oppimistuloksia hyödyttäisi myös yläkoululaisille ehdottamamme tehtäväkirjojen lisäys. Nykyisellään yleisopetuksessa on käytössä tehtäväkirjat ainoastaan vieraissa kielissä ja pienryhmäoppilailla. Oppikirjavalmistajat kuitenkin luovat kirjasarjansa siten, että luku- ja tehtäväkirja muodostavat eheän kokonaisuuden. On myös lukuisia oppilaita, joiden on haasteellista pärjätä ainoastaan lukukirjan ja vihkotehtävien varassa. Tästä osoituksena sekin, että pienryhmissä oppilaille hankitaan tehtäväkirjat. Jos haluamme panostaa oppimistuloksiin, olisi tehtäväkirjojen hankkiminen yksi edullisimmista ja helpoimmista keinoista. Tällä on myös laaja opettajakunnan tuki takana. Hyvät valtuutetut, esittämämme talousarviomuutokset merkitsisivät talousarviovuonna noin 500 000 euron menonlisäyksiä ja taloussuunnitelmavuosina noin 1 000 000 euron. Aiempaan viitaten Kotkan talous kyllä kestää nämä muutokset ilman vastaavia tasapainotustoimenpiteitä muissa kohteissa. Todennäköisesti tilinpäätökset eivät tule näilläkään muutoksilla olemaan euroakaan arvioitua heikompia, ne saattavat jopa olla hieman parempia. Muistakaamme myös, että mikäli jotain katastrofaalista ja täysin odottamatonta taloudessa tapahtuisi, teemme talousarvion kuitenkin vähintään kerran vuodessa ja mahdollisuus lisäsopeutuksille on aina olemassa. Nyt toivonkin, että valtuusto osoittaa strategiamme rohkeutta. Rohkeutta olla myös optimistinen ja antaa selkeä viesti kuntalaisille, niin lapsille, nuorille, lapsiperheille kuin yrityksille ja työtä tekeville, että valtion talouden supistuspaineessakin me emme unohda kasvatusta ja koulutusta, vaan panostamme siihen, jotta Kotka jatkossa voisi olla oppiva ja yrittävä Kotka. Pessimismi pidemmän päälle aiheuttaa pettymyksiä.
optimisti antaa edes mahdollisuuden nämä välttää. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä esittämillämme muutosesityksillä hyväksyy talousarvion ja taloussuunnitelman kaudelle 2025-2027. Kiitos. Kiitoksia ja sitten vihreitten Tommi Iivonen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut asianosaiset. En vaan mitenkään ymmärrä tätä meidän rakentamiskiimaamme. Toki investoinnit ovat eri asia kuin käyttötalous, mutta samasta kirstusta ne lopulta kaikki maksetaan. Tämä taitaa olla mun 8. talousarviokokous. Ja aina on siunattu joku uusi rakennushanke tai myönnetty lisärahaa paisuneisiin rakennuskustannuksiin. Jokaisessa talousarviossa on samalla toisella kädellä juusto höylätty käyttötaloudesta, eli siitä, mikä eniten vaikuttaa kaupunkilaisten arkeen. Me päätimme rakentaa Pihkooseen koulun sellaisena vuonna, kun sinne ei ollut syntynyt yhtään lasta. Arvostan kyllä kyläkouluja ja pieniä yksiköitä, mutta kun sijoitetaan seiniin, niin meillä ei rahaa riitä seinien sisälle. Tänäänkin mietitään, onko meillä rahaa oppilaiden tehtäväkirjoihin. Me päätimme rakentaa Karhulaan ylisuuren koulun lukioineen, vaikka konsultitkin varoittelivat sen olevan liian suuri, ja vaikka me tiedämme, että vuonna 2030 tällä väestökehityksellä meillä on vain yksi lukio. Saati sitten Satama-areena. Piti rakentaa areena, jossa voi muun muassa pelata koripalloa ja niin edelleen. Se oli oikeasti hyvä idea. Mutta arkkitehdiltä karkasi mopo ja areenasta suunniteltiin niin hieno ja iso, ettei koko maasta löytynyt kuin yksi toteuttaja. Eli hinta nousi pilviin, mutta aina vaan lisää rahaa myönnettiin. No nyt se areena on siellä ja sitä pitää tukea. Mutta kohta meidän täytyy rakentaa uusi areena, koska sillä nykyisellä areenalla sitä koripalloa ei voi pelata. Me tarvitaan uusi päiväkoti, mutta pitää selvittää, mikä on sille paras mahdollinen paikka. Hovinsaaren päiväkodin rakentamispäätös tarkoittaa kuitenkin tulevaisuudessa sitä, että jatkuvasti pienenevä lapsimäärä tarkoittaa, että joko Metsolan, Korelan tai Kotkansaaren lapset eivät nauti lähipäiväkodin iloista. Me tarvitaan myös uusi uimahalli, mutta meidän pitää miettiä kaikkea rakentamista pidemmällä aikajänteellä kuin mitä me nyt tehdään. Koska nyt jo investoinnit on pahasti ylimitoitettu ja moni meidän rakennuksista on tullut tiensä päähän. Nyt oikeasti jarrua rakentamiseen, keskitytään ihmisiin. Kouluihin tarvitaan aikuisia ja materiaalia, ja siksikin esimerkiksi tehtäväkirjojen hankkiminen on tärkeä asia. Keskitytään niihin ihmisiin, keskitytään nuoriin. Meillä ei koko ihmiskunnan historian aikana ole lapsia ja nuoria jätetty niin yksin kuin me tänä päivänä jätetään. Nuoret elää pelottavan pitkälti virtuaalimaailmassa, jossa me aikuiset emme oikeasti pysty heitä enää suojelemaan. Meidän lasten ja nuorten maailma on siis monella tasolla ja tavalla pelottava. Ja tuolle kentälle pitää saada mahdollisimman paljon turvallisia aikuisia. Niin kouluun, varhaiskasvatukseen kuin nuorten vapaa-aikaan.
Koulumaailmassa on tänä syksynä vähemmän aikuisia kuin viime lukuvuonna, koska resurssiopettajien määrä on vähentynyt. Mutta eniten huolissani olen niistä nuorista, joita edes koulu ei tavoita. Ei tuo sähköinen maailmakaan pelkästään huono ole, mutta jos sinne eristäytyy, siellä on myös aivan toisenlaiset vaarat. Mun lapsuudessa porno oli Anttilan postimyyntikuvaston alusvaateosio. Tänä päivänä meillä on alakoululaisia lapsia, jotka on koukussa nettipornoa. Mun lapsuudessa ruutuaika oli sitä, että vanhemmat kyllä näki, milloin mulla oli mustavalkoinen telkkari auki ja tuijotin sitä. Nyt me aikuiset emme tiedä, kuinka paljon meidän lapsilla on kännykkä auki, vaikka siellä peiton alla, kun pitäisi nukkua. Mun lapsuudessa nikotiini tarkoitti sitä, että joku sai pöllittyä muutaman tupakan ja niitä sitten yskittiin yhdessä, kun opeteltiin sitä. Tänä päivänä nikotiini on sitä, että jos vaikka isältä varastetaan yksi nikotiinipussi, niin se yksi pussi tarkoittaa kokonaista askia tupakkaa. Saati, että tänä päivänä saat tilattua ne moninkertaisena netistä suoraan kotiin. Kun minä olin lapsi, kaikilla kiusaajilla oli kasvot. Nykyään pystytään kiusaamaan anonyymisti. Silti jokainen loukkaava sana sattuu. Tämän kaiken keskellä nuoret tarvitsee turvallisia aikuisia, jotka myös järjestää kerhoja ja yhteistä tekemistä, monenlaista nuorten vapaa-aikaa ja nuorta yhdistäviä asioita. Meillä on nyt käynnistelty koulunuorisotyötä yläkouluille ja me todella toivomme, että saisimme sitä mahdollisuutta myös alakouluille. Opettajien voimavarat ei enää riitä kerhoja vetämään ja nuorisotiloihin tarvittaisiin lisää aukioloaikoja. On aika hölmöä, että meidän rakentamat kalliit seinät seisovat illat ja viikonloput tyhjillään, kun siellä voisi järjestää nuorille ja kaikille muillekin ihmisille aitoja kohtaamisia. Arvoisat valtuutetut, juhlapuheissa kaikki puolueet aina puhuvat lasten ja nuorten puolesta. Näissä talousarviokokouksissa on se hetki, kun lupaukset muutetaan sanoista teoiksi. Huolehditaan meidän lapsistamme ja nuoristamme rohkeasti, reilusti ja rakkaudella. Annetaan turvallisia aikuisia sinne, missä nuoret oikeasti liikkuvat, kouluun ja vapaa-aikaan. Se on se, mitä nuoret tässä ajassa tarvitsee. Ja se on se, mitä me ollaan heille luvattu. Kun tänään äänestetään, äänestäkää sydämellä. Kiitos. Kiitos. Ja sitten KD Mikko Almgren, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat, muut läsnäolijat sekä te, jotka seuraatte tätä ohjelmaa kännykän tai jonkin muun ruudun kautta. Kiitos kaupunginjohtajalle koko talousarviota valmistelleelle virkakunnalle hyvästä ja kattavasta budjettiesityksestä. Rahaa mihinkään ylimääräiseen ei juuri myös kuultujen puheenvuorojen, aika monen kuullun puheenvuoron tässä kun on kuunneltu, niin ei ole rahaa. Mutta talousarvio vaatii silti tänään tiettyä hienosäätöä ja näistä säädöistä on myös tulossa useampi äänestys tänään. Ja nyt mainitsin tuossa valtuutettu Tommi Iivosen puheenvuoro kirvoitti ajatuksen ryhmässämme. Kouluihin kännykkärajoitus on paikallaan.
Siitä oli KD-valtuustoaloite, joka meni uudelleen valmisteluun, ja Suomen hallitushan myös tätä asiaa työstää. Eli tämä on ihan todellinen ongelma, että mitä meidän lapset ja nuoret tekee näillä kännyköillä. Mutta sitten muihin asioihin. Valtuutettu Riina Brufors on uimahallista täysin oikeassa. Ja tässä olemmekin mukana, kuten muutosehdotuslistasta ilmenee. Uimahallipalveluiden turvaamiseksi Kotkansaari tarvitsee uuden hallin ja tätä aikataulua tulee nopeuttaa. Halli vetelee juuri tehdyistä korjaustoimista huolimatta niin sanotusti viimeisiään. Karhualan halli on remontissa toukokuulle 25 asti, sen budjettihan on joku 1,1 miljoonaa. Ja tämän hetken tiedon mukaan sen käyttöikä pystytään sitten remontilla turvaamaan 10 vuodeksi. Kotkan uuden uimahallin valmistuminen menee helposti, vaikka nyt saisimme päätettyä, mitä toivon, tätä aientamista, niin se menee sinne 29.30 ihan helposti se valmistuminen. Ja kannattaa se siirtää vuodesta 2029 nyt se suunnittelun aloitus vuoteen 2026. TE-palveluista on tiedotettu täällä valtuustossa meille, mutta ei sitä juurikaan ole pureskeltu kunnolla yhdessä. Mahdammeko tietää tai oikeasti aavistaakaan, mitä vaikeuksia se meille tuo? KD-valtuustoryhmä kiittää viranhaltijoita todella kattavista vastauksista meidän TE-kysymyksiimme. Saimme arvokkaita rouheita teiltä. Järjestämisvastuu siirtyy kunnille noin 7 viikon kuluttua. Muun muassa 86 vakanssia siirtyy valtiolta Kotkaan. Uudistus on siis meille iso muutos. Tiedonhallintalain mukaisiin muutoksiin on, kiitos vastauksista, varauduttu kattavasti huomioiden tiedonohjaussuunnitelma ja tietosuojaan liittyvät valmistelut. Muun muassa uusi työllisyyspalveluiden jaosto tulee olemaan tärkeä työkalu koulutuksen ja työnkäytännön järjestelyiden osalta. TE-uudistus tarvitsee myös kaupungin hallintosäännön uudistamisen pikaisella aikataululla. Tässähän myös valtuutettu Sibakov viittasi elinvoimavaliokuntaan, joka vaatii myös hallintosäännön uudistamista, ja elinvoimavaliokunnan jatkoa kannattaa nyt tarkastella huolella, tai miten se sitten jatkuisi. Hyvää TE-uudistuksessa on, että palvelujen siirto kunnille tuo palvelut lähemmäksi asukkaita. Kun työllisyyspalvelut, kunnan koulutuspalvelut sekä elinkeinopalvelut ovat saman järjestäjän vastuulla, tukevat palvelut nopeamman työllistymisen tavoitetta. Kuntien lähtökohta tarjota asiakkaille kohdennettuja ja paikallisten työmarkkinoiden tarpeisiin sopivia palveluja paranevat. Elinvoimaa voidaan edistää yhteistyössä muun muassa EKAMin ja Kursorin kanssa. Suuntaamalla painopistettä pysyvän työsuhteen saamiseen voi kaupunki säästää työttömyysetuuden kuntaosuudessa. Toki mitä pidempään yksittäisen henkilön työttömyys kestää, sitä isomman osan kunta joutuu etuuskuluista maksamaan, ja meillähän tämä on aika vaikea rasti, kun tiedämme, että meillä on paljon työttömiä, se saattaa lisääntyä. Muita haasteita tässä on käytössä olevien määrärahojen riittävyys, ja kuulimmekin jo SDP:n Tiina Montosen puheenvuorossa, että rahoitus vähenee 10 miljoonaa euroa. Että valtio on käyttänyt paljon enemmän rahaa, mitä kunnilla on tällä hetkellä mahdollista. Ja uhkana on myös sitten tämä lainsäädännön jäykkyys, resurssien riittämättömyys ja vain alueellisesta kaupunkikuntanäkökulmasta tehtävät päätökset, että täytyy tehdä yhteistyötä koko Kymenlaakso-akselilla. Kaupungimme sijaitsee äkillisen rakennemuutoksen alueella. Koko Kotkan Haminan seutu on onneksi voi sanoa nimetty niin sanotuksi ykköstukialueeksi. Ja Kursorilla riittää jälleen työtä alihankintayrityksille suunnatuista palveluista, niiden liiketoiminnan tukemiseksi ja kehittämiseksi. Uusien yritysten sijoittumista Kotkaan ja Kymenlaaksoon tulee edelleen jatkuvasti koko ajan edistää.
Sitten kohta viestintä. Elintärkeä osa Kotkalle. Kysyessämme viestinnästä rahoituksen tilannetta, sieltä todettiin, että todellinen rahoitus on jo vähentynyt 30 000 euroa vuodessa. Ei kuulosta hyvältä. Viestintä on äärettömän tärkeää meille. Mitä huonommin menee, niin sitä paremmin pitää viestiä. Käytössä olevat taloudelliset resurssit täytyy saada suuremmiksi ja KD esittääkin tänään 60 000 euron vuotuista lisäystä tähän. Myös nuorisotyöhön tarvitsisimme välttämättä 1 ihmisen lisää. Vuotuinen kustannus tässä olisi 44 000 euroa, jota myös esitämme. Ja vielä esteettömyyden kehittäminen on talousarvioehdotuksen mukaan minimaalista. Esitämme siihen 10 000 euroa lisää. Täällä sanotaan investoinneissa talousarviokirjassa 150, esteettömyyden kehittäminen 20 000. Aika minimaalista rahaa. No, pistetään nyt edes pien rippu sinne lisää, eli se 10 000. Saadaan 30 000. Kevyen liikenteen väylät on osittain surkeassa kunnossa. Ja tähän meillä on investointina lisäysehdotus 100 000 vuodessa. Jatkossa täytyy miettiä tuota varhaiskasvatusta. Sen materiaalihankintoihin tulisi hieman kyllä lisätä rahoitusta. Siellä eräässä yksikössä puhuttiin, että 5 000 euroa tulee materiaalihankintoihin ensi vuonna. Ja nyt se onkin 2 000 se summa. Et jotenkin nämä ihmiset tekee varhaiskasvatuksessa hirveän arvokasta työtä ja varmaan tuo vessapaperirullia ja muuta härpäkettä kotoa ja tukevat omalla rahalla tätä toimintaa. Se on kiusallista. KD:n omat lisäykset on uimahalli-investoinnin isomman lisäyksen lisäksi, niin ne on vaatimattomat. Ne on 214 000, mutta tärkeitä. Mutta näillä muutoksilla olemme valmiit hyväksymään kyseisen talousarvion ja talousarviokirjan. Kiitos teille. Kiitoksia. Ja sitten Riitta Klemola, keskusta. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja asiaa seuraavat. Kaupungin talousarviossa on usein tehty valinta palveluiden karsimisen ja veroprosentin nostamisen välillä. Ja äänestyksen jälkeen palvelutaso on pidetty tai sitä on nostettu ja veroprosentti on kohonnut. Joka syksy joku haaveilee alhaisemmasta veroprosentista, sallittakoon se, mutta valtion päätökset pitävät jalat maassa muun muassa TE-uudistuksen kautta liian pienillä valtionosuuksilla ja todennäköisesti kasvavilla työttömyyden sakkomaksuilla. Epävarmuutta tuo myös mahdollisesti vaalien takia lykkääntyvä valtionosuusuudistus. Ehdotetut veroprosentit ovat tässä tilanteessa paikallaan siitäkin huolimatta, että kuluvan vuoden ennuste talouden toteutumasta on positiivisempi kuin keväällä. Viisas varautuu, mutta onko kaupungillamme malttia vaurastua? Meillä on monta vireillä olevaa hanketta, joiden kuluja vuosikate ei tule kattamaan. Jos niitä viedään eteenpäin, niin talousjohtajan mukaan lisävelkaantuminen on hyväksyttävä. Karhulan koulukeskus tulee lisäämään leasingvelkaa. Koulukeskus on pitkällä ja kauan odotettu. Se tulee toteutumaan. Sen sijaan Hovinsaaren päiväkodin rakentamisen aikataulusta tunnutaan olevan eri mieltä. Siihen vaikuttanee Metsola-Korelan päiväkotitilanne sekä sijainti uudelle päiväkodille. Kun tietää
enemmän Hovinsaaren koulun jatkokäytöstä, mikä voi vaikuttaa siihen. Ja Hovinsaaren koulun jatkoaikaa tarkastellaan 26. Koulu on suojattu rakennus ja äänestetty yhdeksi kauneimmista Kotkassa. Sitä pitää hoitaa jatkossakin ja meillä on tekstimuutosehdotus, että sille on hyvä alkaa suunnitella jatkokäyttöä jo ensi vuonna, jos koulutoiminta loppuisi. Uuteen uimahalliin on varaa vasta vuosikymmenen vaihteessa kaupunginjohtajan taloussuunnitelman mukaan. Mutta onneksi Katariina on kuitenkin toiminnassa ja sitähän huolletaan aina tietysti aika usein. Mutta meillä on toinenkin uimahalli Karhulassa, jossa remontti valmistuu toukokuussa ja käyttöikä lisääntyy 10 vuodella ainakin. Karhulan uimahalli on liian pieni yksin pitkällä tähtäimellä, mutta onko meillä kärsivällisyyttä tyytyä siihen vähäksi aikaa, jotta investointiohjelmamme ei lisäisi jo ennestään todella korkeaa velkataakkaa? Odotamme, että uudistettu hankesuunnitelma tulee valmiiksi ja varsinaisia suunnitelmia voi arvioida vuoden päästä uudelleen. Varovaisen myönteisiä yritysuutisia olemme viime päivinä saaneet Sunilasta ja Satamasta. Keltakallion ympäristölupa saatiin ennätysnopeasti. Kaupungin tehtävä on luoda edellytykset yritystoiminnalle ja näin tapahtuu. Yritysbarometrin 3. sijakin sen osoitti. Kotkan kaupunkikonsernin tasetta kokonaisuudessa tarkastellessa tuntee ylpeyttä. Siellä on tulosta tekeviä menestystarinoita ja niitä, joita odotamme, ei suurta tulosta, vaan kohtuuhintaisia arkielämän perustuotteita. Mutta sitten on niitä elinkeinohankkeita, joiden olemme olettaneet pitkällä tähtäimellä pärjäävän omillaan ja tuovan positiivisia aluetalousvaikutuksiakin. Tapahtumakeskuksen 1,7 miljoonan avustukset ja vielä pääomitus siihen päälle ovat liian suuret nyt ja tuleville vuosille. Olemme pakon edessä avustamassa hanketta, jota emme halunneet. Keskusta ei ollut mukana tässä. Ja joka vie rahaa käyttötaloudesta perusasioilta. Kannatamme ehdottomasti tapahtumakeskuksen strategian ja liiketoimintasuunnitelman päivityksen kannattavuuslaskelmaa ja selkeitä konkreettisia tavoitteita ja konsernin johdon kanssa tehtävää yhteistyötä tarvittavista jatkotoimenpiteistä. Opetustoiminnan kehittämiskohteisiin lähinnä ala-asteella haluamme tuoda pienen lisän, joka ei tuo kokonaisvaltaisesti ajatellen lisäkustannuksia ollenkaan. Ehdotamme tekstilisäystä seuraavasti. Jo olemassa olevien työkalujen lisäksi tarkastellaan uusia yhteistyön mahdollisuuksia laajemmin kolmannen sektorin kanssa. Organisoidun vapaaehtoistoiminnan kautta kouluihin on mahdollista saada lisää turvallisia aikuisia, kuten koulu- tai lukumummoja ja vaareja. Heitä on jo muutamia Kotkassakin, enemmänkin muissa Kymenlaakson kunnissa, joissa toiminta on järjestäytyneempää ja heille annetaan myös koulutusta siihen. Lasten ja nuorten pahoinvointi osalla lapsista on pahentunut. Harrastamisen Suomen malli on lanseerattu ex-presidentinkin
myötävaikutuksella estämään sitä. Jokaisella lapsella tulisi olla ainakin yksi harrastus. Ulkopuolinen hankerahoitus meillä on pienenemässä juuri kun, siis meilläkin on pienenemässä juuri kun toiminta on pääsemässä kunnolla käyntiin. Lisämäärärahalla, joka on muutosehdotuksessamme 10 000 euroa omarahoitusosuuteen, voitaisiin saada 3 lisäkerhoa, materiaalihankinnat suunnitelmien mukaan, muutamia suosittuja lajikokeiluja ei-harrastaville yläkouluikäisille ja koordinaattorille aikaa hankkeen kehittämiseen. Ja tämä toimintahan on niin kuin lähinnä kohdistunut, siellä on muitakin, mutta lähinnä sellaisiin lapsiin panostetaan, joilla ei ole yhtään harrastusta. Eli niin syrjäytymisvaarassa oleviin. Muutosehdotusäänestyksissä tulemme hieman poikkeamaan henkilöstösuunnitelmasta ja talousarviosta, mutta muuten hyväksymme ne sekä kaupunginhallituksen esittämät veroprosentit. Kiitos kaikille talousarviotyössä puurtaneille. Kiitos. Nyt on ryhmäpuheenvuorot käyty ja pidetään tauko. Riittääkö puoli tuntia? Niin. Eli ensin pidetään pieni ryhmyreitten kokous ja sen jälkeen ryhmät kokoontuu. Ja jos sovitaan, että eikä jos, vaan kun sovitaan, että kello 11 olemme täällä takaisin, sopii. Ja ryhmänjohtajat tullaan tuohon, sopiiko vasemmistoliitolle, pidämme heidän tilassaan ryhmäreitten pienen kokouksen ensin. 11 takaisin.
Jatketaan kokouksen kulkua ja valtuutettu Bruus on väliaikaisesti estynyt kokouksessa olemaan, mutta muuten jatkamme. Eli ei kun Bruuse, ei Brufors. Niin. Sitten jatkamme talousarvion yleiskeskustelulla. Olkaa hyvä. Puheenvuoropyyntöjä. Niina Brask, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Mulla 2 aihetta on, mutta joudun varmaan pätkimään tämän ajan takia. Toinen koskee nuorisotyötä ja siihen, mihinkä tässä valtuustossakin on jo ryhmäpuheenvuoroissa kovasti kiinnitetty huomiota. Totean nyt, että nuorisotyöllä on tuommoiset yli 100-vuotiset juuret ja kun ajatellaan sitä, että kuinka pitkä tämä sektori on, tämä historia nuorisotyöllä, niin siihen nähden me tiedetään tästä työstä varsin vähän. Ajattelen, että tätä nuorisotyötä on 2: vapaaehtoista nuorisotyötä tai ammatillista nuorisotyötä, ja molemmat on yhtä tärkeitä. Nuorisotyön ydin on kuitenkin nuoret, kuten tänäänkin olemme tässä kuulleet. Lapset ja nuoret ovat keskusteluissa kaupungin valtuustossa ja näissä esityksissä se on tullut hyvin selvästi esiin. Nuorisotyö ja nuorisopolitiikka on kunnan keskeisintä tehtävää. Siksi on myös äärimmäisen tärkeää osallistaa nuorisotyöntekijät ja itse nuoriso ja nuorisovaltuusto kehittämään nuorison hyvinvointia ja näitä tärkeitä kohtaamisia. Tässä on nyt muutama valtuusto käyty tätä nuorisokeskustelua ja tämä nuorten kohtaaminen, työajat ja nämä erilaiset työmuodot. Meillä on nuorisotyön perussuunnitelma eli NUPSI, jossa on yhteiskunnallinen, yhteisöllinen ja kohdennettu nuorisotyö. Ja nämä on erittäin hyviä ja tarpeellisia nuorisotyön muotoja kaikki. Siitä syystä meillä on se tekstimuutos siellä olemassa, että myös tähän nuorisotyöhön osallistetaan vahvasti nyt itse nuorisotyöntekijät ja nuorisovaltuusto lautakunnan johdolla, koska heiltä tämä ajatus ja idea tulee, kuinka tämä työ tehdään kaikkein tehokkaammin. Ja tämä on ehkä tahdon ilmaisu ja huolenaihe tälle nuorisotyön osalle. Voisin vielä todeta, että tämän nuorisotyön kautta olemme myös sosiaalidemokraattisessa ryhmässä tunnistaneet, kuinka suuri ennaltaehkäisevä vaikutus tällä nuorisotyöllä on ja kuinka sillä ennaltaehkäisään myös syrjäytymistä. Näen, että aktiivisella nuorisotyöllä on myös yhteiskuntaa hyvin laajasti vaikutuksia tekevä palvelukokonaisuus. Jotenka tämä tekstimuutos tähtää siihen, että tämä nuorisotyö nostetaan meillä yhdeksi ihan keskeiseksi kärkiasiaksi ja toivomme kovasti sitä, että myös nuoriso itse ottaa osaa tähän nuorisotyön kehittämiseen. Ollaan tunnistettu, että resursseilla pystytään myös vastaamaan näihin asioihin, mutta se on myös muuta se nuorisotyö kuin pelkkiä resursseja. Kiitos. Johanna Hasu, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. TE-palvelujen siirto kunnille vuoden alusta. TE-palvelujen siirron kunnalle toivotaan edistävän nopeampaa työllistymistä ja parantavan palvelujen tuottavuutta, saatavuutta ja vaikuttavuutta. Etelä-Kymenlaakson kuntien kanssa Kotka on tehnyt sopimuksen työvoimapalveluiden järjestämisestä vastuukuntamallilla, jossa se toimii vastuukuntana. Taloudenhoito on osa vastuukunnan tehtäviä ja nyt osa Kotkan kaupungin talousarviota ja taloussuunnittelua, jota me parhaillaan käsittelemme. Nyt jo tiedämme, että rahoitus tulee olemaan pienempi kuin valtion käyttämä, mutta siitä huolimatta meidän on edettävä rohkeasti ja innolla uudistuksessa, huomioiden, että kustannukset eivät saa kasvaa. TE-palvelut saatetaan yhteen osaksi kunnan muuta toimintaa,
mikä mahdollistaa kohdennetut ja paikallisiin tarpeisiin sopivat palvelut. Näin saadaan laaja-alaisesti kunnan toimintakentässä hyvinvointi, maahanmuutto, liikunta, koulutustoimi toimimaan yhteistyössä tässä kokonaisuudessa. Unohtamatta yritystoiminta kursorin kanssa ja taas koulutusosuudet EKAMin kanssa. TE-palveluiden siirto on suuri ja vaikea kokonaisuus. Kun ensimmäiset tiedot tästä muutoksesta tulivat, oli tahto resurssoida suunnittelu- ja toteutustiimi kunnolla. Mutta pienellä henkilömäärällä on toimittu, hyvää tulosta on saatu aikaan ja aikataulussa ollaan. Etelä-Kymenlaakson suunnitelmat ja toteutus on testissä vuodenvaihteessa. TE-toimistojen henkilöstön siirtyminen kuntien palvelukseen voi aiheuttaa epävarmuutta ja siirtymävaiheen ongelmia. On tärkeää, että henkilöstö saa riittävän tuen ja koulutuksen uuteen toimintaympäristöönsä. TE-palveluista siirtyy 4 palvelupäällikköä, jotka tulevat täydentämään tiimiä ja lisäksi kehittämistoiminta jatkuu edelleen. Kannan huolta heikossa työmarkkina-asemassa olevien henkilöiden lähipalveluiden saatavuudesta. On tärkeää varmistaa, että kaikki asiakkaat saavat tasavertaiset palvelut riippumatta asuinpaikastaan. Palveluiden tulee olla laadukkaita sekä kehittyvän kokemuksen myötä vastaamaan asiakkaiden tarpeita ja näkemyksiä. Tällä hetkellä Kotkassa TE-palvelut jatkavat kesään saakka virastotalolla, mutta missä vuokrasopimuksen loppumisen jälkeen? Uuden toimipisteen on sijaittava paikalla, jonne on hyvät julkisen liikenteen yhteydet ja se on suunniteltu esteettömäksi ja asiakaslähtöisesti. Siellä on oltava mahdollisuus sekä yksilö- että ryhmäpalveluille, mutta myös digitaalisille itsepalvelupisteille, joita asiakkaat voivat käyttää vapaasti. Mobiilisti käyttö on tietysti asioinnissa ajasta ja paikasta riippumatonta. Hyvä tästä tulee. Tehdään yhdessä tästä loistava. Kiitos. Kiitoksia. Sitten tämmöinen tekninen muutoskorjaus. Elo, pyydätkö uudestaan puheenvuoron, niin sitten se kirjautuu tänne meidän puheenvuoropyyntöihin. Seuraava Jouko Rauhala. Vai? Ja hyvät valtuutetut, olemme varmasti kaikki yhtä mieltä siitä, että varhaiskasvatukseen, perusopetukseen ja nuorisotyöhön tulee panostaa määrätietoisesti. Edes näille vastuualueille kohdentuvia henkilöstölisäyksiä ei kuitenkaan pidä tehdä, etenkään tässä usvaisessa talousnäkymässä, ilman huolellisia tarve- ja vaikutusanalyysejä ja tehtäväjärjestelyjä. Tänään mahdollisesti äänestykseen tulevat kaupunginjohtajan pohjaesitykseen sisältymättömät henkilöstöesitykset eivät näitä hyvän valmistelun kriteereitä täytä. Tulevaisuudessa meidän on kiinnitettävä aikaisempaakin enemmän huomiota paitsi oppilaisiin, myös opettajiin ja itse opetukseen, siis opettamisen ja oppimisen veto- ja pitovoimatekijöihin. Varhaiskasvatuksen ja opetustoimen nykyisen vakinaisen henkilöstön toimintaedellytykset, työmotivaatio ja hyviksi koetut käytänteet on varmistettava riittävällä resurssoinnilla. Samalla kun vahvistamme moniammatillisen yhteistyön ja varhaisen puuttumisen toimintamalleja, meidän on tarjottava myös kaikkein lahjakkaimmille tai kunnianhimoisimmille lapsille ja nuorille mahdollisuuksia toteuttaa itseään omien edellytystensä mukaisesti. Tässä kontekstissa muun muassa Etelä-Kymenlaakson urheiluakatemia, lukioidemme painotetut opintovaihtoehdot ja lukion ja muun toisen asteen kaksoistutkintomahdollisuudet ovat keskeisessä kehitysasemassa. Uimahallit ovat kaupunkimme tärkein hyvinvointipalvelu. Katariinan uimahallin uudishanke on vaihtanut paikkaansa jokaisessa tämän valtuuston hyväksymässä taloussuunnitelmassa. Tämän pompottelun soisin päättyvän tänään.
Toivoisin, että voisimme mahdollisimman yksituumaisina hyväksyä Kotkansaaren uimahallihankkeen suunnittelun taloussuunnitelma vuosille 26 ja 27 ja antaa samalla vahvan viestin kaikille asianosaisille ryhtyä totisiin ponnisteluihin uuden uimahallin rakentamiseksi vielä tällä vuosikymmenellä. Kiitos. Kiitoksia. Tähän väliin annetaan Jari Elolle puheenvuoro, koska se oli tässä listassa ihan teknisesti aika kärjessä ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, muut läsnäolijat. Olen ollut vuodesta 2008 lähtien tekemässä talousarvioita ja niukkuutta on jaettu joka vuosi. Koskaan ei ole päässyt sitä hyvää tekemään, jakamaan mitään. Tilanne jatkuu tästä päivästä eteenpäin. Mutta sen verran noihin ryhmäpuheenvuoroihin voisin vähän keskittyä. Siinä Riina puhui vasemmistosta ja vuosi sitten tehdystä hankkeesta investoinnista Hovinsaarelle, että siirrettäisiin sitä eteenpäin. Olen ehdottomasti sitä mieltä, että Hovinsaari tarvii päiväkodin ja mennään sillä eteen, mitä on päätetty vuosi sitten. Se jos mikä on venkoilu, niin kuin edellinen valtuutettu tuossa puhui. Ja olen myös sitä mieltä, että alueemme varhaiskasvatuspaikkoja lapsia ei pidä laittaa vastakkain, koska jokainen tarvitsee päiväkotinsa tietysti ennusteiden mukaan, ja Hovinsaaren se ennuste on hyvä. Sen verran sitten tuohon työttömyyteen, mitä Samuli puhui. Työttömien armeija kasvaa, niin todellakin kasvaa. Meidän maan hallitus pitää puolen siitä. Se kasvaa ja tuplaantuu ja heikkous-asteen hyvinvointi laskee. Sitten otan vielä Hirvikosken, oliko se silta vai mikä oli tuolla muutosesityksissä, niin se on varmaan aika hankala paikka, kun se on yksityisomistuksessa se maa ja se ei ole kaupungin aluetta, että kaupunki lähtisi tukemaan sitä, mutta kyllä aktiivina voin puhua, että esimerkiksi meillä Tiutisessa on haettu Liiden Seepra-tukeen 50 000 € lähiliikuntapaikkaa. Ei muuta kuin siellä Huruksellas aktiiviryhmä kasa ja hakemaan sitä ja tekemään talkoin sinne uutta siltaa eteenpäin. Ja muitakin tukia löytyy. Lopuksi kiitos virkamiehille, valmistelijoille tästä talousarviosta. Kiitos. Sitten Petri Pekkola, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. OSBU ei toimi Kotkassa. Osallistuvan budjetoinnin kaunis ajatus on, että ihmiset eri puolilla kaupunkia, kuntalaiset pystyvät toivomaan kohteita. Määräraha on jaettu kaupungin osittain. Kotkaan ja Karhulaan onkin myönnetty paljon kohteita, on ne isot alueet. Hovinsaari on niputettu yhteen Kotkansaaren kanssa, jossa on tietenkin paljon enemmän äänestäjiä. Näin Hovinsaaren hankkeet yleensä eivät ole edenneet. Olemme yrittäneet olla siellä seurassa erittäin aktiivisia ja käyneet työpajoissa sun muissa, mutta enemmistöhän sen päättää. Muutenkin Hovinsaarta tänään on jo kovasti puhuttukin, niin ei tunnuta arvostettavan kaupungin osana. Koulu on jälleen muutamien vuosien päästä varmasti uhanalainen. Kiitos keskustalle, että nostatte vähän sitä koulun tulevaisuuttakin, sen rakennuksen tulevaisuutta esiin. Ja päiväkodista on tänään puhuttu jo paljon. Sen verran pikkusen täydennä tulevaa Hovinsaaren päiväkotia. Tosiaan vuosi sitten enemmistöhän sen hyväksyi, tämän saman valtuuston enemmistö. Tässä äsken eräs perussuomalainen kansanedustaja sanoi, että ei sieltä Hovinsaarelta niin pitkä matka ole Korelaan, eikä myöskään Kotkansaarelle, että näin juuri. Yritetään nyt katsoa tulevaisuuteen ja niin kuin myös eräs valtuustokollega sanoi, niin ajatella niiden lasten puolta. Vuosia olemme myös yrittäneet saada Kuivanmaan matonpesupaikkaa sillä seurauksella, että nykyinenkin mattolaituri poistettiin. Nyt viimeisimmällä OSPU-kierroksella on luvattu sinne Hovinsaaren uimapaikalle uusi viira. Toivottavasti paperitehdas lahjoittaa sen, ettei tule kustannuksia. Nykyisellään OSPU ei ole tasapuolinen. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut.
Tässä salissa on tänään mainittu, että tässä talouden tasapainottamisessa tosiasia on, että jokainen toimiala joutuu tässä talousarviossa luopumaan jostain tärkeästä, mutta hyvät valtuutetut, minun on todettava, että nämä toimialojen tärkeät asiat ei kuitenkaan ole mun mielestä rinnakkain aina yhtä tärkeitä. Näillä kaikilla toimenpiteillä on erilaiset vaikutukset ja tänään myö päätetään ja tehdään valintoja siitä, että mistä tärkeistä asioista luopumisen vaikutukset me pystytään kestämään. Ja ne vaikutukset, joita me ei kestetä, on tänään tehtävät heikennykset lasten ja nuorten palveluihin. Tämän vuoden aikana me ollaan käsitelty täällä useita asiakirjoja lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyen ja käyty paljon keskustelua. Ja jokainen puolue tässä salissa on ilmaissut vakavan huolen siitä, miten Kotkas lapset voi. Jokaisessa puolueessa on nostettu esille varhaisen puuttumisen ja ennaltaehkäisyn merkitystä. Ja hyvät valtuutetut, tänään me päätetään siitä, tuleeko tämä varhainen puuttuminen heikkenemään, kuten pohjaesitys on, vai pidetäänkö edes nykytasosta kiinni. Jouko Rauhalan puheenvuoroa voi kommentoida, että nämä Vasemmistoliiton tekemät lisäykset voi sanoa olevan aika hyvin valmisteltuja, sillä niillä esityksillä me pidetään nykytaso. Ja syyhän on hallituksen tekemät leikkaukset. Ja on ymmärtänyt, että OAJille on luvattu, että resurssiopettajien kunnissa kohdistetut leikkaukset ei tule toteutumaan, mutta kuitenkin talvella on tullut esille, että tuki myönnetään vain joka 3. vuosi. Ja tämän takia resurssiopettajia on vähennetty 13 kappaletta. Varhaiskasvatukseen ja hallituksen leikkaukset on osunut 7 resurssihoitajan osalta. Eli rehellisyyden nimissä on todettava, että nämä meidänkään esitykset ei ole varsinaisesti panostuksia varhaiskasvatukseen ja opetustoimiin, vaan näiden tulevien heikennyksien taklaamista. Eli fakta on, että jos tämä pohja hyväksytään, niin työvaltuutetut hyväksytte henkilöresurssien leikkauksen varhaiskasvatukseen ja opetustoimeen. Ja vaikka se on pohjassa, niin hyvät valtuutetut, se on aktiivinen teko täysin väärään suuntaan. Ja Mikko Almgren, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. No, konsensus lienee siitä, että kunnalliskiinteistöyhteisöveroihin ei kosketa suuntaan eikä toiseen, se on hyvä. Valtuutettu Brask puheenvuorossaan täällä viittasi muutosesityskohtaan 15. Luen siitä pätkän. Kotkan nuorisotyön henkilöstö ja nuoret yhteistyöllä selvittävät vuoden 2025 aikana, millaisilla työmuodoilla ja työajoilla nuoriso tavoitetaan parhaiten, jotta yksikään nuori ei jäisi ilman apua tai tukea. Vetoankin, että tuo KD:n muutosesitys 17, että puolueet voisivat kuitenkin olla siinä mukana, eli yhden ihmisen palkkaamisesta lisää tuohon nuorisotyöhön. Kiitos. Sirpa Paatero, ole hyvä. Valtuutetut ja virkamiehet, halusin tulla puhumaan, koska haluan yleensä nähdä ihmiset, joille puhun, ja sen takia tämä paikka on parempi. Eli Kotkan budjetti ensi vuodelle vaikuttaa yhä edelleen hämärältä siitä syystä, että meillä on iso hyvinvointialueuudistus, jonka vaikutuksista on vielä joitakin häntiä tulossa, ja toisaalta TE-uudistus, joka on alkamassa vasta vuonna 2025. Mutta ehkä vielä enemmän hämärässä on meidän tiedossa oleva siirto valtionosuuksien osalta, koska se piti tulla jo lausuntokierroksella nyt syksyllä, mutta sitä on siirretty kuntavaalien jälkeen ja arvaamme kyllä miksi. Toinen uudistus oli kiinteistöverouudistus, jolla on käynyt samoin. Eli näistä syistä meillä on hieman hämärää tämä tulevaisuus. Mutta tiedätte, että kuntien tulot koostuu kuntaveroista, kiinteistöveroista, yhteisövero-osuudesta, valtionosuuksista, valtion avustuksista, myyntituloista ja erilaisista maksuista. Ja nyt Kotkahan on pitkän aikaa ollut jo sen kysymyksen kohdalla, että väestön määrä on vähentynyt. Ja teille, meille kaikille, kysymys on siitä,
Suostutaanko tähän? Otetaanko se annettuna? Aloitammeko tämmöisen järkevän sopeutumisen vai luotammeko siihen, että tulevaisuudessa Kotkaan voi muuttaa, täällä voi syntyä lisää lapsia, täältä ei tarvitse muuttaa pois. Koska näillä molemmilla, näillä kaikilla on merkitys valtionosuuksiin, jotka tulee asukasmäärän mukaisesti, mutta erityisesti verotuloihin. Yritysten kautta, kuinka paljon meillä on yrityksiä, tulee yhteisövero-osuutta, kuntaveroosuutta tulee sen mukaan, paljonko meillä on ihmisiä, jotka maksaa kaikesta, paitsi pääomatuloista, meille verotuloja. Ja sen takia on hyvä tietysti, että meillä tässä kohtaa on tämä 40 miljoonan puskuri, jolla pystytään tämä hämärä vaihe menemään tästä yli. Ja toisaalta olen iloinen, että Kotkan kaupunki on yhä edelleen säästänyt meidän konsernin, koska tiedätte hyvin, että tasapainoa tulee siitä, että meillä on satama ja energia, joiden kanssa tästä konsernista kokonaisuutena saadaan lisää plussaa. Tämän TE-palveluiden osalta minä olen tyytyväinen, että näin on päätetty tehdä, että sivistys- ja TE-palvelut ja työllistämisen vastuu on kunnissa, mutta kyllähän tähän lisähaastetta nyt tulee. Ja toivon, että muistatte, kun se on muutaman vuoden ollut olemassa, että konkurssien määrä lisääntyi ja järjestöjen mahdollisuus työllistää väheni samanaikaisesti. Koska nämä kaksi syytä eivät ole TE-palvelu-uudistuksen eikä Kotkan kaupungin syitä, vaan konkurssien määrä, työttömien määrä lisääntyy muista syistä, siihen voidaan palata myöhemmin, ja järjestöt joutuvat vetämään alas omia työllistettyjään. Mutta tärkein syy mun mielestä siis on saada Kotkaan lisää ihmisiä, muuttajia, on ne muuttajat sitten lapsia, aikuisia, vanhuksia, mistä tahansa maasta. Koska vain silloin tämä pysyy elävänä tämä kaupunki. Mutta suurin merkittävin syy ihmisten muuttoon on työ. Yli 1/3 ihmistä vastaa, että työn perässä muutetaan. Ja tämän takia olen iloinen, että meidän Kursor ja kaupunki yhdessä on luomassa lisää työpaikkoja. Toinen, mihin se vaikuttaa, nyt mä en näe mitään kelloa, anteeksi, vaikuttaa, on tietysti palveluiden lisäksi myöskin yksityisten palveluiden käyttö. Eli sitä kautta myöskin tulee lisää työtä, kun meillä on ihmisiä, jotka käyttävät meidän kauppapalveluita, meidän kaikkia muitakin palveluita. Kiitokset, anteeksi pahoittelut, että meni yli aikaa. Kiitoksia. Tosiaan 3 minuutin puheenvuorot. Sitten Raija Keveri, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja läsnäolijat ja muut kuulijat. Aivan ensimmäiseksi haluan kiittää, siis kuulostaa tämä nyt vähän kuluneelta ja tutulta lausahdukselta, mutta haluan kiittää erittäin hyvistä ryhmäpuheenvuoroista ja esityksistä. Raastavaa, että ne kaikki lisäesityksetkin, jollain tavalla ne on niin kuin tarpeellisia varmaan ja kannatettavia, mutta talouden realiteetit tietää, niin eihän jostain kaikkia ei voi kannattaa. Mutta että se, mistä mä haluan puhua, niin sitä uimahallista, se on valtavan tärkeää meidän kaikkien kotkalaisten asukkaiden hyvinvoinnille ja terveydelle. Se, vaikka meidän investoinnit taitaa olla tapissa, ja eilen vielä ajattelin, että eikä se haittaa, jos sitä muutamalla vuodella siirtää sinne 5 vuodella, mutta sitten kuulin ja minulle selvisi, että se voidaan sulkea päivänä minä hyvänsä, koska se on niin huonossa kunnossa. Ja se olisi kyllä kotkalaisten hyvinvoinnille tuhoisaa. Sitähän voi käyttää kaikki kotkalaiset vauvasta vaariin ja jopa aiempinkin raskaana ollessa. Minäkin olen aikoinaan sitä viimeisillään raskaana 4 lapsen äitinä pitänyt terveyttäni yllä ja varmaan on ollut hyväksi vauvallekin. Se on auki joka viikonpäivä ympärivuorokautisesti. Se on hyvin saavutettavissa. Ja mikä pettymys oli lapsenlapsille, kun syyslomalla ei Kotkassa ollut yksikään uimahalli auki. Ja sitä pitää varoa, että tällainen ei toistu.
Se on lisäksi ainoa liikuntamuoto, jota moni, varsinkin ikääntynyt ja liikuntarajoitteinen, voi käyttää. Myös yhä lisääntyvä rollakansa. Sen puute toisi mukanaan monia ongelmia heti sekä etenkin pitkällä aikavälillä. Liikkumattomuutta, masentuneisuutta, sairauksia ja terveydenhuollon edelleen kuormittumista. Tapaturmista vammautuneille uimahalli on monesti ainoa mahdollinen kuntoutusmuoto. Itse en tässä seisoisi, jos en olisi voinut kuntoutua Katariinan uimahallin vesijuoksussa hamstring-jänne-operaation jälkeen. Siis minulla ei ole kompetenssia sanoa, että onko mitään investointia, josta voisi saada korvaavan säästön, mutta kuitenkin kannatan lämpimästi tätä, että uimahallin suunnittelua aikaistetaan. Kiitos. Riina Brufors. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Jari Elo tässä ystävällisesti minun nimeni mainitsi. En valitettavasti ole voinut heti ottaa repliikkiä. Piti muutama faktatsekki tehdä tuossa. Kommentoin tähän Hovinsaaren päiväkotimuutosesitykseen liittyen. Ensinnäkin Jari sanoi tuossa, että Hovinsaaren lapsiennusteet näyttävät hyville. No, saamamme tiedon mukaan lokakuun lopussa Hovinsaarella oli alle 6-vuotiaita lapsia yhteensä 51 kappaletta. Tällä hetkellä valmisteltu hankeselvitys on päiväkodille, jonka mitoitus on 63 lasta. Tästä voi jokainen sitten itse miettiä, että onko se riittävä pohja, koska kuitenkin varhaiskasvatuksen osallistumisaste ei ikinä missään alueella ole 100%. Pyydän myös huomioimaan, että meidän ryhmä on esittänyt tämän hankkeen siirtämistä 2 vuodella, ei siitä luopumista. Paikka pitää harkita uudelleen. Me tiedetään myös, että Hovinsaaren koulun tulevaisuus on kysymys, joka tulee uudelleen päätettäväksi seuraavassa valtuustossa. Ja jos sille tontille tuodaan nyt uusi päiväkotirakennus, se voi rajoittaa myös sen koulun tulevaa käyttöä jossakin muussa kuin koulukäytössä, jos niin tapahtuu. Toivottavasti ehdin muutkin asiat, mutta muutkin on vetänyt täällä vähän pitkäksi tänään näitä puheenvuoroja, niin toivottavasti se sallitaan myös minulle. Muutamista muutosesityksistä, joita muut ryhmät ovat tehneet. Tässä muutosesityslistassa muutos numero 16 koskien viestinnän lisäresurssointia. Kristillisdemokraatit ovat esittäneet 60 000 euroa lisäpanostusta tuleville vuosille. Olemme tästä Mikon kanssa neuvotelleet ja kokoomus RKP on valmis antamaan tukensa tälle muutosesitykselle sillä edellytyksellä, että tähän muutosesitykseen lisätään maininta siitä, että osa tästä saatavasta rahasta tullaan käyttämään Jukolan viestin markkinointiin. Jukolan viestihän tullaan käymään Kotkassa kesällä 2026. Kyseessä on merkittävä suurtapahtuma, jonka taloudelliset vaikutukset on noin 8–10 miljoonaa euroa ja nimenomaan hyvää tähän meidän paikallistalouteen. Eli tältäkin kannalta katsottuna näemme, että tämä on hyvin käytetty satsaus. Sen lisäksi tulemme antamaan tukemme perussuomalaisten muutosesitykselle koskien Katariinan meripuiston WC-rakennuksia. Olemme saaneet tiedon, että nykyisillä WC-rakennuksilla pystytään operoimaan ja toimittamaan WC-palvelut myös tulevana kesänä 2025, ja uusi paremmin valmisteltu investointimäärärahaesitys kunnollisine suunnitelmineen tuodaan seuraavan talousarviokokoukseen. Kiitos. Ja sitten Mikko Almgren. Kiitos puheenjohtaja. Repliikkipuheenvuoro, että tämä Riina Bruforsin muutosesitys tuossa esittämäämme kohtaan 16 niin sopii. Ja tarviiko siihen sitten laittaa tekstilisäys tästä Jukolan viestistä? Kiitos. Mitä se tekstilisäys, tarviiko tehdä? Kun Riina ehdotti sitä Jukolan viestiä.
Tarviiko se tehdä tekstilisäystä? Ei tarvitse tehdä uusi ehdotus, koska ei semmoista ollut. Aha. Meidän ymmärrykseen siitä pitää tehdä ihan uusi tarkennettu ehdotus sitten. Tehkää se, jos te haluatte, niin tehkää keskustelun aikana. Mitä? Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Eikö nyt tässä vaiheessa kuitenkin ole vielä mahdollisuus täydentää tätä muutosesityslistaa? Eli lisätään muutosesitykseen numero 16 tämä maininta tästä Jukolan viestistä. Haluatteko te, että se toimitetaan kirjallisesti kirjaamoon? Joo, mielellään. Laitan Mikon mukaan jakeluun, kiitos. Selvä. Teette siitä lisäyksen tänne muutosehdotukseen numero 16. Sitten, onko Jari Elolla kommenttipuheenvuoro? Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Niin kuin Riina tuossa sanoi ja otti esille faktat pöytään, mutta unohdin myös kertoa, että paineet Kotkansaarella päivähoitopaikkoihin tulevat kasvamaan, kun Meripirtti muuttaa sieltä Mussalo, niin sieltä päin Hovisaarelle päin siirto kasvaa ja varmaan niin kannattaa nämäkin ottaa huomioon siinä tarpeen. Mikä? Merimaja. Korjataan nyt sekin vielä, ettei tarvitse sit korjaa mun puolesta. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, Jani Paananen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja muut läsnäolijat. Hirvejoen silta, se on totta, että siinä on yksityisiä maita ja vesialueita, mutta sillan on rakennuttanut Kymin kunta vuonna 1972. Kuntaliitosten yhteydessä silta on siirtynyt Kotkan kaupungille. Ja Kotkan kaupunki on myös kaavoittanut siihen osa yleiskaavassa ulkoilureitin. Siitä ollaan oltu yhteydessä kaupungin suuntaan vuodesta 2018, jolloin se todettiin, että se alkaa olla huonokuntoinen ja riski. Nyt se alkaa olla siinä kunnossa, että se on vaarallinen kaikille kulkijoille. Ja käsitykseni mukaan vastuu on kaupungilla kuitenkin, kaupungin omistamassa sillassa. Ja koska muuten ei ole tapahtunut mitään, niin saatiin tällainen ehdotus, että se nyt yritetään saada esiselvitykseen tulevalle vuodelle ja sen jälkeen pystyy kaupunki tekemään omat ratkaisut, pitääkö se purkaa, tarvitaanko se uutta siltaa vai korjataanko se. Eli tämä on tarkoitus ennen kuin siellä tosiaan joku lapsi bussille kulkeessaan katkaisee jalkansa tai uppoo joen pohjaan. Kiitoksia. Kiitos. Sitten Lauri Eerola. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. TE-palveluiden uudistus, niin siinähän miten tärkeästä asiasta on kyse, niin se on aika vähän saanut mainintaa tai julkisuutta verrattuna esimerkiksi sote-uudistukseen, mikä taannoin tehtiin. Sote-uudistus varmaan rahamäärällisestikin isompi, mutta sen takia rinnastan näitä, että maakunnan palvelut tai valtion palvelut, muut maakunnan palvelut tai sitten kuntien palvelut, jos ne toimii, niin ne tarvii hyvän rahoituspohjan ja siinä vaiheessa tämä työmarkkinoiden toimivuus tulee aivan oleellisesti esille. Työllisyystilanne tällä erää on haastava ja valtion puoleltakin tulee nyt meille kunnille ehkä enemmän keppiä kuin porkkanaa motivoimaa tekemään tätä uudistusta, mutta näkisin silti uudistuksen olevan ihan ehdoton parannus nykyiseen malliin verrattuna. Eli jos tuolla turuilla toreilla keskustelee niin työntekijöiden kuin myös yritysten, pitää aina muistaa, että tämä TE-palvelu-uudistus ja TE-palvelut koskee myöskin yrityksiä, se usein unohtuu, puhutaan ehkä vain sen työntekijän näkökulmasta, mikä on tosi tärkeä, mutta yritykset on vähintäänkin yhtä tärkeä osa TE-palveluita, niin siellä ehkä koetaan asia niin, että TE-palveluilta ei ole saatu sitä palvelua, mitä haettu. Työntekijät kokee, että eivät ehkä löydä niitä työpaikkoja TE-palveluiden kautta ja yritykset kautta muut yhteisöt, niin kokee niin, että TE-palvelujen kautta ei löydy tekijöitä. Toivotaan, että hyvin toimivat työmarkkinat ja hyvin toimiva TE-uudistus niin auttaa ensinnäkin yrityksiä siihen, että he kokee ja uskoo siihen, että Suomessa on hyvä tehdä investointeja, panostaa yrityksiin ja sitä kautta palkata työntekijöitä. Nyt tässä vaiheessa uudistusta niin meillä on
oikeastaan näytön paikka siihen, että me saadaan homma toimimaan ja jalkautetaan tämä TE-palvelut ja ne työmarkkinatori esimerkiksi, mikä sieltä netistä löytyy, niin että niin työntekijät kuin nämä yritykset osaa sitä hyvin käyttää ja osaa käyttää sitä palvelua. Kiitosta tässä vaiheessa jo näille, ketkä työssä on ollut mukana ja tehnyt tätä siirtoa. Mun näkemyksen mukaan niin meillä täällä Etelä-Kymenlaaksossa, eli Kotka vastuukuntana, niin askelmerkit on oikein hyvin otettu ja siinä vaiheessa, kun pitää ensi vuonna ponnistaa tähän uudistukseen, niin meillä sitten loikka kantaa onnistuessa aika pitkälle. Kiitos. Anne Heikkilä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Hovisaaren päiväkodin rakentaminen ja sen päätöksenteko sisältää kokonaisuudessaan koko draaman kaaren. Me ollaan vuosia puhuttu tästä, edestakaisin tehty näitä päätöksiä niin lautakunnassa kuin täällä valtuustosalissakin. On todella ikävää, että vastakkain asetetaan Metsola ja Hovinsaaren perheet. Metsolassa on tällä hetkellä 2 päiväkotia. Hovinsaarelle ei ilmeisesti haluttaisi edes sitä yhtä. Lapselle varhaiskasvatus- ja opetustoimen toiminta on omien vanhempien tuen ohella erittäin tärkeää kasvu- ja kehityksen tukea. Kaikilla lapsille tämmöistä tukea ei perheessä ole saatavissa. Saattaa johtua esimerkiksi sosioekonomisista ongelmista, mitä perheessä on, ja silloin tarvitaan ulkopuolista tukea. Valtuutettu Iivonen peräänkuulutti omassa puheenvuorossaan aikuisten läsnäolosta. Ja itse näen, että nimenomaan tämmöiset turvalliset päiväkodin vanhemmat niin tuovat lapselle sitä turvaa ja hyvinvointia. Ja itse näen, että mitä kauemmaksi palvelut menee, sitä epävarmempaa on, että juuri ne lapset, jotka sitä päiväkodin palvelua tarvii, niin sinne enää pääsevät jatkossa. Ja minun mielestäni Hovinsaaren päiväkodin rakentaminen on myös arvovalinta. Näillä päätöksillä me päätetään myös, että minne jatkossa lapsiperheet muuttaa. Kiitos. Henri Herranen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tänään tosiaan käydään näitä talousarvion muutosehdotuksia läpi ja itselläni on tässä muutama poiminta. Hovinsaaren päiväkoti. Tämä on mun mielestä siinä määrin tärkeä asia, että ei tässä kaupungissa laitettaisi eri asuinalueet eri arvojärjestykseen, että Hovinsaari on paikkana ihan yhtä arvokas kuin mikä vaan muukin asuinalue täällä. Ja jos sieltä nyt on olemassa oleva päiväkoti, mikä siellä tälläkin hetkellä toimii, ajatellaan, että se tieto on, että ei ole tulos sen tilalle uutta päiväkotia, eli Hovinsaaret lakkautetaan päiväkoti, niin se vaikuttaa myös siihen asuinalueen haluttavuuteen, että ei sinne ole sit uusiakaan lapsiperheitä alueelle tulossa, ja saattaa tapahtua myös alueelta muuttoa pois. Sitten seuraava poiminta, konserttitalon tuolien uusiminen. Tämä on aika järkyttävän iso summa, 160 000 euroa, ja tosiaan on selvitetty, että nekin pystyttäisiin kunnostamaan. Esimerkkinä tälläkin hetkellä esimerkiksi paikallisen koulun Ekamin muun muassa pintakäsittelypuolen oppilaat etsivät koko aika työharjoittelupaikkoja, koska koulun työsalit on aika täynnä, opettajia on vähennetty, ja tällainenkin mahdollisuus voitaisiin mahdollisesti selvittää, että haluaisiko esimerkiksi Ekami niitä kunnostaa. Varmasti säästettäisiin vähintään 100 000 euroa. Siitä on ilahduttavaa, täällä on SDP on havainnut tällaisen, että suunnitellut strategia- ja liiketoiminnan suunnitelman päivitykseen tulee sisältää kannattavuuslaskelma. Ja tällä viitataan muun muassa tapahtumakeskuksen toimintaa. Ja tämä on hyvä, että tätä viimeistään tässä kohtaa aletaan laskea kannattavuuslaskelmia, kun se on vähän myöhäistä, mutta hyvä tulevaisuuden kannalta. Sitten on ikävä asia on tällainen huomata, että vuodesta toiseen esitetään täysin ilman minkäänlaista pientä taustatyötä. Eli jos te valtuutetut teette valtuustoaloitteita, niin tehkää nyt hyvät ihmiset jonkunnäköistä pohjaselvitystyötä tähän. Tässä on Vasemmistoliiton esitys, että Hovinsaarelle kevyen liikenteen silta, ja mun käsityksen mukaan mitä tämä esitys juontaa, niin siinä olisi Puolan laiturilta olisi Kantasatamaan suunniteltu kevyen liikenteen silta, että ihan yksinkertainen selvitystyö, siinä on veneväylä ja
okei, on avattavia siltoja, mutta tämä maksaa niin kuin useita kymmeniä miljoonia euroja, eikä sillä ole varmaan mitään käytännön hyötyä. Sitten Kauppatorin kesävesipisteet. En oikein ymmärrä sitä, että siinä on ympärillä olevia kivijalkaliikkeitä, jotka pystyy näitä palveluja tarjoamaan, niin ne asetetaan taas eriarvoiseen asemaan, että tulee joku ulkopaikkakuntalainen markkinamyyjä, mille valmiiksi vetää veet ja viemäröinnit ja se alkaa sitten jotain tuotteitaan valmistamaan ja myymään siinä, niin en näkisi, että on sen takia tarvetta tällaiselle torille. Että jos se nyt halutaan jotkut turistit saada vettä, niin varmasti jokaisesta ympärillä olevasta kivijalkamyymälästä tai liikkeestä niin on mahdollista saada vettä velotuksetta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Tiina Montonen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Hovinsaaren päiväkodin rakentaminen on mielestäni paikallaan, sitä ei pidä lykätä. Lähipäiväkodilla voi tukea lapsiperheiden pärjäämistä, jotta pitkät kuljetusmatkat jäävät pois aamuista ja illoista. Lapsinäkökulmaakaan ei pidä unohtaa. Kaveruussuhteet toteutuvat parhaiten, kun päiväkoti on asuinalueella, perheet oppivat tuntemaan toisiaan ja lasten kaverisuhteita on helppo pitää yllä. Hovinsaaren päiväkodin rakentaminen on ollut suoranaista poliittista venkoilua kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnassa. Milloin paikka ei kelpaa, varhaiskasvatuksen tarveselvitys paikkamäärineen ei kelpaa ja niin edelleen. Nyt halutaan jopa laittaa lisää rahaa uuden tarve- ja hankesuunnitelmien tekemiseen. On nostatettu vastakkainasettelua parin kaupunginosan palvelujen välillä, mikä mielestäni on turhaa. Tämä ei ole hyvä asia päiväkotien henkilöstölle eikä alueiden asukkaille. Varhaiskasvatus elää aina sen mukaan, miten paljon varhaiskasvatuspaikkoja alueella tarvitaan. Olen tätä vaihtelua koko työurani ajan seurannut. En voi millään uskoa, että Metsola-Korelan alueella ei jatkossa päiväkotia tarvittaisi. Metsolan alueen tunnen, olen elänyt lapsuuteni ja nuoruuteni siellä ja käyn siellä säännöllisesti. Tällä hetkellä Metsolassa päiväkoteja on 2 ja alueella on paljon omakotitaloja myynnissä. Sukupolven vaihdoksessa taloihin muuttaa useimmiten lapsiperheitä. Hovinsaaren koulun säilyminen ei ole sidoksissa alueen päiväkotitarpeeseen, kuten ei muillakaan alueilla. Merimajan päiväkodin muuttaessa vuodenvaihteessa Mussaloon ja Hovinsaaren päiväkodin toiminnan päättyessä ensi kesänä Kotkansaaren ja Hovinsaaren paikoista tulee olemaan iso vajaus. Alle kouluikäisiä lapsia Kotkansaarella ja Hovinsaarella on yhteensä 356, paikkoja taas Kotkansaarella, Meripirtin päiväkodin puutalossa 32 ja Katariinan päiväkodissa noin 100. 132, 356. Tällainen suhde. Jos tästä vähentää alle 1-vuotiaat ja esikoululaiset, silloinkin vielä tarvitaan paikkoja lisää. Lapsimäärä ja paikkamäärä eivät tule millään kohtaamaan. Ensi kevät sitten kertoo, kuinka paljon Kotkansaaren ja Hovinsaaren alueelta tulee ensi elokuussa varhaiskasvatuspaikkoja puuttumaan. Tämäkin on nyt asia, joka minun mielestäni meidän tulee ratkaista. Ei olla ideologisesti jonkun asian vastaan. Uutta Hovinsaaren päiväkotia ei rakenneta ensi vuonna, mutta mitä pikemmin, sitä parempi. Sillä helpotetaan myös Kotkansaaren tilannetta. Myös Hovinsaari ansaitsee päiväkotinsa. Se on alue, jonne voidaan kaavoittaa asuntoja ja sinne on hyvät liikenneyhteydet muualta. Minä olen järjellä ja sydämellä Hovinsaaren päiväkodin puolesta. Kiitoksia ja pyydän saaden huomauttaa, että 3 minuutin puheenvuoro ja kiitos. Eeva-Liisa Frilander-Paavilainen, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hyvän tuulen messut on hyvin suosittu ja mielenkiintoinen tapahtuma, jota me tarvitsemme täällä Kotkassa.
Se on maksuton, kaikelle kansalle sopiva, perheille, yksinäisille ihmisille ja niin edelleen. Siellä on tarjolla kaikkea kaikenlaisille ihmisille. Tekee myös Satama-areenaa tunnetuksi kaikille kaupunkilaisille ja myöskin paikkakunnalla vieraileville. Ja se on siksikin hyvä, että siinä aikana on ilmainen julkinen liikenne. Eli myös vähävaraisilla on mahdollisuus osallistua tähän maksuttomaan tapahtumaan. Se sopii myöskin erittäin hyvin Kotkan kaupungin strategiaan tällaisena tapahtumana. Oppikirjoja tulee lisätä Kotkan kouluihin. Kaikki kasvatustieteelliset tutkimukset osoittavat, että oppiminen ei ole syvällistä sähköisten laitteiden avulla, vaan tarvitaan syvällistä perehtymistä itse teksteihin, paperiversiona olevaan tämmöiseen moodiin. Ja niin ollen virkamiehille esittäisin kyllä sitä, että pikkuhiljaa kaikille ekaluokkalaisille hankittaisiin aapimen, joka ei tänä päivänä ole, se on koulukohtaista, että miten ne resurssit siellä koulussa jaetaan, niin jotkut koulut saa aapisen ekaluokkalaisille, mutta jotkut koulut eivät saa. Omat lapsenlapset ovat sanoneet, että ne saivat ja me emme saaneet. Mistä on kysymys? Ostin itse tästä Passatista aapisen, se maksoi 10 € Passatin kirjakaupassa. Eli sähköisiin laitteisiin menee enemmän aivan taatusti ja niiden uusimiseen kuin jos aletaan hankkimaan ihan systemaattisesti ihan oppikirjoja. Tätäkin on valtakunnan tasolla keskusteltu, oppikirjat ovat tärkeitä. Sitten musiikkiopisto on ollut 10 vuotta väistötiloissa. Tämä on aika merkillinen asia, että musiikkiopistolle ei ole löytynyt tiloja tai ei olla entisiin tiloihin, ei ole tehty hankesuunnitelmaa. Siis 10 vuotta väistötiloissa, siellä on 516 opiskelijaa tällä hetkellä ja 50 henkilökuntaan kuuluvaa, jotka ovat tietenkin veronmaksajia. Järkyttävää on se, että lukukausimaksu tällä hetkellä on 800 € lukuvuosi. Tiedän, kun minun omat 3 minuutin puheenvuorot, kiitos. Minun lapsenlapset on siellä, niin se on 800 €. Ja viimeisenä huoli nuorista. Vapettamiseen on kuollut Amerikassa 2500 nuorta. Seuraavaksi Mika Nikkinen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Olen kuullut monesti tässäkin salissa lauseen, että Kotkan kaupungin tavoitteena on olla turvallisuuden kärkikaupunki. Tuolla kaukana pohjoisessa paikassa nimellä Huruksela sijaitsee Hirvejoen silta, josta Janikin mainitsi. Niin tämä silta, tämä ei todellakaan ole turvallinen, ja tämän sillan omistaa Kotkan kaupunki. Jos me heijastaisin sen kuvan siitä sillasta tuonne näytölle, niin työ kauhistuisitte kaikki siitä. Kävin eilen katsomassa paikan päällä, missä kunnossa tämä silta on. Sitten puhutaan myös liikunnasta ja näistä tärkeistä ulkoilureiteistä. Ja monesti tuo varsinkin nämä Kotkansaaren reitit, mutta tuolla pohjoisessakin on näitä ulkoilureittejä ja pyöräilyreittejä. Eli ei pidä unohtaa myös niitä reittejä. Eli on todella tärkeää, että kaupunki ryhtyy nyt selvittämään, mitä tälle sillalle tehtäisiin. Ja tähän on siinä kohdassa 30 varattu 20 000 € rahaa, että selvitetään tämä sillan kohtalo. Ja tämä on todella pieni raha siihen versus siihen, jos joku tippuu siitä sillalta. Siitä menee pieni lapsiikin yli, ja jos tippuu sillalta, niin on aika iso katastrofi sen jälkeen. Että ehdottaisin, että lähdette mukaan tähän ehdotukseen. Kiitos. Antti Hyyryläinen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Täällä on nyt puhuttu monessa puheenvuorossa tietysti tästä taloudellisesta epävarmuudesta ja siitä, että kuinka vaikeaa on ennustaa sitä taloutta, mutta kysyn nyt ihan, että uskooko joku ihan tosissaan siihen, että meillä sitten joskus olisi sellainen talousarvio, jossa kaikki on kirkasta ja selvää ja meillä ei olisi, niin kuin valtuutettu Rauhala hienosti kuvasi, usvaista talousnäkymää, että kyllä minä luulen, että
rohkenen ainakin epäillä, että kyllä tässä salissa tullaan tulevaisuudessakin talousarviot tekemään semmoisessa ennustamattomassa hernerokkasumussa, että ei ehkä kuitenkaan pysty koskaan olemaan varma siitä, mitä tulevina vuosina tapahtuu. Ja valtuutettu Paatero minusta hyvin kysyikin tuossa, että tyydymmekö tavallaan vaan siihen sopeutukseen ja ikään kuin tähän negatiiviseen näkyvään, vai ehkä teemmekö jotain muitakin toimenpiteitä. Ja minusta se on niin, että sekä että pitää samanaikaisesti tietysti varautua, mutta kyllä pitää myös olla sitä kykyä ottaa riskejä meidän siellä talousarviossakin, että ei voi olla ihan vaan pelkästään sitä, että varaudutaan koko aika kaikkein pahimpaan. Muuten me niin kuin helposti sitten näivetämme ne meidän omat toiminnot. Tässä myöskin valtuutettu Rauhala totesi, että ei ole virkamiehet hyvin valmistelleet, niin sinänsä pitää todeta, että tosiaan nämä resurssilastenhoitajat ovat tälläkin hetkellä kaupungin palveluksessa tuonne huhtikuun loppuun asti, eli sinänsä se ei ole vaikeaa valmistella heidän lisäämistä niin kuin teknisesti, ja resurssiopettajatkin olivat vielä viime lukuvuoden loppuun ja nyt vasta poistuneet, että niiden lisäys ei teknisesti ole mitenkään hankalaa. Se, miksi virkahenkilöt eivät sitten sellaisia esityksiä ole tehneet, niin sehän johtuu yksinkertaisesti siitä, että kun ne on valtion hankerahoituksella rahoitettu ja se raha on hävinnyt, niin eihän virkahenkilöt ole voineet esittää, mikäli me poliitikot emme ole osoittaneet tahtoamme täällä salissa, että tähän resursseja laitetaan. Eli meidän se tehtävä on, että me esitämme ne resurssit, jotta virkamiehet voivat sitten tällaisia esityksiä edes tehdä. Nyt kuitenkin, kun näistä on ollut paljon puhetta, niin keskusteltuani vihreiden valtuustoryhmän kanssa, niin me muokkaamme meidän resurssihoitaja- ja resurssiopettajaesityksiä siten, että kun alun perin esityksessä esitettiin 13 resurssiopettajaa, esitämme 7, ja resurssilastenhoitajia kun esitimme 6, esitämme 3. Ja tämä vaikuttaa summiin niin, että resurssiopettajien kohdalla menolisäys on 148 000 talousarviovuonna ja 357 000 suunnitelmavuosina, ja resurssilastenhoitajien kohdalla talousarvio vuonna 71 250 euroa ja suunnitelmavuosina 135 000 euroa. Laitan tämän muutetut esitykset tuonne kirjaamoon ja toivoisin puheenjohtajalta, että ennen yleiskeskustelun loppumista jossain vaiheessa voisi olla neuvottelutauko ryhmillä. Kiitos. Kiitoksia. Joukko Rauhalalle kommenttipuheenvuoro. Ja hyvät valtuutetut, kun nimi nyt tuossa 2 kertaa mainittiin, niin käytän oikeuttani tähän repliikkiin. Minusta valtuutettu Paatero piti aivan loistavan puheenvuoron siitä, mitä se usvaisuus nyt tarkoittaa tässä meidän taloudellisessa tilanteessa. En lähde sitä nyt enää tässä toistamaan. Ja sitten minä tarkoitan huolellisella tarve- ja vaikutusanalyysillä jotain muutakin kuin vain vallitsevan tilanteen jatkamista ja sitä käyttämistä perusteena joihinkin henkilöstölisäyksiin. Kysyin omalta opettajatyttäreltäni eilen isänpäivällispöydässä, että mitäs mieltä olet tästä, niin hän sanoi näin, että kyllä hän mieluummin omalle luokalleen ottaisi 1 erityisopettajan ennen kuin 3 resurssiopettajaa. Kiitos. No niin, ehditään vielä. Niina Prasko, ole hyvä. Voi kiitos, jännitin kovasti, että lähteekö ruokatauko vai mun puheenvuoro, mutta lähti onneksi puheenvuoro. Kun Kotkan kaupunki aikoinaan päätti tästä tapahtumabisneksestä ja investoinnista, niin se myös tarkoitti sitä, että liiketoimintaan pitää keskittyä. Ja tosiaan silloin oli kyllä esillä aluetalousvaikutukset ja kannattavuuslaskennat ja kaikki tämmöiset oleelliset, tarpeelliset asiat. Mutta siitä ajasta tämä maailma on mennyt eteenpäin ja konsepti on vähän muuttunutkin siitä, mitä Pink Eminence aikoinaan laski näiden osalta laskelmiaan. Ja kiitos siitä, että on suunniteltu jo nyt liiketoimintasuunnitelman päivitys ja se on oikein tervetullut. Ja todetaan, että yleensä liiketoimintasuunnitelma kyllä ihan tämän kannattavuuslaskelman
jo ihan automaattisesti sisältää ja paljon muitakin laskelmia. Että siitä ymmärryksestä nyt ei ole kysymys, vaan siitä, että valtuustona halutaan painottaa sitä, että se kannattavuuden parantaminen on meidän ykköstavoite. Ja kannattavuus ehkä näin lyhyellä oppimäärällä on sitä, että tulot ovat suuremmat kuin ne menot. Ja vaikka tämä tapahtumakeskus jonain päivänä olisikin niin sanotusti plussalla, niin silti tämä on jatkuvaa työskentelyä, kannattavuuden seuranta ja markkinoiden seuranta. Nämä on ihan perusasioita liiketoiminnan kehittämisessä ja meidän täytyy olla myös perillä siitä, mistä tämä kannattavuus syntyy myös tulevaisuudessa. Jos nyt toteamme kuitenkin, että tapahtumakeskus ei tule pärjäämään, niin se tarkoittaa sitä, että kaupungin johdon tehtävänä on ihan selkeästi tuoda asia esiin, olkoon lopputulos ihan mikä hyvänsä. Ja tulee myös linjata, miten sitten jatkossa toimimme. Se on meidän strateginen valinta. Ja meidän tehtävä on myöskin tukea meidän kaikkia konsernin yhtiöitä, yhtiön johtoja ja hallituksia siinä, että he onnistuvat omassa työssään. Ja tämä päivitetty liiketoimintasuunnitelma on juuri sitä, että kaupunki ottaa kantaa tällä tavoin siihen, että tämäkin tapahtumabisnes pystyisi tulevaisuudessa myös jatkamaan ja luodaan siitä positiivista kuvaa. Kyllä oli lauantain Vartiaisen konsertti mahtava kokemus. Voin sanoa, että sali oli melkoisen täynnä, mutta niitä pitää olla aika monta viikon aikana. Kiitos. Kiitoksia. Nyt on kello 12. Pidämme tunnin ruokatauon ja tähän tiedoksi, että 3 muutosehdotusta on tullut. Eli me teemme uuden listauksen, jossa ainakin nämä 3 muutosehdotusta ovat. Jos tulee muita, niin nekin lisätään siihen ja sitten siitä tehdään äänestyslista aikanaan. Ja sitten on siellä kokoushuone 3 myös ruokailua varten. Tunnin tauko.
Hyvät ystävät, jatketaan asian käsittelyä ja jatketaan näillä valtuutettujen puheenvuoroilla. Ja tässä samalla kun näitä valtuutettujen puheenvuoroja käydään, niin me yritämme pohtia, että kuinka tätä ikään kuin jatketaan sitten, eli milloin äänestetään ja saadaan sitten nämä uudet päivitetyt äänestyspaperit ainakin niistä kohdista, missä on tehty muutosehdotuksia. Mutta nyt 3 minuutin puheenvuorot jatkuu. Juho Eerola, ole hyvä. Ja, valtuutettu Hyyryläinen omassa puheenvuorossa, ei omassa puheenvuorossaan, vaan vasemmistoliiton ryhmäpuheenvuorossa siteerasi roomalaista senaattori Catoa, kuinka Karthago on aina tuhottava. Mun mielestä on itsellään vähän tällainen samanlainen päähänpinttymä. Se on tämä tapahtumakeskus, jota mun mielestä siis ei tarvitse tuhota mitenkään, vaikka alusta asti olen vähän ollut kriittinen siihen. Mutta kun siellä tapahtumakeskuksessa järjestetään näitä hienoja tapahtumia, sitten kun meidän kaupungissa on muitakin hienoja tapahtumia, muun muassa meripäivät ynnä muuta, niin aina haluan muistuttaa siitä, että mahdollisimman paljon hankintalaki tietenkin muistaen, niin käytettäisiin mahdollisuuksien mukaan paikallista yrittäjää, paikallista toimijaa silloin, kun siellä jotain, tai näissä tapahtumissa jotain järjestettäisiin. Eli kun on äänentoistosta kyse, järjestyksenvalvojapalveluista, ruokapalveluista, ravintolapalveluista ja tämän tämmöisistä, niin nämä on pieniä, nämä tuntuu pieniltä jutulta, mutta nämä saattaa olla kokonaisuuden kannalta sit loppujen lopuksi merkittäviä, kuinka me saadaan esimerkiksi tätä viime viikko sitten puhuttu yrittäjäilmapiiriä tässä kaupungissa vielä entisestään nostettua, niin tämä olisi semmoinen, minkä me aina haluan muistaa sanoa. Toinen asia, mistä täällä on tänään paljon puhuttu, on tämä Hovinsaaren päiväkotihanke versus sitten Metsola-Korela-alue. Olen itse asunut hetken aikaa Hovinsaarelle ja nyt sitten viimeiset reilu parikymmentä vuotta Metsolassa ja olen 20 vuoden aikana työnnellyt niitä lastenvaunuja molempiin suuntiin ja minun mielestä se ei ole kumpaakaan suuntaan yhtään pitkä matka oikeastaan missään kielissä. Olen asunut aikanaan Laajakoskellakin ja sieltä se vasta pitkä matka on saati Hurukselasta, mistä on vielä pidempi matka ja sillatkin haivaa lapsilta alta. Niin ei tämä ole mikään mahdoton tilanne, mutta sen haluan sanoa kuitenkin, että kun kannatan siis sitä, että toivottavasti säilyy molemmissa kylissä tämä nykyinen päiväkotiverkosto ja palvelut olemassa, mutta ei ole ollenkaan huono idea ottaa nyt pieni aikalisä ja siirtää sitä eteenpäin, ja sen aikalisän aikana toivoisin, että huomattaisiin ja muistettaisiin se, kuinka on ollut aikanaan Toukolan päiväkoti siinä keskussairaalan kupeessa. No ne tilat ei enää tietenkään tänä päivänä sovellu mihinkään, mutta se paikka on edelleen olemassa. Se on aika sopivasti minun mielestä, kun sinnekin olen niitä lastenvaunuja aikanaan kärrännyt, niin se on sopivasti juuri siinä niin kuin Metsolan ja Hovinsaaren välissä, eikä kummastakaan suunnasta pitkä matka, että kun näitä vaihtoehtoja sitten mietitään, niin tämmöinenkin vaihtoehto on olemassa. Tässä kaikki, kiitos. Sami Virtanen, ole hyvä. Hyvät valtuutetut, ihan muutama kommentti tähän mennessä keskustelusta. No, jatkan tuosta varhaiskasvatuksesta. Että varhaiskasvatuksen verkkoa kun suunnitellaan, toteutetaan, niin on hyvä huomata, että siinä varhaiskasvatuksessa se yksikkö ei ole niin pelkästään samalla tavalla sidoksissa siihen alueen omiin lapsiin kuin perusopetuksessa, että lapsethan liikkuu paljon laajemmalla säteellä ja lapsia liikutellaan paljon laajemmalla säteellä, kun tuodaan lapsia tai viedään lapsia hoitoon. No sitten valtuutettu Hyyryläinen ansiokkaasti ryhmäpuheenvuorossa nosti esiin sen, että mitä on meidän talouden suunnittelussa tapahtunut, oliko se Antti vuodesta 2017 eteenpäin, ja ne oli ihan oikeita huomioita. Ja puhuit siitä, että olemme siirtyneet tai olemme harjoittaneet tämmöistä pessimististä taloussuunnittelua. No sitä ennen vuodet 2005 vuoteen 2016, jolloin itsekin olen ollut mukana, oltiin varsin optimistisella linjalla aina vuosittain liikenteessä, ja sehän tarina päättyi siihen, että ajettiin seinään ja 50 miljoonaa oli alijäämä ja myytiin sähköyhtiö. Ja sitä ennen jo 10 miljoonalla paikattiin kaupungin kassaa sillä, että jokille siirrettiin meidän romuja kiinteistöjä ja vielä pikkasen viilattiin tasearvoja ylöspäin, että saatiin omia alijäämiä katettua. Se oli sitä optimismia silloin. Toivottavasti siihen aikaan emme ole palaamassa. Valtuutettu Iivoselle kiitos erinomaisesta
mielikuvasta omasta lapsuudestaan. Kuvasi myös omaa nuoruuttani 80-luvulla varsin pitkälle. Ja silloin muuten ei ollut yläkoulussa tehtäväkirjoja, vihkojen kanssa kuljettiin, oli kätevä jättää kotiin silloin kun oli läksyt tekemättä. Ja silloin vanhemmat ei ollut kotona tabletti kädessä tai kännykkä kädessä. Et silloin oltiin vanhempien kanssa talvella luistelemassa tai hiihtämässä ja kesällä retkeiltiin ja veneiltiin ja kalasteltiin. Nuoruus ja lapsuus oli kaikkinensa paljon erilaisempaa kuin tänä päivänä. Silloin ei ollut koulussa resurssiopettajia eikä edes koulunkäynnin ohjaajia. Et jotenkin toivoisi, että löydettäisiin tässä yhteiskunnassa Kotkaakin laajemmin semmoinen näkemys, että millä tavalla me pystytään tukemaan vanhemmuutta ja vanhempia ja millä tavalla vanhemmat olisi se kaikista tärkein turvallinen aikuinen. Tämä on loputon tie, että me ratkotaan sitä ongelmaa sillä, että me lyödään lisäresursseja meidän omiin palveluihin jatkuvasti. Se korjaa oiretta, se ei poista sitä syytä, mikä tällä hetkellä sillä lapsilla ja nuorilla on. Sitten vielä tuosta kesävesipisteestä, mikä on tuolla esityksenä, niin ehkä ottaisin siihen vähän harkinta-aikaa. Se on erittäin tärkeää, että torille saadaan se kuntoon, mutta yleensä tämmöiset vesi-investoinnit ei ole ollut kaupungin investointeina, vaan ne on ollut vesiyhtiön talousarviossa. Sitten Mia Harkkomaa. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Mielestäni Hovinsaari tarvitsee päiväkodin myös tulevaisuudessa. Jos rakentamista siirretään 2 vuodella, meillä tulee olemaan tilanne, että tällä hetkellä kaikki hoitopaikkaa tulevaisuudessa tarvitsevat lapset eivät sellaista välttämättä saa edes muista lähipäiväkodeista. Hovinsaaren ohi kulkee suuri osa julkisen liikenteen busseista ja vanhempien on helppo viedä työmatkallaan lapsi sinne hoitopaikkaan. Hovinsaarella on myös paljon lapsiperheitä, jotka saattavat suunnitella perheen lisäystä, mutta eivät välttämättä sitä tee, kun työhön paluu vaikeutuu päiväkodin puutteen takia. Toivoisin, että valtuutetut arvostaisivat myös Hovinsaaren aluetta. Joona Mielonen. Kiitoksia puheenjohtaja. Pieni vastaus Herraselle ja sitten vähän tästä meidän työllistämisen ehtoesityksestä. Olisin Herraselle muistuttanut, että tämä Hovarin siltatarvehan on valtuuston osayleiskaavassa jo mukana, eli valtuusto on siitä aikoinaan päättänyt. Ja koska Hovinsaari on keskustan luonnollinen kasvusuunta, niin sille löytyy hyviä perusteluita. Ja sitten on myös huomattava, että me ollaan esittämässä Hovinsaaren sillan rakentamista, vaan tarveselvityksen tekemistä, jossa tutkittaisiin siis se, että onko sillä tarvetta, mitä hyötyjä ja haittoja siitä voisi olla. Ja myös muistutuksena, että viime vuonna me päätettiin jo se, että tarveselvitys olisi tehty tänä vuonna, ja käsittääkseni se on nyt siirtymässä ensi vuodelle, ja me halutaan täällä vaan varmistaa, että se sitten myöskin muistetaan. Vasemmistoliitto esittää työllistämisehtoa, että sitä käytettäisiin Karhulan koulukeskuksessa, ja tämä liittyy siihen, että kaupungin hallitus on aikoinaan päättänyt, että Karhulan alueen tulevissa projekteissa tällaista käytettäisiin. Työllistämisehdosan urakoitsija velvoitetaan palkkaamaan tietty määrä vaikeassa työmarkkina-asemassa olevia, ja se etu työntekijän näkökulmasta on, että kyse on oikeasta työpaikasta oikealla palkalla. Kyse ei ole tällaisesta 9 euron kokeilusta tai muusta orjatyöhön verrattavasta tempputyöllistämisestä, vaan oikeasta työstä. Ja Käpylän koulun osaltahan tätä on jo käytetty, ja on saanut yrittäjältä tai tältä urakoitsijalta palautetta, kuinka tämä on toiminut, ja urakoitsija on ollut tyytyväinen näistä 2 työllistetystä nuoresta, ja hän on maininnut myös olevansa iloinen heidän puolestaan ja siitä kokemuksesta. Urakoitsija kuitenkin nostaa esiin hyvin tärkeän huolen tähän järjestelyyn, eli käytännössä he on tammikuussa laittanut haun TE-keskuksen kautta menemään, ja tähän hakuun ei ole kuukausiin vastattu, ja lopulta korttelikodin kautta he on löytänyt toisen työllistetyn tähän hommaan, työllistetyn nuoren. Ja tämän jälkeen TE-keskus ei edelleenkään ole aktiivisesti auttanut asiassa, ja lopulta 10 kuukautta haun jälkeen tämä toinen saatiin mukaan projektiin. Ja nyt tämä TE-uudistushan tuo työllisyydenhoidon kaupungille, mikä tulee tekemään kaupungista merkittävän tekijän.
Ja minä uskon, että nämäkin ongelmat saadaan varmasti nyt helpommin selätettyä ja työllistämisehdon käyttämistä voidaan jatkossa jopa laajentaa. Ja olen tämän urakoitsijan kanssa todellakin samaa mieltä siitä, että perusedellytys tulisi olla, että työllisyyden hoitamisesta vastaava toimija niin aktiivisesti toisi esille sitten tälle urakoitsijalle, että tässä on nyt listaus näistä mahdollisista henkilöistä, eikä niin, että sitten urakoitsija joutuu itse nähdä vaivaa sen eteen, että nämä oikeat ihmiset löytyy. Niin toivon, että tänään hyväksytään myös tämä, että tätä meidän työllistämisehtoa tultaisiin jatkossa myöskin käyttämään Karhulan koulukeskushankkeessa. Kiitos. Repliikki Henri Herranen. Kiitos puheenjohtaja. Mieloselle vastaus tähän näin, että tämä ei nyt ollut ensimmäinen siltaesitys, mitä on esitetty. Näitä on ollut muun muassa silta Kotkansaarelta Tiutiseen, Alströmin vanhan riippusillan, mikä on 80-90-luvun vaihteessa poistettu kevyelle liikenteelle. Tällainen esitys ja taustatyötäkään ei ole tehty, että vieressä sijaitsee uusi Alströmin silta, jossa on olemassa olevat kevyen liikenteen väylät. Niin tämä on mun mielestä ihan älytöntä esittää kuka vain valtuuston jäsen tai mikä vaan ryhmä täällä tällaisia, niin tehkää nyt jonkunnäköistä taustaselvitystä, että onko edes näitä tarvetta laittaa. Tämä on ihan älytöntä, että tällainen eksyy tänne muutosehdotuslistalle. Että voin sanoa, että ei missään tapauksessa tule toteutumaan tällainen silta Puolan laiturilta Kantasatamaan. Jo ihan pelkästään sen takia, että merikarttasarja A, sivu 610, veneilyn runkoväylä menee siinä. Siellä on parasta aikaa nytkin isoja purjeveneitä nostetaan ylös, missä on 32 metriä maston korkeus. Ja tällainen silta katkaisee sen veneliikenneväylän. Kiitos. Minna Suomi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Olen istunut vuosien varrella ainakin vuodesta 2000 alkaen erilaisissa toimikunnissa ja foorumeissa, missä on aina pohdittu, siis työni puolesta on saanut siellä olla, missä on pohdittu niin kuin nuorten hyvinvointia ja pahoinvointia yhdessä ja erikseen. On tehty sateenkaari ja mitä kaikki toimijoita siellä alla on ja niin edelleen. Eli siellä sitten foorumeissa ja aikuiset miettii, mitä ne nuoret mahtaa haluta. Niin nyt toivon, että kiinnitätte sitten huomioon tuossa muutosesityksissä kohtaa 15, missä ehdotetaan sitä, että oikeasti ennen kuin tehdään niin kuin isompia päätöksiä, niin kysytään niiltä nuorilta, mitä ne haluaa, mitä he toivoo. Ja ei olisi huono asia, kun vasta sain olla Valkkersin mukana aluevaltuutettuna, niin että myös niin kuin meidän päättäjät jalkautuisi sinne nuorten keskuuteen ja kysyisi, että mitä ne nuoret mahtaa haluta. Niin sillä tavalla toivon, että se kohta huomioidaan. Nuoret yleensä itse myös tietää, mikä heille olisi parasta, ja hyödynnetään myös toki meidän nuorisovaltuustoa tässä asiassa. Hyvän tuulen messuista haluaisin sanoa sen verran, kun on siellä aina käynyt, kun ne on ollut, että täällä tuotiin salissa esiin sitä, että mahdollistaa myös niin kuin vähävaraisille perheille mahdollisuuden päässä sinne olla osana sitä. Siellä on kaikki järjestötoimijoita ja vaikka mitä toimijoita, ja siellä voi joku, joka on ehkä jo syrjäytynyt elämän polusta, mutta humpsahtaa ovesta sisään, kun katsoo, että tonne ne kaikki menee, niin saahakin jonkun pienen intervention elämäänsä ja asioita sitä kautta eteenpäin, että mielestäni se on meidän strategian mukaista toimintaa. Ja sitten joku sanoi, taisi olla Petri Pekkola valtuutettu, että OSPU on jotenkin epäonnistunut. No itse olen ainakin saanut OSPUsta kuntalaisilta niin kuin hyvää palautetta. Ja just tämän OSPUn kautta haluan niin kuin myös tätä nuorisoasiaa, että ollaan me OSPUsti mukana myös nuorten elämässä, että osallistutaan me päättäjät nuorten elämään. Valtuutettu Sami Virtanen toi hyvin esiin tämän asian, että vaikka kuinka paljon me pistetään aikuisia sinne, jos se vanhemmuus on hukassa, jos vanhemmat on jo ruutujen ja telkkareiden ja kännyköiden ja tablettien takaan kaiken aikaa, niin ehkä sitten tarvitaan sitä vanhemmuuden opettelua ja oppimista. Kiitos. Pekka Posti. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, läsnäolijat. Jo vuosia sitten puhuttiin siitä, että koulupuolella, niin kun yhteiskunta antaa rahoitusta, niin pystytään tietyt asiat hoitamaan, ja tähän samaan listaan kuului resurssiopettajat.
aika paljon saatiin yhteiskunnalta rahaa, että koulupuoli sai resurssiopettajia. Nyt ollaan siinä ruudussa, että pitäisi käydä käyttämään omaakin rahaa paljon enemmän kuin ennen vanhaa. Ja se resurssiopettajien saanti tänä päivänä, niin se tuntuu olevan, niin kuin nyt tässä tänään päätetään, niin melko haasteellista, kun se oma raha on aika tiukassa. Se mitä Jouko Rauhala tuossa sanoi, että nuori opettaja oli sanonut, että mieluummin 1 erkkaopettaja eli erityisopettaja luokkaan kuin 3 resurssiopettajaa. No, ihan käytännössä tiedän, että en tiedä semmoista luokkaa, mikä saisi 3 resurssiopettajaa. Ehkä se kuitenkin on se 1 resurssiopettaja. Erkkaopettajan ottaisin ihan mielellään kyllä omaakin luokkaa. No sitten ihan kommentti Juho Eerolalle. Peukutan ja olen samaa mieltä tapahtumakeskuksen ja yleensä meripäivien aikana järjestettävistä tilaisuuksista, että mahdollisimman paljon paikallisia yrittäjiä. Mutta silloin kolikolla on toinen puoli. Näissä tapahtumissa ja näissä palveluissa täytyy onnistua. Jos ei niissä onnistu, se kaatuu koko juttu niin kuin tavallaan Kotkan syliin. Kotka ei pystynyt järjestämään tämmöisiä juttuja. Sen takia referenssit pitää olla kunnossa ja sitten ilman muuta kilpailutukseen mukaan ja paikalliset mukaan. No sitten otetaan vielä uimahalli. Me ollaan oltu monta vuotta, niin kuin tässä on puhuttu, että aina siirretty ja siirretty. Me ollaan niin ohuella jäällä kuin voidaan olla. Jonain päivänä Kymen Sanomat kertoo meille, että no nyt se tapahtuu. Uimahalli suljetaan ja siellä on tapahtunut tämmöistä. Sen takia mielelläni puollan, että sitä siirrettäisiin aikaisemmaksi sitä suunnittelua. Ja se olisi ilman muuta kuntalaisten etu, mutta sitten yksi tärkeä asia. Uimaopetus kuuluu tämän päivän perusopetuksen opetussuunnitelmiin. Karhulan uimahalli valmistuessaan pystyy jonkin verran korjaamaan sitä asiaa, mutta aikaisemmin molemmat uimahallit toimi uimaopetuksen pisteinä, missä koulut kävivät sitä hommaa hoitamassa. Ja silloin, jos ei meillä ole uimahallia, niin tuskin me lähdetään Haminaa tai Kouvolaa viemään lapsia uimaopetukseen. Tässä kaikki. Kiitos. Pia Hurtta. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut kuulijat. Me elämme supistuvan väestön kaupungissa ja vaikka kaikki meidän tulevat mahdolliset silmissä siintävät investoinnit nyt toteutuisivat, niin ne eivät välttämättä korjaa meidän väestön määrää merkittävästi. Tästä syystä meidän täytyy tulevaisuudessa olla valmiita myös tiivistämään meidän kaupunkirakennetta ja enemmän sitä asumista sinne lähelle keskustoja. Uskon, että Hovinsaari voisi olla tulevaisuudessa meille tämmöinen hieno merellinen asuinalue lähellä keskustaa, ja sitä tulisi mun mielestäni kehittää. Lisäksi Hovinsaari on erittäin hyvin liikenneyhteyksien varrella, kuten valtuutettu Harkko tässä jo aikaisemmin totesi. Siitä kulkee joukkoliikenne läpi ja ihmiset kulkevat Kotkansaarelle työhön päin, eli sinällään sijainti ok. Toivon, että kotkalaisten vanhempien ei myöskään tarvitsisi tehdä tätä täysin omasta kodista tai työpaikasta niin täysin muualle suuntautuvaa liikennöintiä lasten viemiseksi päiväkotiin. Näistä syistä kannatan Hovinsaaren päiväkodin rakentamista ja samalla myöskin kotkalaisten lapsiperheiden tukemista. Kiitos. Eeva-Liisa Frilander-Paavilainen. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Konserttitalon näistä tuoleista niin sen verran, että siellä oli budjettikirjassa 160 000 euroa ja niin tuoli on 700, niin laskeskelin tuosta, että se on noin 25 euroa per tuoli, mitä tämä verhoilu tulee maksamaan. Ja tuskinpa löytyy niin kuin tällaisten kuluneiden ja näiden verhoiluun niin sellaista verhoilijaa, joka tekee 25 euroa per tuoli, niin siis tätä verhoilua. Et sen verran vaan kommentti tähän, että ne tuolit on kyllä aika heikkoja. Vanhempien
tähän vapettamiseen. Aikaisemmin jo käytin puheenvuoron täällä valtuustossani tästä vapettamisesta. Ne sisältää siis erilaisia myrkkyjä, elimistölle, varsinkin keuhkoille, erilaisia myrkkyjä. Ne aineet Kiinasta, ne tuoksuu mansikalle ja erilaiselle kaikille tällaiselle hyvälle. Ja koulut ovat jo heränneet tähän, eli joissakin kouluissa on se vähän räjähtänyt käsinkin tämä asia, mutta vanhempien herätys, niin kuin tässä ollaan vanhempien vastuuta, ollaan niin kuin peräänkuulutettu, niin vanhempien herätys tähän asiaan, koska juuri oli artikkeli Hesarissa, että Amerikassa on jo 2500 nuortani kuollut keuhkojen erilaisiin sairauksiin tämän vapettamisen vuoksi. Musiikkiopistosta ajattelen niin, että kun se ei ole 10 vuoteen edennyt se asia, niin en pontta nyt tässä tee tästä asiasta, vaan ajattelin laatia seuraavaan kaupunginvaltuuston kokoukseeni tästä valtuustoaloitteen, jotta tämä asia etenee. Tätä musiikkiopistoa Kotkan seudun musiikkiopistoa ei tietääkseni mainita edes meidän kulttuurisuunnitelmassa. Että se on vähän tällainen unholaan jäänyt. 800 € lukuvuodessa on aivan liian kallis lukukausmaksu tämän päivän perheille. Se johtunee 800, kun minä olen maksanut lapsenlapsien lukukausmaksut. Niin se on vuoden lukukausmaksu on 800 per lapsi, 400 per lukukausi. Ja tämä varmaan johtunee siitä, että musiikkiopisto on hajasijoitettu niin moniin eri kiinteistöihin, joista kertyy niin sen tyyppisiä kustannuksia, että tämä lukukausmaksu nousee. Ja myöskin hankaluus tietysti niin löytää, että missä minun soittotuntini nyt tällä kertaa on. Eli lapsi on karsiutunut sieltä pois, sieltä musiikkiopistosta, että lasten määrä on niin kuin vähentynyt. Tämmöinen asia. Aion tehdä siitä valtuustoaloitteen. Kiitos. Henri Henranen, kommenttipuheenvuoro. Kiitos puheenjohtaja. Saanko Eeva-Liisa äskeiseen pienen toiston? Monta kappaletta sanoit tuolla ei olevan konsertti? Kappalehinnaksi tulee 228 €. Niitä on 160 000 jaettu 700. On 228 €, ei 25 €. No niin, palaamme keskusteluun. Matemaattiset keskustelut jätetään myöhemmän. Antti Hyyryläinen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tosiaan itse olen ollut näitä talousarvioita siitä 2017 vuodesta asti päättämässä ja ei ole niistä aikaisemmista vuosista niin kuin omakohtaista kokemusta päätöksentekijänä, mutta olen kyllä hyvin tietoinen tästä, mitä valtuutettu Virtanen hyvin tuossa puheessa toi esiin, että silloin aikaisempina vuosina oli ollut sellaista täysin ylioptimistista talouden suunnittelua ja alijäämät sen mukaisia ja missään tapauksessa ei tällaiseen pidä koskaan enää uudestaan mennä. Ja jottei sitten joku ymmärtäisi väärin, niin tuossa kyllä ryhmäpuheenvuorossani pyrin tuomaan esiin sen, että minun syyttävä sormi tästä ylivarovaisuudesta ei mene millään lailla talousarvion niin kuin laatioiden johtavien virkahenkilöiden suuntaan, vaan sen tarkoitus sen ryhmäpuheenvuoron oli tuoda esiin se, että kyllä meillä poliitikoilla on se vastuu siitä, kuinka paljon me uskallamme ottaa riskiä sen pohjaesityksen päälle, ja on tietenkin täysin hyvä asia se, että ollaan tehty mieluummin sitten vaikka vähän ylivarovaisia kuin ylioptimistisia talousarvioita. Eli meillä poliitikoilla se riskinottokyky pitää olla, ja nyt jos ajattelet, minkä suuruisesta riskistä tässä on kysymys, esimerkiksi Vasemmistoliiton nyt kaikissa esityksissä, niin tuolla taloussuunnitelmavuosina ne heikentäisi, jos kaikki menisivät läpi, niin meidän toimintakatetta 0,4%. Ja jotenkin, ja talousarviovuonna sitten tietysti vähemmän, koska esimerkiksi nuo resurssilastenhoitajat ja opettajat aloittavat työnsä vasta silloin syyslukukauden alkaessa. Niin jotenkin näitä todellisia lukuja peilaten, niin kyllä se 0,4% toimintakatteen riski käsittääkseni voitaisiin poliitikkoina uskaltaa ottaa ilman, että se olisi ylioptimistista talouden suunnittelua. Vielä muutama sana
erityisopettajat on mainittu ja uusi opetussuunnitelma, mikä nyt todennäköisesti syksyksi 2025 sitten tulee päivittymään, niin siinä korostetaan erityistä tukea ja siinä oikeastaan uudistetaan tämä koulun tukijärjestelmä ja siinä justiinsa keskeisessä roolissa on tämä yleisopetuksenkin puolella oppituntien aikana annettava tuki, jota pystytään mahdollistamaan esimerkiksi jakamalla ryhmiä pienempiä ja näin poispäin. Ja vaikka haluaisimme sinne varmasti pätevät erityisopettajat ja erityisluokan opettajatkin, niin käytäntö on kyllä se, että kyllä heissä on todella suuria rekrytointivaikeuksia ja silloin tämmöinen luokanopettajan tai aineenopettajan pätevyyden omaava resurssiopettajakin on kuitenkin tyhjää parempi auttamaan siinä tukityössä. Ja myöskin nuo esittämämme tehtäväkirjat ovat sellaisia, että useampi erityisopettaja, jonka kanssa olen puhunut, ja myös aineenopettaja ovat niitä toivoneet juuri näiden tukea tarvitsevien oppilaiden kohdalla aivan erityisesti. Kiitos. Olli Marttila. Joo, kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Palaan tämän valtuustokauden ensimmäiseen talousarviokokoukseen, joka pidettiin, ja silloin yritin pukea sanoiksi ja tekstimuotoa myöskin tänne talousarviokirjaan näistä ilmastoinvestoinneista. Nyt meillä on täällä talousarviossa tämmöinen investointilistaus, missä eri yksiköissä on lueteltu infraan liittyviä rakennuksiin ja liikuntapalveluihin olevia ilmastoinvestointiasioita, mutta se ajatus, että nämä niin sanotut ilmastoinvestoinnit niputettaisiin suuremmiksi kokonaisuuksiksi sillä tavoin, että sinne hankesuunnitelmaan on kokonaisuutena leivottu kaikki yhteen, että siellä on nämä meidän nyt tänäänkin tässä muutosesityslistassa olevat sillat, pyörätiet, esteettömyyteen liittyvät hankkeet leivottu samaan rakennusten kanssa. Meillä on rakennuksiin voidaan nämä energiatehokkuusinvestoinnit sisällyttää, saneeraukset, liikuntapalveluissa uudet rakennettavat urheiluhallit tai uimahalli, lähiliikuntapaikat ja opetustoimessa eri kouluhankkeet. Siis yritän ajaa sitä ajatusta läpi, että näistä kaikista osa-alueista tulee riittävän iso kokonaisuus, jolloin se on houkutteleva eri rahoitusinstrumenteille, on se sitten EU-rahoituksen kautta haettavaa ihan suoraa tukea tai sitten edullisempaa lainaa jopa Euroopan investointipankilta tai kuntarahoituksen vihreän rahoituksen ohjelmasta, joka on niin kuin korkotasoltaan huomattavasti edullisempaa kuin ihan tavallinen pankkilaina. Ja nyt tästä eteenpäin tänään vielä hyväksytään henkilöstösuunnitelmassa kaupunkikehityksen ja viestinnän yksikköön uusi vakanssi nimeltä kehittämissuunnittelija, niin korkeat toiveet ja odotukset on, että tämmöinen henkilö hallitsisi sitten tämän tukihakupuolen paljon paremmin ja toisi myöskin valtuustolle sitten niin kuin asiasta paremmin tietoa, että miten näitä investointeja ja hankkeita voitaisiin viedä paremmin eteenpäin. Kiitos. Mia Holmberg. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Keväällä 2022 niin alkoi täällä Kotkassa nämä päättäjien kylässä vierailut. Ja Hurukselan kylässä niin ensimmäinen niistä niin oli ensimmäinen asia, jonka kyläläiset toivat esille, niin oli tämä Hirvenkosken silta-asia. Ja siitä puhuttiin ja sitä oltiin toivottu ja se todettiin jo silloin vaaralliseksi ja nyt se on jo hengenvaarallisessa tilassa. Ja nyt tässä meidän muutosesityksessä, niin siellä on 3 pienimmän joukossa tämä 20 000 tähän suunnitteluun, sillan esisuunnitteluun. Ja tässä me tuettaisiin Hurukselan kuntalaisia. He on ottaneet yhteyttä tänne kaupunkiin nyt taas monen vuoden jälkeen tässä asiassa, että päästäisiin eteenpäin.
ja heille on esitetty tämä 20 000, joka on 3 pienimmän joukossa tosiaan tässä meidän esityslistassa, niin me toivoisin, että me näitä kuntalaisia ja heidän aktiivisuuttaakin tavallaan kannustettaisiin. Ne, jotka on siellä Kouvolan rajalla, meidän kaukaisin pikkukunta tai pikkuosa-alue, niin kun he ovat nyt aktivoituneet, niin tämä olisi arvokas asia ja me tuettaisiin sitä 20 000, joka tähän suunnitteluun on nyt sitten tässä meidän muutosesityksessä laitettu. Sitten Tommi Ivonen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, vihreät ja KD-valtuustoryhmät löi viisaat päänsä yhteen ja muutetaan kohtaa 17 ja kohtaa 28, jotka yhdistetään niin, että vihreät ja KD-ryhmä esittää 2 työntekijää, jotka sitten takaisi sekä koulunuorisotyötä että noiden nuorisotilojen lisäaukioloaikoja. Ja rahallinen muutos tuosta kohdasta 28 esitetystä niin putoaa puoleen, eli 25 olisi 29 500, vuoden 26 88 000 ja vuoden 27 88 000. Ja tässä valtuustosalissa on puhuttu tänäänkin paljon siitä, kuinka tärkeää on nuorten asia ja että nuorilta pitää kysyä itseltään. Se on aivan totta, olen siinä samaa mieltä. Nuorilta on muuten kysytty, kun tehtiin yksinäisyystutkimus, josta tuli pelottava vastaus, että joka 4. meidän nuorista kokee, että heillä ei ole yhtään ystävää eikä he kuulu yhteenkään yhteisöön. Se on aivan järkyttävän pelottava määrä, mutta samassa kyselyssä nuorilta kysyttiin, että mitä ne toivois meidän aikuisten sille asialle tekevän. Niin nuoret viisaasti vastasi, että ne toivoisivat, että me aikuiset järjestäisimme nuorille mahdollisuuksia kohdata toisiaan. Ja nyt nimenomaan me haluttaisiin tähän nyt jo osoittaa myös rahaa, eikä pelkkiä hienoja sanoja ja lupauksia. Siinä mielessä valtuutettu Suomi puhui viisaita ja sanoi, että jalkautukaa hyvät valtuutetut, jalkautukaa ja toivokaa muita aikuisia jalkautumaan nuorten pariin. Ja Minna puhui viisaita myös OSPUsta. Minusta se on tärkeä asia, millä kuntalaisia saadaan mukaan tähän meidän päätöksentekoon. Ja sen takia sitäkin kannatan. Ymmärrän, että valtuutettu Herranen ei tykkää kevyen liikenteen sillasta Hovinsaarelle, koska hänen oma bisnes on sillan toisella puolella ja sinne ei ehkä sitten enää isoimmat veneet mene. Mutta toivotaan, että siitä nyt samat veneet menis kuin Kivisillan altakin ja se vaan pienen osan sitä blokkaa, mutta auttaa ihan hirveästi kevyttä liikennettä, joka tulee vaikka Jumalniemestä, Karhulasta tai Hovinsaarelta. Nyt pelottaa se, että talvisin ihmiset koukkii siitä jään yli ja niin kuin puhuttiin, niin on pelottavaa, että lapset voi hukkua niin siltaa kuin jäihin tuossa matkalla. Kiitos. Henri Herranen, minuutti. Kiitos puheenjohtaja. Tommille vastaus, mulla ei ole millään tavalla oma lehmä ojas, päinvastoin minäkin hyötyisin, jos tällainen silta tulisi, mutta että se ei ole teknisesti mitenkään mahdollista toteuttaa tuohon, eikä meidän kaupungilla ole ikinä sellaisen muutenkaan varaa. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Mikko Almgren. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Vahvistan tämän vihreiden Tommi Iivosen muutosesityksen, eli yhdistämme nämä 2 kohtaa ja sitten Tommi Iivonen laittaa siitä kirjaamoon tekstin. Kiitos. Varmistan vielä, että tämä kohta, 17 poistetaan listalta. Ja näin, selvä. Ja 28 jää voimaan muutettuna. Hyvä, kiitos. Sitten Joona Mielonen. Tosiaan tämä Hovinsaaren silta-asia ei todellakaan ole tämän talousarvion mitenkään niin kuin merkittävin asia, mutta sen verran pitää vielä Herrasellekin sanoa, että kyllähän tällaista tarveselvitystä voi huoleti Herranenkin kannattaa, koska siinähän selvitetään tarvetta ja sen pohjaltahan
voi tulos olla, että alleviivataan sitä sun näkökulmaa ja sitten todetaan, että sellaista ei ole järkevä tehdä. Tällä hetkellähän osa yleiskaavasta tämä varaus löytyy ja väylät ei muutenkaan ja muuallakaan ollut siltojen esteenä. Et ei tarvitse mennä kuin Joensuuhun, niin siellä on kyllä ratkaistu näitä ongelmia automatisoiduilla kääntösilloilla YMS. Meillä löytyy myös osayleiskaavassa muita, jotka on täysin epärealistisia tällaisia kulkuyhteyksiä. Esimerkiksi Kotkansaaresta itään menevä alikulkutunneli meren ali on kohtalaisen epärealistiselta kuulostava, mutta sieltä se kuitenkin löytyy. Tällaisten siltalinjauksien selvittäminen on mun mielestä järkevää kaupunkisuunnittelua, sillä kaavoituksessa katsotaan 10 vuosien perspektiiviltä kaupungin suunnittelemista ja näin luodaan vaihtoehtoja pitkälle tulevaisuuteen. Muutama yleinen kommentti ja ensimmäinen vielä tästä talousarviosta ja siitä, mihin suuntaan meillä on Kotkan kaupungissa talousarvion laatiminen mennyt. Silloin kun itse aloitin yli 10 vuotta sitten tässä kaupunginvaltuustossa, niin tosiaan oli aika yleistä, että meille tuotiin talousarvioesitys, joka oli sorvattu hitusen ylijäämäiseksi, ja se, mihin se talousarvio perustui, oli tällaisia täysin epärealistisia satunnaisiin eriin. Ja sitten aina vuoden lopulla katsottiin, että oho, alijäämää kertyy nyt 10 miljoonaa ja nyt kertyy 12 miljoonaa ja näin poispäin. Että kyllä mun on käännyttävä ja etittävä, missä on Pietu Mänttäri, että Pietu kun tuli taloon, niin sen jälkeen ollaan alettu tekemään paljon realistisempia talousarvioita. Joku voi sanoa, että pessimistisempiä, mutta kyllä minä sanon, että minä mieluummin teen pessimistisempiä kuin taas täysin epärealistisen, jotenkin optimistisia. Mutta toki tässä on kysymys myöskin jonkinnäköisestä tasapainosta, koska ei sekään ole tarkoituksenmukaista, että meillä kertyy 40 miljoonaa ylijäämää meidän talousarvioon tai talouteen. Haluan kiittää kaikkia valtuustoryhmiä hyvistä esityksistä. Jokaiselta ryhmältä löytyy jotain kannatettavaa. Vihreiden ja nykyään kristillisdemokraattien tämä nuorisotyön resurssilisäys, ehdottoman hyvä asia. Myöskin kristillisten tämä esteettömyystyöhön tehty lisäys, äärimmäisen hyvä. Keskustan lukumummot, aivan loistavaa. Demareiden tapahtumakeskukseen liittyvä kannattavuusselvitys, äärimmäisen tarpeellista. Ja kyllä minäkin, kun näin kuvat näin, niin kannatan ehdottomasti tämän Hirvejoen siltaesitystä. Äärimmäisen hyvä nosto perussuomalaiset. Kiitos. Kiitoksia. Sitten jatkamme. Olli Kekkonen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä esitys numero 23, tosiaan tämä kevyen liikenteen silta, tarveselvitys. Tarveselvitykset ei ole yleensä ilmaisia ja tästä puuttuu hinta, joten sitä ei voi kannattaa. Sitten tuo Hovisaaren päiväkoti. En siis mitenkään vastusta tietenkään Hovisaaren päiväkotia, mutta tämä valmistelu on mennyt vähän kummalla tavalla. Mä en ole ihan varma, onko se oikea paikka sille päiväkodille, onko se hyvä, että se on siirrettävä rakennus, paljonko sen siirtokustannukset on ja muuta, että se vaatisi mun mielestä vielä vähän pohdintaa ja sen takia en ole ainakaan itse siinä mukana. Sitten meillä on tuo uimahalli tuolla, mistä puhutaan. Muistan, kun oli teknisessä lautakunnassa ensimmäisellä valtuustokaudella 2013 eteenpäin meille. Siellä annettiin sitten rahaa, että korjataan uimahalli ja sitä lähdettiin suunnittelemaan ja sitten huomattiin, että uimahalli onkin niin huonossa kunnossa, että hupsista ne kaikki rahat meni siihen suunnitteluun. Ja siitä eteenpäin sitä on vatvottu. Siitä tehtiin ihan hyvät suunnitelmat tuossa jossain vaiheessa. Siinä toteutettiin kaikki toiveet ja siitä tuli niin kallis, että sen takia se ei ole edennyt tässä yhtään mihinkään. Mun mielestä me tarvittaisiin Kotkaan ihan perusuimahalli mieluummin kuin se, että me haaveillaan semmoisesta monitoimihallista, joka täyttää kaikkien toiveet. Sitä voi toki suunnitella, mutta siinä pitää ottaa vähän enemmän realismia tulevaisuudessa eteen. Sitten ihan yksi semmoinen pieni huomio tuolta, että siellä kun on nuo valtuustoaloitteet, niin sanotut talousarvioaloitteet, niin niitä vastauksia on aivan jumalattoman vaikea lukea. Ne on niin, sitä kannattaa kehittää ainakin ensi vuoteen mennessä. Kiitos. Lauri Eerola.
No, kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Niin tapahtumakeskusasiaa, niin valtuutettu Eerola Juho otti ihan hyvin esille sen ja toiveen, että on sitten kaupungin tapahtumia muualla tai sitten tapahtumakeskusta, paikalliset yritykset näissä voisivat toimia. Ja puhe olisi ollut hyvä siinä, mutta sitten päätin itse ottaa puheenvuoron, kun olin ainakin ymmärtävinäni, että valtuutettu Posti sitten oli sillä mielin, että riittääköhän meillä täällä kaupungissa osaaminen tai mahdollisuudet tällaisia tapahtumia järjestää, olla niissä vastuullisena mukana. Itse olen tuossa muutaman vuoden nyt jo sivusta seurannut, kun tuonne Laajakosken pelloille tehdään raskaan musiikin festivaalia, missä käy 2000 ihmistä päivässä katsomassa tapahtumaa ja bändejä on, voisi sanoa, että nykypäivänä jo ympäri maailmaa siellä ja itse asiassa yleisöäkin on ympäri maailmaa, tulee paikan päälle ja se on ihan paikallisin voimin vastuullisesti järjestetty tapahtuma ja voin sanoa, että ihan hyvin riittää täällä paikkakunnalla niin osaaminen tällaiseen, varsinkin sitten seutukunnalla, jos otetaan koko Etelä-Kymenlaaksoa mukaan, niin paikallisilla toimijoilla ihan varmasti riittää osaaminen tehdä tällaisia tapahtumia. No miksi ne sitten kilpailutuksessa ei pärjää isoja ulkopuolisia toimijoita vastaan, niin siinä se itse asiassa asian pihvi onkin, mikä meidän jollain tapaa tulisi varmaan alkaa miettimään, miten tehtäisiin tapahtumat ja kilpailutukset niin, että paikalliset toimijat voisi menestyä paremmin. Kiitos. Tiina Montonen. Kiitos hyvät valtuutetut ja puheenjohtaja. Tarkistin Kati Homaselta Hyvän Tuulen messujen tilanteen, koska tätä tapahtumaa halutaan rahallisesti ja messuassistentin osalta karsia ja tässä tulee Katin infoa. Eli tämän vuoden Hyvän Tuulen messujen toimintakate on ollut 148 000 euroa. Se sisältää tapahtuman tuottamisen, 2 henkilön palkkakulut ja siinä on huomioitu myös tapahtuman tuotot. Tapahtuman on tuottanut tänä ja viime vuonna 2 henkilöä, eli messutiimi, jotka ovat projektikoordinaattori ja hänen apunaan messuassistentti. Mukana järjestelyissä on ollut hyvinvoinnin ja työllisyyden vastuualueen henkilöstö. Messujen talous on pysynyt molempina vuosina budjetissa. Hyvän Tuulen messut on Kotkan kaupungin reiluuden, rohkeuden ja rakkauden hengessä järjestetty tapahtuma ja kohderyhmänä kaiken ikäiset kuntalaiset. Messujen kävijöiden mielestä se on tukenut hyvinvointia, edistävää toimintaa ja maksuttomuus mukaan lukien, mikä minusta oli tosi hieno asia, että myös joukkoliikenne on ollut sillä ajalla maksutonta ja sillä on voitu tukea suuren kävijämäärän osallistujajoukkoa. Toinen asia, mistä halusimme kirjauksen talousarvioon, oli musiikkiopisto. Se kyllä tuolla talousarviokirjassa vahvasti vielä menee Luovien alojen keskuksen suunnitelman alle. Halusimme sillä korostaa sitä, että musiikkiopistokin tarvitsee suunnittelun ja tukea myös sille heidän ajatukselleen siitä, että voisivat joskus olla saman katon alla. Mutta on myös hienoa, että Käpylän koululla on niin mahtavat musiikinopetuksen tilat, jossa myös musiikkiopisto voi toimia. Toiset tilat heillä sitten on kuulemma keskuskoululla. Mutta he ovat olleet pitkään ilman yhteistä tilaa ja siksi haluamme nostaa tämän asian esiin. Seuraava puheenvuoro on Arttu-Petteri Klami. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut läsnäolijat. Näin kun ollaan talousarviokokouksessa, niin tuntuu siltä, että kyllähän rahaa on. Se on vain, että mihin se raha laitetaan. Esimerkiksi toiset laittaisi Kantasataman palatseihin ja toiset laittaisi rahat uimahalleihin, mutta tämä on sitä kuntapolitiikkaa. Väitän, että Karhulan uimahallin pelastusrengas on ollut Katariinan uimahallin viivästyminen. Siksi päätöksenteossa olisi hyvä olla avoin ja ottaa jo osaksi Katariinan uimahallin hankesuunnitelman päivitystä pohdinta siitä, että onko Kotkassa jatkossa 2 uimahallia vai ei. Minun mielestäni 2 uimahallia tarvitaan jatkossakin. Tuon tämän esille, koska pelkään, että kun Katariinan uusi uimahalli on valmis ja Karhulan halli vaatisi seuraavan kerran peruskorjausta,
Saatetaan päättää sulkea Karhulan uimahalli säästösyistä, koska on uusi Katarinan uimahalli. Ja Karhulan halliin ei löydy rahaa, tahtotilaa sen ylläpitämiseksi tai uusimiseksi. Ja sitten levitellään käsiä. Pitäisi olla selkeät ja avoimet suunnitelmat kuntalaisia varten, kuinka kaupunkia viedään eteenpäin. Kiitos. Antti Hyyryläinen. No niin, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Vielä muutama kommentti. Kun tämä lastenhoitaja ja resurssiopettaja-asia on siinä määrin ehkä jossain vähän väärin ymmärretty, että siinähän ei ole sinänsä kysymys siis lisäpanostuksesta, lisäresurssista, vaan siitä, että me kuntana nyt tämän muutetun esityksen kohdalla niin osittain paikkaamme sitä leikkausta, mikä on tullut sieltä valtion rahoituksen kautta. Eli se ei ole lisäpanostus, että meillä on listalla niitä aitoja lisäpanostuksia oikeastaan, vaan se koulukirjoihin laitettava 100 000 euroa, joka on selvästi lisäpanostus. Sitten kun täällä on puhuttu ennaltaehkäisevästä toiminnasta nuorten ja lasten kohdalla, niin juuri se, että me panostetaan sinne kouluihin ja varhaiskasvatukseen ja että siellä on niitä turvallisia aikuisia enemmän ja näin poispäin, niin nämä esityksethän ovat mitä enimmässä määrin sitä. Ja myös vaikuttaa positiivisesti niihin oppimistuloksiin, ehkäisevät syrjäytymistä ja tätä kautta mahdollisesti tulevia menonlisäyksiä. Ja kyllä näkisin myös niin, että kun nyt koko kuntasektori on varsin suurten paineiden ja haasteiden edessä, niin olisi myös ihan imago- ja viestinnällisesti hyvä ulospäin Kotkasta uutisoida sellaista, että meillä on kuitenkin mahdollisuus osa näistä leikkauksista, mitä valtiolta on tullut, niin torjua ja panostamme aidosti lapsiin ja nuoriin myös niin kuin resurssein, ei ainoastaan puhein ja sanoin. Ei muuta, kiitos. Tommi Iivonen. Kiitos puheenjohtaja. Sain kirjaamolta viestin, eli tämä on nyt tehty sitten toimista, aikaisempi puheenvuoro oli, niin kohtaan 17 ne on yhdistetty ja kohta 28 on poistettu. Ja kun tässä nyt olen äänessä, niin vielä muistuttaisin siitä, että on ihan samaa mieltä, että niin ruutuajan kuin kaiken muunkin nuorten kasvatuksen, niin vastuu on vanhemmilla, mutta sitä me ei tässä salissa pystytä määrätä. Mutta se, mitä me pystytään tehdä, on nimenomaan se, että me annetaan oikeasti resursseja sinne kentälle. Kiitos. Ja sitten Joona Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Pyydän anteeksi kokoomukselta, että en äsken maininnut mitään hyvää kokoomuksen esitystä. Ei ollut tarkoitus, vaan halusin oikein antaa oman puheenvuoron. Kokoomuksen esitys tästä Hyvän tuulen messujen järjestämisestä ja sen leikkauksesta on minusta järkevä. Mun mielestä tapahtumien järjestäminen ei ole sellaista ydintoimintaa, että kaupungin tulisi käyttötaloudesta siihen varoja laittaa. Ja jos me nyt ollaan oikeasti tänään tekemässä niitä valintoja, niin kuin ollaan puhuttu, että nyt meidän pitää valita, niin me ei myöskään näe, että tämän rahan käytön vaikuttavuus olisi esimerkiksi sitä samaa luokkaa kuin se esitys vaikka näistä resurssiopettajista, jotka nyt näyttää olevan saman hintaisia. Ja olen ymmärtänyt, että nämä messut on hyvin suosittuja ja paljon positiivista palautetta tulee, mutta minä näen, että ehkä sitten tämän rahoituksen voisi jotenkin järjestää toisin. Tapahtumakeskus operaattorina ehkä voisiko se osallistua siihen sillä 1,7 miljoonalla jollain tapaa, niin tällaisia vaihtoehtoja pitäisi nyt miettiä, koska käyttötaloudesta näiden messujen järjestäminen ei ole mun mielestä kunnan tehtävä. Riitta Klemola. Muistuttaisin siitä, että tämä pohjoinen alue, Kotkaa, Huruksela, siis se on Kotkaa. Siellä asuu kotkalaisia, joita pitäisi tasa-arvoisesti myös kohdella. Ja siellähän ei nyt ole mitään kaupungin palveluja. Sieltä on joskus siis koulu hävitetty, vaikka sinne olisi ollut tulossa omakotitaloja, mutta sinne ei ole haluttu
koulu, siellä ei ole päiväkotia. Kotkan kaupunki ei tietääkseni satsaa sinne oikein yhtään mitenkään, mutta sitä voi myös pitää kotkalaisten jonkunlaisena virkistysalueena. Ja nimenomaan tämä silta kuuluu siihen luontoreittiin. Ja mun mielestä pelkästään se selvitys on hyvä tehdä. Se rooli, että mikä rooli kaupungilla on. He ei oikein siellä Hurokselassa tiedä, että mikä se on. Sehän ei maksa paljon. Siinä on 20 000 lähetetty nyt rahaa, mutta jos selvitetään edes se rooli, että se on Kymin kunnan rahoittama aikaisemmin, niin minä toivoisin kyllä tässä pientä niin kuin myötätuntoa myös näitä kotkalaisia kohtaan, jotka ei pitkän matkan takiakaan niin kauhean paljon pääse näistä Kotkan palvelusta nauttimaan. Marianne Pruusola on repliikkipuheenvuoro. Kiitos puheenjohtaja. Riitalle haluan kompata Riittaa tässä, että Kotka voisi hieman enemmän ehkä niin kuin omaakin imagoaan nostattaa sillä, että meillä olisi vähän niitä pehmeitäkin arvoja ja myös näitä maaseutualueita arvostettaisiin. Esimerkiksi tällä hetkellä on PK-seudulla on paljon muuttoliikettä tänne päin. Monet käy katselemassa vanhoja maatiloja, rintamamiestaloja, haluu omavaraisuutta. Ei ne tule tänne akkutehtaan takia, vaan ne haluaa sinne myös sinne pöndelle, eli maalle. Ja tämänkin takia just joku Huruksela tai Tiutinen, minne halusi joku ehkä muuttaa ja alkaa kalastajaksi. Tai joku halusi muuttaa Huruksela ja ryhtyä maanviljelijäksi. Niin Kotka voisi myös hieman tuoda tätä arvomaailmaa esille, että me ei olla pelkkä teollisuuskaupunki. Me puhutaan aina vaan kovista hankkeista ja kovista arvoista. Pehmeyttä lisää, kiitos. Sitten Sirpa Paatero. Hyvät valtuutetut, arvoisa puheenjohtaja, ihan ensin pakko sanoa tuohon, että kun aikaisemmin ei ole pysytty talousarviossa, niin muistatteko, kun meillä oli semmoinen sairaanhoitopiiri, josta syksyisin tuli aina semmoinen 5 miljoonan euron ylimääräinen lasku. Et ehkä tässä on yksi pieni syy, en väitä, että kaikki olisi ollut silloin niin muuten välttämättä, mutta pienenä huomautuksena, että näin se nopeastikin unohtuu, mitenkä muutama vuosi sitten vielä toimittiin. Halusin käyttää puheenvuoron, kun tässä on paljon puhuttu uimahallista, ja olen samaa mieltä, että liikuntapaikkoja pitää olla, ja Kotka on hyvällä mallilla, mutta kirjastot on yksi sivistyksen mittari, mitkä on kansalaisille kysyttäessä vähintään yhtä tärkeitä kuin uimahallit. Ja nyt huolestuttavia viestejä olen ainakin saanut kuulla tuolta, että miten kirjastot pystyy toimimaan. Me ollaan puhuttu monta kertaa kirjastoautosta. Ja kun kävin viimeksi, vaikka se nyt on suurkaupunkin malli, Oodi Helsingissä, niin miten hyvin se palvelee koko yhteisöä. Kohtaamispaikkana nuorille, ikäihmisille, siellä käy pienet lapset äiteineen, isineen kokoontumassa. Siellä on erilaisia toimintamahdollisuuksia. Meillä täällä nyt tällä hetkellä voi lainata jotakin liikuntavälineitä, mutta kuinka paljon enemmän voisi olla mahdollisuuksia toimia tämmöisenä yhteisöllisenä paikkana, jos me muokattaisiin sen kirjaston ajattelumaailmaa, niin myöskin nämä nuoret, joista tänään on paljon puhuttu, löytäisi ehkä sen itselleen. Ja siinä samalla voisivat perehtyä ihan kirjakirjoihin, kun voisivat siellä samalla kokoontua. Eli se tukisi myöskin tätä yhteisöllisyyttä. Tämän puheenvuoron halusin käyttää. Jari Elo. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Yhteisöllisyys, sanon Sirpa äsken. Kohta 30, Hirvenjoen, nyt sanon oikein sen, Hirvenjoen sillan esiselvitys ja suunnittelu. Klemola Pruuse puhuu siellä todella ansiokkaasti siitä. Tässä lukee Hirvenjoen sillan esiselvitys ja suunnittelu. Eli tällä pienellä rahasummalla halutaan siitä sillasta kustannusarvio tyyliin, mitä se tulisi maksamaan, jos se tehdään uudeksi. Ja tiedän, että Hurukselalta löytyy Hurukselan kylän alueelta aktiivinen porukka, joka varmaan tämän selvityksen jälkeen pystyisi niin kuin taloudellisesti ton sillan rakentaa talkoilla sekä mahdollisilla
avustuksella, mitä on saanissa varmaan Hurukselan kylälle. Eli sitten ne valokuvat tuolla sähköpostissa, mitä tuli sieltä eturivissä, niin yleensä hurjas kunnossa on. Siinä on kyltit, vaara, kielletty, mutta kuka siellä on 24/7 vahtimassa, meneekö se lapsihin yli tai ei. Minun mielestä niin tämä pien summa Hurukselan tämän sillan selvittely on kädenojetus just sinne alueelle ympäri kunnan kylille, sivukylille, minkä voisi tehdä. Kiitos. Olli Kekkonen, pieni repliikki. Joo, kiitos. Haluaisin huomauttaa sen verran, että sillan omistaa Kotkan kaupunki, joka on myös vastuussa sen käytöstä. Kiitos. No niin, kiitoksia. Nyt on yleiskeskustelu näistä pykälistä 19, 119, 120, 121 käyty ja toimimme seuraavasti. Käymme vielä pykälän 119 tässä yksityiskohtaisena käsittelynä ja sen jälkeen pidämme neuvottelu- ja kahvitauon ja siihen yhteyteen tulee ryhmille paperi, jossa on muutosehdotukset. Eli jos olen oikein ymmärtänyt, sanokaa jos olen väärässä, muutosehdotukset koskevat kohtaa 16, kohtaa 25, kohtaa 27 ja kohtaan 17. Ja kohta 28 on listalta poistettu. Näin voimme toimia. Joo. 17 se on yhdistetty, siihen tulee se muutos ja 28 on poistettu. En ole ihan varma, että kummin päin se on siellä tehty. Onko se näin? Näin ainakin Tommi. 2527 16. Ei kun 2, niin. 16 2527 16 17. Ei kun 17. 2526. Niin. 16, 25, 27 ja 17. Niin. Näin. Sitten ennen kahvia, kun tällä lailla toimimme, niin käymme tähän pykälään 119. Avaan sen ja siinä on kaupunginhallituksen ehdotus. Minun sivulla 8 kuuluu näin. Kaupunginvaltuusto päättää vahvistaa vuoden 2025 tuloveroprosentiksi 9,4 ja vuoden 2025 kiinteistöveroprosentit seuraavasti. Yleiseksi kiinteistöveroprosentiksi 1,35, vakinaiseen asumiseen käytettävien rakennusten kiinteistöveroprosentiksi 0,55, muiden kuin vakinaisten asuinrakennusten kiinteistöveroprosentiksi 1,15, voimalaitosten kiinteistöveroprosentiksi 2,85, yleishyödyllisten yhteisöjen kiinteistöveroprosentiksi 0,50 ja rakentamattomalle rakennuspaikalle ei esitetä erillistä kiinteistöveroprosenttia. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Kaupunginhallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ja nyt pidämme neuvottelutauon ja kahvitauon. Ja onko liian myöhään, jos tunnin päästä palataan? Varttia vaille. Varttia vaille, eli 14.45. Kiitos. Sen verran sanon, että ryhmille tulee sinne teidän kokoushuoneisiin nämä muutosehdotukset
näistä 4 kohdasta paperillaan.
Jatketaan kokousta. Eli äsken käsiteltiin pykälä 119, nyt siirrytään kohtaan 120, talousarvio 25 ja taloussuunnitelma 25-27, yksityiskohtainen käsittely. Avaan keskustelun. Ei puheenvuoroja, joten käymme näistä ehdotetuista muutosehdotuksista äänestyksen. Ja äänestys on hyvin yksinkertaista. Kaupunginhallituksen esitys on jaa. Ja jos kannattaa muutosesitystä, niin silloin äänestää ei. On varmaan ymmärretty. Ja aloitetaan kohta 1, investoinnit. Mikä? Aha, katsotaan. Saatko sen Kinnusen siinä paikalle kanssa? Ai niin joo. Sanotaan vielä, että Michael Pounson ei ole enää kokouksessa, vaan hänelle tilalle on tullut Riikka Kinnunen. Ja nyt jatketaan sitten kokousta. Eli äänestykset kohta 1, investoinnit, tekstilisäys ja muutos taulukkoon, Katariinan uimalan uudishanke, rahoituksen aikaistaminen ja sivulle 21 tekstilisäys. Vuonna 2025 toimeenpantava Katariinan uimahallin hankesuunnittelun päivitystä jatketaan laatimalla vuoden 2026-2027 aikana uuden Kotkansaaren uimahallin uudisrakennuksen suunnitelma ja rakentamissuunnitelma. Ja pyydän äänestämään jaa tai ei. Ootas Hetkinen. Ihan pieni hetki, joo. Nyt siis Kinnunen on nyt siellä jotenkin mustana. Hän on nyt musta. No hei. Okei. Katsotaan, jos hän pystyy kuitenkin äänestämään. Minä laitan sen käyntiin. Niin Tekniikkaa varmistella. Joo. Sano sitten, kun voidaan mennä. Start. Nyt on kaikki mustiin. No niin, voidaanko mä äänestää? Siis voi, nyt voi. Nyt voidaan äänestää. No niin, 51, kaikki on äänestäneet ja muutosehdotus tulee voimaan. Kiitos. Sitten siirrytään kohtaan 2, investoinnit. Hovinsaaren päiväkodin kalusteet siirretään 2 vuodella eteenpäin. Kaupunginhallituksen esitys jaa ja muutosesitys ei. Pyydän äänestämään. Eikö vielä? Anteeksi. Joo, nyt ihan hetki. Hyvä, hyvä. Minä olen kotonakin tämmöinen hössöttäjä. Että hyvä. Pidä vaan sanoa, koska rauhassa. Joo. Tässä on nyt tällaiset tänne nyt on. Tässä oli myös sama. Voidaanko nyt äänestää? No niin, voidaan äänestää. Kaikki ovat äänestäneet, eli kaupungin hallituksen esitys tulee tässä yhteydessä voimaan. Saanko sanoa? No niin, 29 kyllä ja 22 ei. Näin kohta 2 on selvä. Sitten jatkamme kohta 3. Myös investoinnit. Hovinsaaren päiväkoti siirretään 2 vuodella eteenpäin.
Ja vielä tekstimuutoslisäys. Tarkastellaan päiväkodin sijaintia kokonaisuudessaan uudellaan Hovinsaari-Metsola-Korela-alueella lapsimäärän kehityksen ja lapsivaikutusarvioinnin mukaisesti. Tämä sisältää hankesuunnitelman ja tarveselvityksen uudelleen avaamisen. Sano sitten, kun voidaan äänestää. Ja voidaan äänestää. Ja äänestys on päättynyt. Kyllä ääniä 30, ei ääniä 21. Eli kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Sitten siirrytään kohtaan 4. Myös investoinnit Katariinan meripuiston WC-rakennus poistetaan ja kaupunginhallituksen esitys jälleen jaa ja muutosesitys on ei. Sano, kun voidaan äänestää. Aika tarkalla. Kyllä ääniä 25, ei ääniä 26, eli muutosesitys tulee voimaan. Siirrytään eteenpäin. Siirrytään kohtaan 5. Konserttitalon tuolien uusiminen. Muutosehdotus on se, että se poistetaan. Ja kaupunginhallituksen esitys on jaa. Ja jos hyväksyy poistosuunnitelman ehdotuksen, niin äänestää ei. Ja voidaan äänestää. ...39 kyllä ääntä, 12 ei, eli kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Ja sitten olen ymmärtänyt näin, että kohta 6 on semmoinen, että kaikki on siinä mukana. Oliko näin? Ei tarvitse äänestää kohdassa 6. Eli muutosehdotus siinä tulee voimaan. Mennään kohtaan 7. Investoinnit, tekstimuutos. Koirapuistoa käsittelevä muutosehdotus Metsola tai joku muu korvataan lauseella Metsola tai Korela. Ja kaupunginhallituksen esitys on jaa ja muutosehdotus on ei. Voidaan äänestää. Kyllä ääniä 33, ei ääniä 18. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Sitten mennäänkö eteenpäin? Mennään kohta 8. Hyvinvointi ja työllisyys. Muutosehdotus kuuluu ei myönnetä OSPU-assistentin uutta vakituista ja täysaikaista tehtävää. Kaupunginhallituksen esitys jaa, muutosesitys ei. Ja voidaan äänestää. Ja kyllä ääniä 27, ei ääniä 24, ei ääniä 27. Muutosesitys tulee tässä yhteydessä päätökseksi. Sitten siirrytään eteenpäin. Kohta 9. Hyvinvointi ja työllisyys. Ei täytetä määräaikaisen messuassistentin tehtävää. Kaupunginhallituksen esitys jaa
muutosesitys ei. Ja voidaan äänestää. Kyllä ääniä 16, ei ääniä 35. Muutosesitys tulee tässä yhteydessä voimaan. Joo. Ja sitten muutosehdotus numero 10. Hyvinvointi ja työllisyys. Nykymuotoisista yleisölle ilmaisesti kaupungin järjestämistä Hyvän Tuolen messuista luovutaan. Kaupunginhallituksen esitys on ja sitten tämä vastaehdotus on ei. Voidaan äänestää. Kyllä ääniä 17, ei ääniä 34. Muutosesitys tulee voimaan. Sitten, voidaanko mennä eteenpäin? Kohta 11. Rakennukset palveluyksikkö kappaleen loppuun. Talousarviovuonna aloitetaan selvitys Hovinsaaren koulun kiinteistön mahdollisen jatkokäytön vaihtoehdoista, jos kiinteistössä ei jatkuisi koulutoimintaa. Kaupunginhallituksen esitys jälleen ja muutosesitys ei. Voidaan äänestää. Kyllä ääniä 28, ei ääniä 23. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Sano vaan, voidaan mennä eteenpäin. Kohta 12. Nuorisotyö. Palvelujen esto kautta harrastamisen Suomen malli. Menolisäys. Kaupunginhallituksen esitys jaa. Muutosesitys ei. Voidaan äänestää. Kyllä ääniä 16, ei ääniä 35, eli tämä muutosesitys tulee voimaan. Sitten, voidaanko mennä eteenpäin? Kohta 13. Toiminnan painopisteet talousarvio vuonna, siis opetuksessa. Kehittämiskohteet ja henkilöstö -1 kappaleen loppuun. Jo olemassa olevien työkalujen lisäksi tarkastellaan uusia yhteistyömahdollisuuksia laajemmin kolmannen sektorin kanssa. Organisoidun vapaaehtoistoiminnan kautta kouluihin on mahdollista saada lisää turvallisia aikuisia, kuten koulu, lukumummoja ja vaareja. Ja tässä tekstimuutosesityksessä kaupunginhallituksen esitys jälleen ja muutosesitys ei. Voidaan äänestää. Kyllä ääniä 16, ei ääniä 35, eli muutosesitys tulee voimaan. Mennäänkö eteenpäin? Sitten 14. Uusi kappale tänne sivun loppuun ja luen sen kappaleen. Suunniteltu strategian ja liiketoimintasuunnitelman päivityksen tulee sisältää kannattavuuslaskelma. Laskelma tukee tapahtumakeskuksen toiminnan lyhyen ja pitkän tähtäimen suunnittelua ja auttaa asettamaan liiketoiminnalle konkreettiset tavoitteet. Tilanne arvioidaan konsernin johdossa ja laaditaan yhteistyössä yhtiön kanssa tarvittavat jatkotoimenpiteet.
ja voidaan äänestää. Tämähän oli yksimielinen. Kyllä ääniä 0 ja ei ääniä 51. Eli muutosesitys tulee voimaan. Mennäänkö eteenpäin? Kohta 13. No, 15, anteeksi. No joo, 15. Nuorisotyötoiminnan painopisteet taloussuunnitelma vuosina 25-27 otsikon alle ylimmäiseksi. Luen täältä. Kotkan nuorisotyön henkilöstö ja nuoret yhteistyöllä selvittävät vuoden 2025 aikana millaisella työmuodolla ja työajalla nuoriso tavoitetaan parhaiten, jotta yksikään nuori ei jäisi ilman apua tai tukea. Hyvinvointilautakunnalle tuella viedään nuorisotyön palvelut sinne, missä nuoret niitä tarvitsevat. Ja kaupunginhallituksen esitys jaa ja muutosesitys ei. Ja jälleen, samalla lailla kuin edellinen. Muutosesitys tulee voimaan äänin 51-0. Sitten mennäänkö eteenpäin. Sitten on kohta 16. Viestintään lisätään 60 000 € per vuosi. Sivu 41, 3. kappale. Ja sitten luen tämän tarkennetun ehdotuksen. Viestintään on varattu noin 0,3 miljoonaa euroa, josta viestintäratkaisuihin on varattu 115 000 € ja viestintäresursseihin 3 henkilötyövuotta. Talousarviokokoukseen myönnetty 60 000 € lisämääräraha kohdennetaan osin Kotka-Jukola 26 tapahtuman markkinointiin. Täällä ei puheenjohtaja on nyt laitettu päivitetty, että Joo, esitys, mutta joo. mennäänkö tällä Mennään. alkuperäisellä? Ja tähän ei ole ihan kaikkia kohtia huomattu päivittää, kenen esitys on, mutta varmaan voimme mennä eteenpäin. Eli voidaan äänestää kaupunginhallituksen esitys jaa ja muutosesitys ei. Voidaan äänestää. Kyllä ääniä 27, ei ääniä 24. Kaupunginhallituksen esitys tulee kohdassa 16 voimaan. Ja sitten mennään eteenpäin. 17. Investoinnit. Kevyen liikenteen väylien uudelleen päällystykset, niihin lisäys 100 000 € per vuosi. Ja jälleen kaupunginhallituksen esitys jaa ja muutosesitys ei. Kyllä ääniä 45, ei ääniä 5. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Joo, 46 ja 45, joo. Ja sitten taas mennään eteenpäin. Kohta 18, investoinnit. Esteettömyyden kehittäminen lisätään 10 000 € per vuosi. Kaupunginhallituksen esitys on jaa, muutosesitys ei. Voidaan äänestää. Kyllä ääniä 40, ei ääniä 11. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Mennäänkö eteenpäin? No niin, kohta 19 eläinsuojeluavustukset. Ja siinä on menolisäystä ehdotettu. Ja kaupunginhallituksen esitys on jaa.
Ja jos hyväksyy muutosesityksen, niin painaa ei-nappia. Voidaan äänestää. Kyllä ääniä 31, ei ääniä 20. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Sitten kohta 20, hyvinvointi ja työllisyys. Hankintojen hyödyntäminen työllistämisessä, tekstimuutos sivun 104 alaotsikkoon työllistämistä edistävät toiminnot alle. Kaupunki hyödyntää hankintojaan vaikeassa työmarkkinatilanteessa olevien työllistämisessä. Muutos, lisäys ja kaupunginhallituksen esitys ja jos hyväksyy tämän muutosehdotuksen, niin sitten äänestää ei. Kyllä ääniä 26, ei ääniä 25. Eli kaupungin hallituksen esitys tulee voimaan. Sitten taas mennään eteenpäin. 21. Vähän samantapainen. Hankintojen hyödyntäminen työllistämisessä. Sivun 91 alaotsikon rakennukset palveluyksikkö ensimmäisen kappaleeseen virkkeen käynnistetään Karhulan koulukeskushankkeen rakentaminen. Sen jatkoksi kappale hankinnassa käytetään työllistämisehtoa vaikeassa työmarkkinatilanteessa olevien työllistämiseksi. Ja jälleen kaupunginhallitus ja muutosesitys ei. No, tässä kyllä ääniä 26, ei ääniä 25, eli kaupunginhallituksen esitys tulee tässä voimaan. Ja sitten kohta 22. Hovinsaaren kevyen liikenteen sillan tarveselvityksen toteuttaminen kohtaan toiminnan painopisteet talousarvio vuonna ja siihen tekstilisäys Hovinsaaren kevyen liikenteen sillasta toteutetaan tarveselvitys. Kaupunginhallitus ja muutosesitys ei. (43) kyllä ja 8 ei. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Ja sitten ollaan viimeisellä sivulla. 23 kohta opetus. Tekstimuutos kohtaan strateginen tavoite 2 toimenpiteen erityisopetuksen kehittäminen kohtaan tavoitetaso. Poistetaan olemassa oleva tavoite, ryhmäkoot, pienryhmien määrä laskee. Kaupunginhallitus ja muutosesitys ei. Kyllä 29, ei 22, eli kaupunginhallituksen esitys tulee tässä voimaan. Voidaanko mennä eteenpäin? Voidaan mennä eteenpäin. Kohta 24. Palkataan lukuvuodeksi 2025-2026 yhteensä 7 resurssiopettajaa perusopetukseen. Tekstilisäys toiseksi viimeisen tekstikappaleen perään. Eli tämä palkataan lukuvuodeksi 25-26 yhteensä 7 resurssiopettajaa perusopetukseen. Ja kaupunginhallitus
muutosesitys ei. (36 ei ääntä, 15 kyllä ääntä, eli muutosesitys tulee voimaan. Ja sitten jatketaan 25. Tehtäväkirjat 4 oppiaineeseen yläkoululaisille, tekstilisäys kohtaan toiminnan painopisteet talousarviovuonna. Tämä 3. tekstikappaleen perään. Kaupunginhallituksen esitys jaa ja muutosesitys ei. Voidaan äänestää. Kyllä 31, ei 20, eli kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi. Sitten varhaiskasvatus. Ja täällä on resurssi lastenhoitajien määrä. Jatkossa kaupunki kustantaisi 3 resurssihoitajan palkan ja 7 hoitajan hankerahoituksella, mikäli sitä saadaan. Tekstilisäys kohtaan hankkeet ensimmäisen tekstikappaleen loppu. Ja kaupunginhallituksen esitys jaa ja muutosesitys on ei. Kyllä ääniä 30, ei ääniä 21. Kaupunginhallituksen esitys tulee tässä voimaan. Sitten kohta 27 nuorisotyö. Nuorisotilojen lisäaukioloajat plus alakoulun nuorisotyöntekijät 2 työntekijää ja menon lisäys siinä. Kaupunginhallituksen esitys jaa ja tämä muutosesitys on ei. (31 kyllä, ei ääniä 20. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Sitten kohta 28. Kauppatorin kesävesipisteet ja siihen menolisäys. Ja kaupunginhallituksen esitys jälleen jaa. Ja jos hyväksyy muutosesityksen, niin se on ei. No niin, kyllä ääniä 42, ei ääniä 6 ja tyhjiä on 3. Eli kaupunginhallituksen esitys tulee tässä voimaan. Mennään eteenpäin. Kohta 29. Investoinnit lisäys. Hirvenjoen sillan esiselvitys ja suunnittelu. Ja siinä on menolisäys. Kaupunginhallituksen esitys jaa. Muutos ei. Kyllä ääniä 28, ei ääniä 23. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Ja sitten, hyvät ystävät, olemme kohdassa 30, joka on muutoslistan viimeinen kohta.
Ja täällä on tämmöinen tekstilisäys. Musiikkiopiston tilatarpeeseen on etsittävä kestävä ratkaisu ja tehtävä sen mukaiset suunnitelmat taloussuunnitelmakauden aikana. Kaupunginhallituksen esitys jaa ja muutosesitys on ei. Eli kyllä ääniä 13, ei ääniä 38 ja muutosesitys tulee voimaan. Ja nyt, hyvät ystävät, luen tämän pykälän 120 päätösesityksen. Eli täällä on sivulla 15 tämä kaupunginhallituksen esitys. Kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksytään huomioon ottaen muutosehdotuksessa käytyjen äänestysten tulos. Eli tämä lisätään pöytäkirjaan tämä liite ja nämä muutosehdotukset tulee sillä lailla voimaan. Ja vielä, ja valtuutetaan viranhaltijat tekemään tarvittavat muutokset. Tämä on päätösehdotus. Puheenvuoroja? Ei. Tämä tulee pykälän 120 päätökseksi. Kopautetaan oikein nuijaa. Ja sitten annan kuitenkin Esalle puheenvuoron. Ole hyvä. Kumpa? Eli sun nimi. Mikä? Anne, sä puhut kuitenkin. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, monen mielestä olemme ehkä tärkeimmässä kokouksessa, valtuuston kokouksessa, mitä vuoden mittaan tulee, mutta muistakaa, että meillä tulee ensi vuonna strategiapäätöksenteko, joka ehkä on vielä tärkeämpi kaiken kaikkiaan. Poikkeuksellisesti aloitan nyt kiitoksilla kaikille valmistelijoille ja vastuullisille viranhaltijoille, jotka ovat yhdessä tätä talousarviota valmistelleet, ja niin kuin huomattiin, niin joitakin muutosehdotuksia tuli, joitakin hyväksyttiin ja jotkut meni läpi, ja uskalla sanoa, että joistakin olin jopa itse yllättynyt, että eivät menneet läpi, mutta se on taas toinen juttu. Mutta ennen kaikkea kiitos teille päättäjille, ja tuossa tauolla jonkun kanssa keskustelinkin, että mun mielestä niin tämä prosessi kaiken kaikkiaan Kotkan kaupungissa on tällä valtuustokaudella ja edelliselläkin, mitä täällä olen ollut, niin on aivan erinomaisen hienoa, että viranhaltijat valmistelee, lautakunnat keskustelee ja valtuustossa käydään lopulta se oikea ja aito keskustelu, että mihin panoksia laitetaan ja miten paljon panoksia laitetaan. Että itse tykkään tästä tyylistä erittäin paljon. Joissakin puheenvuoroissa taisi tulla niin, että puhutaan kompromissista, mutta itse näen enemmän, että on yhteisymmärrystä, mistä olette tänään päättäneet yhteisymmärryksessä tulevasta talousarviosta ja tulevista taloussuunnitelmavuosista eteenpäin. Ja niin kuin hyvin te tiedätte paljon enemmän kuin itse, että politiikka on politiikkaa ja joistakin asioista äänestetään ja joistakin asioista ollaan samaa mieltä ja joistakin asioista ollaan ehkä eri mieltä. Mutta hyvät ystävät, osa teistä varmaan muistaa Kotkan kaupungin taloudellisen tilanteen 2010-luvulla, jossa oltiin hyvinkin vakavassa tilanteessa, jossa
taseeseen oli kertynyttä alijäämää ja täytettiin silloisia kriisikuntakriteereitä, tai ainakin oltiin hyvin lähellä niitä ja siinä mielessä niin kun voitte taputtaa kaikki itseänne jälleen kerran selkään tai toisiaan, että olette onnistuneet erinomaisesti tällä valtuustokaudella siinä, että olemme saaneet taloutta tasapainotettua ja näkymä on siinä mielessä niin kuin hieman selkeämpi kuin mitä ehkä aikaisemmin. Ehkä joissakin puheenvuoroissa tuli siitä, että joudutaan kuitenkin tekemään talousarvio ja taloussuunnitelmaa jonkinnäköisessä, oliko Antti, joka käytti hernerokkasumua termiä. No se varmaan on osaltaan totta, se ei ehkä ole ihan hernerokkasumu, mutta sumuisissa aatteissa joka tapauksessa niin kuin tulevaisuutta on jouduttu miettimään, että aivan kirkas meillä ei tulevaisuus ole, mutta ei se nyt ehkä ihan hernerokkasumukaan ole. Niin kuin olette hyvin ymmärtäneet, niin kriisikuntakriteerit on sieltä 2010-luvulta muuttuneet suuntaan, jossa tarkastellaan enemmän kaupunkikonsernia ja konsernitalouden tilannetta, mutta niistä huolimatta, vaikka konsernilla pärjätään hyvin ja toimitaan hyvin ja ollaan hyvinkin menestyksellisiä, niin pitää muistaa, että on siellä muutama mittari, jotka koskee ihan pelkästään kaupunkia ja ehkä siellä on kaupungin osalta ne selkeimmät mittarit on taseeseen kertynyt alijäämä, asukasta suhden ja vuosikatteen riittävyys sitten menoihin, mutta niiltä osin olemme ehkä niin kuin tällä hetkellä hyvinkin jos ei nyt ihan kirkkaassa, niin ainakin seesteisessä tilanteessa tällä hetkellä. Ja jotenkin mä uskallan niin kuin veikata, että moni teistä muistaa sen tilanteen, jossa Kotkan kaupunki on ollut siinä tilanteessa, että kaupungin alijäämää on jouduttu korjaamaan monilla eri toimenpiteillä, on perustettu jukia ja on tehty monenlaisia toimenpiteitä, niin ehkä semmoisena yhteenvetona voi niin kuin todeta sen, että taseen ylijäämää on paljon helpompi hallita kuin taseen alijäämää. Silloin kun taseessa on alijäämää, niin silloin joudutaan tekemään niitä kipeitä päätöksiä. Ja vaikka tänään olette äänestäneet ja tehneet ja joidenkin mielestä on tehty myös kipeitä päätöksiä tänään, niin se ei ehkä ole niin kuin millään tavalla rinnastettavissa siihen, että meillä olisi taseessa semmoinen alijäämä, että olemme suuntautumassa tuonne kriisikuntajoukkoon, jolloin oikeasti niin kuin päätökset olisi ihan eri muotoisia. Ja mä toivon, että kaikki te, jotka jatkatte ja kaikki, ketkä te rekrytoitte uusia valtuustoehdokkaita, niin tuotte myös sitä viestiä siihen joukkoon, että pitää niin kuin muistaa se, että missä tilanteessa eletään ja mihin tähän tilanteeseen on tultu ja mikä tilanne meillä tällä hetkellä on. Me emme uskalla paukutella henkseleitä, vaikka meillä on kohtuullisesti taseessa ylijäämää olemassa tällä hetkellä, ja jos katsotaan koko konsernia, sitä on jopa hyvinkin reippaasti, ja joku voisi jopa paukutella henkseleitä, mutta siihen me emme nyt ehkä halua lähteä. Tämä ainakin itse kannustan, että kun rekrytoitte tulevia ehdokkaita, niin ette kannusta siihen, että meillä menee hyvin. Toki meillä on niin kuin vuosien aikana tällä valtuustokaudella ollut tosi haastavia tilanteita kaiken kaikkiaan, koronaa, Ukrainan sotaa ynnä muuta, mitkä on niin kuin vaikuttaneet tosi vahvasti myös Kotkan kaupungin tulevaisuuteen. Ja meillä on ollut uudistuksia, hyvinvointialueet on syntyneet ja meillä on tulossa TE-alueuudistus ja ehkä niin kuin se viittaus, mihin vähän viittasin, että jos ei aivan kirkas ole eikä hernerokkasomu, niin se liittyy hyvin vahvasti tähän TE-alueuudistukseen ja sen myötä tuleviin kustannusvaikutuksiin kunnille kaiken kaikkiaan. Että meillä ei ihan tarkkaa varmuutta ole siitä, että
miten onnistumme siinä kaikkein parhaimmalla tavalla, mutta kun päätökset on tehty, niin niiden mukaan sitten mennään. Mutta hyvät ystävät, ehkä niin kuin kaiken kaikkiaan mun mielestä keskustelu tänään on ollut erinomaisen hienoa ja ehkä sillä on monessakin puheenvuorossa tullut lasten ja nuorten asiat esille ja itse olen omalta osaltani hyvin, menisin sanoa huolissani, mutta olen hyvin vakavissani siitä, että mihin me panostetaan ja jollakin tavalla itse niin kuin isänä ja pappana olen miettinyt hyvinkin vahvasti sitä, että panostetaanko me yhteiskunnallisesti nyt ihan oikeisiin asioihin, jos me yhteiskuntana ja kaupunkina panostetaan pelkästään ja vain niin kuin sillä ajatuksella, että me kaupunkina pelastetaan nuoret. Meidän pitäisi ehkä panostaa enemmän vanhemmuuteen ja sitä kautta miten pystytään niin kuin myös aikuisten kautta auttamaan niitä nuoria enemmän kuin pelkästään kaupunkina. Mun mielestä Tommi piti hienon puheenvuoron, jossa hän kävi omaa nuoruuttaan läpi ja vertasi tähän hetkeen. Ja uskallan väittää, että meistä, tämmöisistä vanhenevista keski-ikäisistä, mekään emme ole niin kuin oikeasti onnistuneet ottamaan tätä digitalisaatiota ja mitä sen kautta tulee meille kaikille vastaan, niin sillä vakavuudella, millä se nyt näyttäytyy meille kaikille. Ja se on ehkä semmoinen kysymys, johon mielellään itsekin jatkan myöhemmin keskustelua. Mutta ei puhuta nyt enää sen enempää vakavista asioista. Nuorisovaltuuston edustaja käy oman puheenvuoronsa, niin ehkä päätän kuitenkin siihen, että ennen kaikkea mä olen niin tosi ylpeä tästä teidän joukosta ja keskustelusta, mitä tänään on käyty. Täällä ei ole kukaan mennyt henkilökohtaisuuksiin, kaikilla on omat ajatukset ja omat mielipiteet ja näin pitää ollakin ja niistä olette pystyneet keskenänne keskustelemaan ja sopimaan ja niin kuin politiikkaan kuuluu, niin välillä äänestellään ja välillä ollaan samaa mieltä ja välillä eri mieltä, mutta oikein loistava talousarviokokous jälleen kerran tänä vuonna. Kiitos teille. Kiitoksia paljon Esa. Ja sitten nuorisovaltuuston edustaja Anni Kurki, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, virkamiehet, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tänään olemme kuulleet hyvää keskustelua liittyen nuorten hyvinvointiin ja koulun nuorisotyöntekijöihin. Nuorisovaltuusto toivoo, että uudet koulunuorisotyöntekijöiden vakanssit auttavat saavuttamaan Kotkan kuntastrategiset tavoitteet, joita ovat oppilaiden hyvinvointi paranee, eli nuorten kaveri- ja ryhmäsuhteet parantuvat, kiusaamista ja väkivaltaa ehkäistään, kouluhyvinvointia vahvistetaan ja koulusiirtymiset ovat tuettuja. On tutkittu, että nuorten hyvinvointi on parantunut kaupungeissa ja kunnissa, joissa on koulunuorisotyöntekijöitä verrattuna kaupunkeihin, joissa näitä ei ole ollut. Emme voisi olla enempää samaa mieltä muutosehdotuksesta 15. Nuorisotyön henkilöstön ja nuorten tulisi yhteistyöllä selvittää, millaisilla työmuodoilla ja tavoilla nuoriso tavoitetaan. On turha resurssoida koulunuorisotyöntekijöihin, jos koulunuorison työntekijät eivät tavoita nuoria, erityisesti kun taloutta tulisi sopeuttaa samanaikaisesti. Täten toivomme, että nuorista muodostuvaa kunnallista vaikuttamistoimielintä nuorisovaltuustoa ei vain kuulla, vaan kuunnellaan. Muistutamme, että nuorisovaltuusto koostuu 13–29-vuotiaista nuorista, eli nimenomaan niistä nuorista, joita ja joiden koulukavereita asia koskee. Nuorisovaltuusto kantaa suurta huolta siitä, että nuorisotyöntekijöillä voi olla useita työtehtäviä kouluissa ja nuokkareilla tehtävän nuorisotyön ohella. Tulee miettiä, onko nuorisotyöntekijöihin resurssoitu tarpeeksi.
Onko heidän työtehtävänsä määritelty ja jaettu tavoitteiden saavuttamiseksi onnistuneesti? Tästä olemme saaneet ristiriitaista tietoa virkamiehiltä ja valtuutetuilta. Onneksemme tämän päivän muutosehdotukset luovat uskoa parempaan tulevaisuuteen kotkalaisille nuorille. Kiitos. Kiitoksia, Anni. Ja nyt sitten siirrymme kokouksessa eteenpäin. 120 on käsitelty, siirrymme kohtaan 121, henkilöstösuunnitelma. Ja tässä yhteydessä ei tarvitse esittää niitä muutoksia, jotka on jo aikaisemmissa pykälissä hyväksytty. Ja siellä on ehdotus minun sivulla 17. Vähän sitä tarkennan. Kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä henkilösuunnitelman 2025 sekä siihen liittyvät vakanssimuutokset huomioiden pykälän 120 yhteydessä päätetyt muutokset. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätösesitys tulee voimaan. Ja sitten jatkamme. Pykälä 122. Perustettavat ja lakkautettavat virat. Ja siellä on sivun lopussa esitys. Kaupunginvaltuusto päättää perustaa ja lakkauttaa liitteessä mainitut virat liitteen mukaisesti. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tässä kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Sitten siirrytään eteenpäin. Pykälä 123. Kaupunginhallituksen selvitys vuoden 2023 arviointikertomuksen havaintojen johdosta. Ja siellä on sivulla 69 päätösesitys. Avaan keskustelun. Mika Nikkinen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Täällä ei nyt paikalla ole tarkastuslautakunnan puheenjohtajistoa, mutta haluaisin tarkastuslautakunnan jäsenenä kiittää näistä kaupunginhallituksen vastauksista. Ja tarkastuslautakunta tulee käsittelemään yhdessä nämä vastaukset ja palaa sitten asiaa viimeistään keväällä arviointikertomuksen muodossa. Kiitos. Kiitoksia, ja siellä on siis esitys. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunginhallituksen yllä olevan selvityksen vuoden 2023 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen käsittelyssä toimeenpanosta Kotkan kaupungin hallinnossa. Tämä esitys tulee voimaan. Sitten jatketaan pykälä 124. Kymenlaakson liiton perussopimuksen muuttaminen. Ja siinä on seuraavalla sivulla kaupunginhallituksen esitys. Uusi perussopimus 1.1.2025 sekä rinnakkain nykyinen perussopimus ja uusi perussopimus. Kaupunginvaltuusto siis on liitteenä. Kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteen mukaisen Kymenlaakson liiton uuden perussopimuksen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Kaupungin hallituksen esitys tulee voimaan. Sitten mennään pykälään 125. Ja se käsittelee sopimus kotoutumisen edistämisen palvelujen järjestämisestä Etelä-Kymenlaaksossa. Sivulla 98 on kaupunginhallituksen esitys.
Kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan sopimuksen kotoutumisen edistämisen palveluiden järjestämisestä Etelä-Kymenlaaksossa. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Kaupungin hallituksen esitys tulee voimaan. Ja sitten jatkamme jouhevasti. Pykälä 126. Eron myöntäminen tarkastuslautakunnan puheenjohtajan tehtävästä ja uuden puheenjohtajan valitseminen. Ja siellä on kaupunginhallituksen esitys. 1. Myöntää Ilari van der Steenille eron tarkastuslautakunnan jäsenyydestä ja puheenjohtajan tehtävästä. Ja toisena nimeää tarkastuslautakunnalle uuden jäsenen ja puheenjohtajan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Eli ensin tuo eroanomus, siitä keskustelua, ei hyväksytään. Ja sitten tämä nimeäminen tarkastuslautakunnan uuden jäsenen ja puheenjohtajan jäljellä olevalle toimiksi kaudeksi. Tästä puheenvuoroja. Samuli Sipakov, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Vähän ennakoin. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää eronneen Ilari van der Steenin tilalle, eli Tarlan puheenjohtajaksi, Mika Nikkinen. Ja sitten koska Nikkinen on toiminut tarkastuslautakunnan täysvärijäsenenä, niin kuin tuolla liiviporukoissa sanotaan, niin tarkoittaa käytännössä sitä, että tarvitaan uusi jäsen, eli esitetään sinne Tero Flink. Kiitos. Eli Mika Nikkinen esitetään puheenjohtajaksi ja uudeksi jäseneksi Tero Flink. Tämä hyväksytään. Sitten pykälä 127. Eron myöntäminen kaupunginvaltuuston jäsenyydestä. Ja ehdotus on yksinkertaisesti: kaupunginvaltuusto myöntää Riku Piriselle eron kaupunginvaltuuston jäsenyydestä. Keskustelua. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Kaupunginhallitus hyväksyy esityksen. Ja sitten 128. Valtuuston ja kaupunginhallituksen kokousaikataulut. Ja ymmärtääkseni tämä ovat tarkoituksella vain kevään osalta. Jatko on sitten uuden valtuuston asia. Ja sivulla 109 on esitys. Kaupunginvaltuusto päättää, että sen kokoukset, edenotontokokoukset vuonna 2025 järjestetään kaupunginhallituksen esityksen mukaisesti. Puheenvuoroja ei ole. Kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Ja sitten pykälä 129, vastaus valtuustoaloitteeseen eläinperäisten tuotteiden kulutuksen puolittaminen. Ja sivulla 113 on vastausehdotus. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi ympäristölautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen eläinperäisten tuotteiden kulutuksen puolittaminen. Avaan keskustelun. Joona Mieloinen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Haluan kiittää valmistelijaa vastauksesta. Se oli mun mielestä pääsääntöisesti hyvin laadittu. Siinä oli tuotu tätä Kotkan kehitystä vuosikymmenen takaa, mikä osoitti, että kasvisruoan osuus on lisääntynyt tässä kaupungissa, mikä on tietenkin positiivinen asia. Tämän aloitteen aihehan on äärimmäisen ajankohtainen sekä meidän käsillä olevan ilmastokriisin takia, mutta myös kansanterveydellisistä näkökulmista. THL on julkaisemassa, ellei se jo julkaissut, nämä uudet ravitsemussuositukset, joissa myöskin tämä kassisten määrää tullaan lisäämään ihmisten suositellussa ruokavaliossa. Ja ehkä pieni kommentti tästä aloitevastauksen
ehkä pääperustelussa, jossa nostettiin huoli hävikkiruuan lisääntymisestä. Mun mielestä se ehkä näin pääperusteluna on aika ontuva, sillä kasvisruuan lisääminen onnistuu varmasti sille, että me samalla taklataan hävikki. Tässä maassa on vuosikymmenien aikana ollut kokonaisia kasvisruokapäiviä ilman, että siitä on tehty sen isompaa numeroa. Ja sitten toisaalta Kymijoen ravintopalvelut tarkastelee jatkuvasti eri ruokien menekkiä ja pyrkii näin optimoimaan sit hävikkimäärää. Ja myös tämä ylimääräinen ruoka tänä päivänä siirtyy ruoka-avun jakelijoille. Mutta joka tapauksessa toteaisin, että kun kaupungilla on jo strategiassa tavoite kasvisruoan lisäämiseksi, niin jatkossa kun näitä strategioita tehdään, niin peräänkuuluttaisin selkeämpien lukujen määrittelemistä. Se on paljon tavoitteellisempaa kuin vain yleismäärällisesti jonkin asian lisääminen. Joten me ei lähdetä esittämään tätä nyt mitenkään palauttamista valmisteluun, mutta tulevassa strategiavalmistelussa niin varmaan joudutaan sitten tarkastelemaan näitä meidän tavoitteita uudelleen myös näiden THL:n suositusten pohjalta. Kiitos. Kiitos. Ei muita puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Ja sitten pykälä 130. Vastaus valtuustoaloitteeseen Pentti Tiusasen elämäntyön muistamisesta. Ja siellä sivulla 118 on vastausehdotus tai päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunginhallituksen käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Pentti Tiusasen elämäntyön muistamiseksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee voimaan. Ja sitten pykälä 131, valtuustoaloitteita. Tiina Montonen, ole hyvä. Kiitos. Sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä ehdottaa, että Kotkaan perustetaan kaupunkialueelle pölyttäjäniittyjä ja ehdottaa myös, että kaupunki laatisi ohjeistuksen asukkaille siitä, millä edellytyksillä rakennusten omistajat ja taloyhtiöt voisivat perustaa omille tonteilleen vastaavia pölyttäjille tarkoitettuja alueita. Kiitoksia. Ei muita valtuustoaloitteita, joten kiitoksia tästä kokouksesta. Kokous on päättynyt. Eikö mennyt hyvin? Niin munkin mielestä. Ei mitään, se oli ihan hyvä. Niin. Kiitos. Kiitos. Sitten Piatu.